niin, oikein hyvää iltaa täältä Tampereelta, jossa on sitten myös vietetty tänään Tampere-päivää. Ui, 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 ui. No mitä se tarkoittaa, se semmonen Pentelen Tampere-päivä? Se tarkoittaa sitä, että kaikennäköiset museot, muut nähtävyydet, osa niistä ainakin on sellainen vapaata riistaa, kelle tahansa ilmatteeksi menee sinne tutustumaan, mutta eihän mä missään semmoitteessa käynyt, koska vasta jälkeenpäin kuulin tämmöisen asian, saakeli. Mutta ei se mitään. Hyvää iltaa tosiaan kaikille, ja nythän on sitten vuorossa tuttu ja turvallinen Videospace-lähetys vanhaan kunnon tyyliin. Ei mitään typeriä läppäriviritelmiä, vaan ai vittu, on kyllä ihan vitun siisti. Ai, mulla on niinku nyt 2 monitoria, mä saan istua, mä en tarvitse kantaa mitään, ja toivottavasti kaikki nyt menee hyvin, eikä mitään jaha, nyt se pudottaa freimejä siinä. Mä en vittu kestäisi yhtäkään vitun tietokonevirhettä nyt enää niinku lisäksi tähän kyllä. Joo, no se pudottaa freimejä nyt, mutta niinku, toivottavasti ääni ei sentään pätki kyllä. Joo, mutta joo, mä en nyt tiedä mikä siinä on, kai se menee kohta ohi sitten, mutta se ei ole tärkeää, jos ääni kuuluu, niin se on riittävän hyvä. Joo, Manse 246 vuotta tietää karvapiippu sanoa. No se on kyllä kova ikä kyllä kaupungille, täytyy sanoa kyllä. Helvetin vanha kaupunki kyllä. Joo, otetaan tästä vähän juomaa kyllä. Ai. Snake Pliskeni sanoo, Pilsneri sanota, on se iltoja pidelly. Jees. Ja Niko 75, 10 €, kyllä on viinaa. Kyllä on viina. Otetaan absoluuttia vodkaa siitä sitten, ja mulla on Russian tonikkia ja sitirusherilmää. Kyllä meinaan paukku tulee tarpeeseen, kyllä meinaan on ollut pikkusen stressaava viikko tässä takana. Oho, ei nyt sentään näin paljon oteta. Oho, kaatupas, oi vittu! No niin, nyt kaikki kaatuu rinnuksille, saatan, on selvä, otetaan tiukka paukku sitten. Joo. Tiukka paukku tehdään siitä sitten, joo. Joo, töissä on vääntänyt sitä AI-projektia, on koittanut saada Sagemaker tekoälyopin, tai siis tämmönen niin kuin koulutus niin kuin tekoälymallille, saada sitä käyntiin. Se on jatkuvasti virheitä, se on tuntematonta magiaa mulle, tuntemattomat työkalut tällä, mutta askel kerrallaan pikkuhiljaa, baby steps mennään eteenpäin tässä systeemissä. Joo. Älkää nyt stressakko mua enempää, että pätkii noin. Hohoja. Joo. Mutta joo, ja sitten lisäksi, hei, muistatteko kun lupasin, että videopörssi on kaikkien nähtävillä sitten viime lähetyksessä, taisin niin luvata, ja mä oon näin lähellä. Mä oon tänään väänsin sitä, mä en tajunnut, sinne tuli yksi lisävirhe vielä, mitä mä en ymmärrä, eli server-side rendering juttu, niin jotenkin se skripti nyt rendaa sitten osan saitista niin kuin tuplasti. Ja se ei ole semmoista käyttökokemusta, mitä mä haluan tässä. Devaus-versio toimii ihan hyvin, mutta se server-side tuotantorendering, niin se sekoilee jotain ja mä en tiedä mikä siinä on. Se siirtyy nyt vielä eteenpäin. En lupaa, että koska tulee, mutta siis ihan näin hollilla ollaan kyllä siinä sitten. Joo. Kyllä, hei, Fosfori on 49 kuukautta ollut tukien jäsenenä ja Ghost Dogi on ollut 14 kuukautta. Ui, jäsenen. Ile sanota hyvää kandea odota. Joo, mä ajattelin, että hei, fuck that shit, niinku, en mä oo kenellekään töissä. Mulla ei ole mikään deadline tässä, että suotta mä en mitään stressaan tommosesta, että mä kyllä teen ja siis tää on mulle uutta asiaa ja mä opiskelen sitä kyllä pääpunaisena. Ja myöskin se, että siis iski tuossa keskiviikkona tommonen mini-flunssa, että jos yskin tässä, niin älkää ihmetelkö, en ole kuolemansairas, taikka mitään tupakkiyskää, vaan se on ihan oikeeta vähän tämmöistä mini-flunssaa sitten oli liikenteessä tossa. Ja helvetin huonosti nukuin siinä sitten koko viikon ja nyt on vähän paremmalla parempi kunto nyt on kyllä, eikä mitään. Sepi XX sanoo, moi, mitä on renderointi? Siis server-side rendering tarkoittaa sitä, että jos halutaan yhdistää best of both worlds, eli dynaamiset sivut ja sitten
niinku Search Engine Optimization, niin silloin sä rendaat ne niinku siellä palvelimen puolella. Että vähän niinku mitä PHP tekee kyllä, mutta niinku, se on vähän vaikea sovittaa sitten JavaScriptiin, mutta siis se luo ne sivut siellä valmiiksi, joten ne on niinku periaatteessa ihan plainia HTML, jota sitten muokataan dynaamisesti myös sitten niinku siinä scriptin ajetaessa. Sen enempää mä en nyt lähde selittämään tässä. Toivottavasti se oli mitään järkeä. Se on hirveästi jäsenviestejä. Samuan on ollut 7 kuukautta ollut Supersäkki jäsenä. Hyvä Samuan. Onko kirppismeininkiä ollut sitten? Ja Tentseni on 31 kuukautta ollut tukien jäsenenä. Ja sitten Slake Plisskenin 44 kuukautta ollut tukia jäsenenä. Ja JT 24 kuukautta. Ui jäsenenä. Let's get it on, man! En mä kehu itteeni, mä oon ihan paskaa, saatana. Joo, vittu, ihan paskaa. Ei kannata mitään yrittää. Kannattaa vaan olla tekemättä yhtään mitään. Hiero mulkkua vaan niin kuin käsihousuissa ja saatana odottaa, että muut tekee kaikki, saatana. Tyhmä on se, joka tekee. Onpas tiukka paukku. Onpas tiukka paukku. Ui. Ai, oi, nyt tarviiko, oi, oi jumaan kaltaisia. Tyyliin 6 vuotta, ei voi olla totta. Mun mielestä se oli vappuna, niin 2019 vai 2018 tuli noin jäsenyydet tuli kanavalla. Ja Cam Ice, morjens, on Cam Icekin meistä olla 56 kuukautta tukia. Ja oi juman kautta, mitäs Cam Icelle kuuluu sitten? Ja Mikko Heinonen 14 kuukautta Supersäkki jäsenen. Päiväpä, tervepä teille. No niin, Cam Ice, Cam, ice. Kämpä ice. Ja muistakaa, että hei, noilla jäsenviesteillä saa sitten yhden arpajaislipukkeen sitten, että ne kannattaa lähettää kyllä, että siellähän on koko liuta sitten arpajaisia. Ja tosiaan taas arpajaisia pidetään sitten tossa, jos tulee satku täyteen, niin silloin pidetään sitten. Ja sama heittää 10 eurovoimalautaa, pistetään tosta vielä iltaa vaan kirppishommat loppu elokuun lopussa. Niin se taisi olla muuten, mitä sanoitkin, joo. Sanoit silloin joskus. Ja hyvä, että Cam Icelle kuuluu hyvää. No niin, hyvä. Oikein hyvä. Joo. Kyllä se näyttää, jotenkin toi yhteys näyttää heittelevän kyllä, että auttaisikohan se, jos se jatkuu tossa. Odotetaan vaikka tunti. Ja jos siellä valittaa ihmiset, että se on häiritsevää, niin sit mä koitan, jos mä boottaan ton modemin, niin se voi yleensä auttaa kyllä, mutta mennään nyt. Jos ei niin kuin, tiedätkö, ääni pätkin, niin mä veikkaan, että se on ihan ok kyllä. Kuinka monta tukia jäsen kanavalla on? Mä en ulkoa nyt muista paljonko oli jäseniä. Vähän hankala tässä nyt mennä kattoon. Mä voin katsoa ehkä myöhemmin sitten. Kyllä niitä varmaan 150 on kyllä, ainakin. Hävisitkö vedon ja siksi on tommonen paita päällä. Joo, mulla on tää äiteen tuliaispaita päällä kyllä. Joo, itse asiassa nyt unohdin pistää tavallisen uniformuni päälle sitten, mutta mennään nyt tällä. Se on ihan paskanen muutenkin, siellä jotain rullakepappia tällä. Hävisitkö vedon jo? Hei, Ghost Dogi lahjoitti 5 kanavan Video Space -lahjajäsenyyttä. Lily, Naava, Parta, Petri Lahto ja Masa Salmi ja Pasi Tauriainen sai palkinnot. Oi. Ghost Dogi. Kiitokset on kuulu Ghost Dogille. Noniin. Ghost Dogi, Ghost Dogi, Ghost. Ghost Dogi, Ghost Dogi, Ghost. Ghost Dogi, Ghost Godi Dog. Gogu Ghost Dog. Hyvä. Mutta nyt sitten, hei, ensi viikolla, se pitää vielä mainita, ensi lauantaina on ensimmäistä kertaa järjestettävä Tampere Retrocon
konferenssi. Niin se on lauantaina, alkaa 12 päivällä. Mä oon siellä yksi paneeli keskustelemassa VHS-keräilystä sitten. Eli se on päivällä sitten, että jos olette Tampereella, niin tulkaa sinne käymään. Se oli tuolla, löydänköhän mä sen tosta äkkiä nyt Venas Retrocon. Mä voin pistää linkin tosta. Retrofest. Finnish Retrocon 2025. Joo, tossa niin. Sinne mutta mä en usko, että se vaikuttaa mitenkään illan live-lähetykseen. Nimittäin siinä lauantaina, katsotaan nyt vielä, jos mä muutan mieleni, niin sitten se on perjantaina, mutta ensi viikon live-lähetyksen aiheena on siis 85 vuoden elokuvat, jakso 3. Kyllä, on hyvää settiä tulossa. Arnold Schwarzenegger, Commando, vittu, oi. Niin. Retrocon on sitten se ensi viikon lauantaina sitten, niin siellä on päivällä ja sinne saa tulla moikkaamaan, jos on paikalla siinä sitten. Ja Vihtori Simperki, 10 €, Dear Eki, olen luvannut itselle, että näihin leffakeräyshommiin lähdän mukaan. Eilen lähti tulemaan laserdiskit Jurassic Park, Terminator 2 ja Forrest Gump. Soitinta ei ole, onko peli menetetty? Kyllä on Vihtori Simperki, ei vaiska. Siis mun mielestä laserdiskien paras ominaisuus on ilman muuta tää tämmönen visuaalinen ulosanti. Se ei välttämättä edes vaadi, että sulla on laserdisk-soitinta, koska niin kun, eihän se periaatteessa niin kun laserdiskin kuvanlaatu on mitenkään enää nykystandardeja. Siis DVD:ssä on parempi kuvanlaatu kyllä kuin laserdiskissä, siis se menee sitten jo hifistelyksi, niin kun mulla löytyy toimiva laserdisk-soitin, niin se on jo hifistelyä sitten, mutta mä oonkin tämmönen, joka tekee silloin tällöin tämmöisiä YouTube-videoita, jossa esitellään tämmöisiä teknisiä laitteita. Sen takia se on perusteltua, mutta hyviä leffoja kyllä, ja ne näyttää hyvältä, kun ne voi vaikka kehystää, tiedätkö, seinällä, niin ne on saakelin siistejä. Levykin itse on samperin siistejä kyllä. Ja Veli-Pekka Rautinen sanoi, että tänään oli kyllä hyvä leffalöytöpäivä. Hitcher, Sorcerer, Dead Zone, The Vanishing Blue Velvet ja Life Force lähti mukaan pienestä leffakaupasta. Hei, hyvä. Ja Vihtori Simperk Kippistä ja onneksi olkoon Veli-Pekka Rautiaisille sitten hyvistä leffalöydöistä. Joo. Ja sitä paitsi muuten Vihtori Simperk, se täytyy myös huomioida, että siis laserdiskit ei ainakaan Suomessa ole kauhean usein mitään älyttömän kalliita kyllä. Että ne ei ole mitään älyttömän isoja niin kuin sijoituskohteita, että siinä mielessä se on, niin kuin, siinä yhdistyy keräilyn parhaimmat puolet, eli voi tehdä hyviä löytöjä ja ne on visuaalisesti näyttäviä kyllä, itemiä kyllä. Että niin kuin, nyt tietysti kun sanon tällään, niin sitten yhtäkkiä ensi kuukauden päästä, ensi kuussa on sitten hirveästi on laserdiskejä myyty sikahintaan niin videopörssissä. Ja eiköhän tässä nyt lähetä sitten pikkuhiljaa nyt videopörssin maailmaan. On tässä höpisty jo ihan tarpeeksi lämmittelyä nyt. Ja tehdään sillä lailla, koska siellä näkyy olevan Jari Meistamo paikalla. Jari pyysi. Jarihan on julisteiden ekspertti ja lähettelee näitä tärppejä aina sitten. Niin lähdetään ensin sitten julisteiden maailmaan, koska Jari joutuu lähtemään keikkahommiin. Niin Jari halusi nähdä julisteet. Ei se haittaa. Siitä on hyvä vaihteeksi aloittaa sitten, että otetaan julisteet, laserdiskit ja sitten mennään DVD, Blu-ray, 4K ja lopuksi VHS. On ollut hyviä VHS-kauppoja kyllä tässä kuussa sitten. Niin. Diumies sanoi, että löysi kirpparilta Sony Video 8 soittimen. Joo, se on siisti kyllä. Joo, siis Video 8 oli niitä pieniä kasetteja, mikä meni Sonyn videokameroihin. Meilläkin oli semmoinen kamera kyllä aikanaan sitten, joo. Eikö Suomessa ainakin Bondit julkaistiin semmosina videokasinauhoja, siis ihan alkuperäisinä. Mä en tiedä, tuliko niitä ihan kamalaan monta kyllä. Mutta ne on siitä ihan semmosia niinku suurin piirtein C-kasetin kokoisia ne Video 8 nauhat. Joo. Onko George A. Romero Crazies hyvä elokuva? Kyllä on hyvä elokuva. Kannattaa se Johan Lustig katsoa kyllä. Mutta nyt sitten pidemmittä puheitta mennään videopörssiin ja kyllä
Tämä on se videopörssi, jonka olisin tänään julkaissut, mutta toisin kävi. Kohtalo oli toista mieltä sitten. Mutta ei se mitään, Devu-versiona se meikäläisen koneella pyörii ihan kuten tuttuun tapaan. Ja aloitamme siis julisteista, ja tämä nyt oli ensimmäinen julistetärppi, eli siellä se on Clinton Eastwood, Sabberi soikoo, ja se oli kourallinen dollareita, jumalauta. 24 € oli lähtöhinta ja huutajia oli 2 kappaletta, 2 kilpailijaa, mutta monta huutoa ja lopulta 43 €. Ja täytyy kyllä sanoa, että tämä on mahtavan näköinen juliste. Mä ainakin tykkään tosi paljon. Mitä te olette mieltä kyllä? Ja Seppo Sakari heti 10 €. Kiitos! Mukavaa ilta, Ville ja kaikki muut olutta koneisia videopörssiä. Ai että perkele Seppo Sakari. Anna mennä, anna mennä. Joo, hieno juliste kyllä ja oliko se nyt niin, että toi suomalainen teatteriversio oli pahasti saksittu sitten, ja se taitaa olla se videoversiokin sitten. Ehkä se sateenkaari on leikkaamaton, mutta ne myöhemmät on varma. En ole ihan varma tästä, mutta hieno on kyllä juliste ja kelpaisi kyllä meikäläisenkin seinälle, jos mulla olisi täällä kauheasti julisteille tilaa kyllä. Ja Ville Komonen perkele, sieltä tulee 30 kappaletta Terence Hill ja Bud Spencer DVD-leffoja. Jos ensi viikolla ei ressiä, niin Fenomena Post. Ai niin joo, ai Fenomenaa se. Voi vitsi Ville. Sinä olet sen ansainnut kyllä sen Fenomenan, mutta täältä tulee. Kimmo Jantinen, uusi tilaaja. No niin, Kimmo, tervetuloa kyllä. Joo. Hyvä. Ja sitten täällä oli tää samanlaisia kohteita oli tässä. No ei me nyt aleta julisteita tägään sitten, eikä nyt aleta sitä sen enempää avaamaan, mutta joo. Sitten oli 49 €, kaksoisagentti. Ai vitsi, mä niin odotan, että mä pääsen katsomaan tätä Uno-elokuvaa sitten. Onko tää 88 vuoden Uno vai 89? Ei, 87 joo. Mun mielestä 86 vuonna ei tullutkaan Uno ollenkaan sitten, mutta oon väärässä. Mutta tää näyttää kyllä tosi hauskalle. Todella hauskalle. 49 € ja yksi huutaja, tai siis osta heti hintaan sitten taisi olla sitten. Tai yksi huutaja 1 € odotettu sitä sitten. Ja seuraavaksi on sitten Kuutamo-sonaatti, eli kotimaisella jatketaan kyllä tässä 50, osta heti hintaan, kaupat tuli kättä päälle, Oulusta on myyty sitten kyllä, osta heti hintaan, 50. Tämä on pahasti kyllä taitettu tosta, että en mä tiedä, eikö tämä yleensä laske vähän julisteiden hintaa, jos se on tollain taitettu. Mitä mieltä on Jari Meistamo siellä katsomossa? Joo. Mennään eteen. Mä en kauheasti osaa näistä kertoa mitään näistä. Sitten on Persekaasua komissaari Palmu. En ole ikinä nähnyt. Kuulemma tosi hyvä leffa, mutta en ole nähnyt. Hieno juliste täytyy sanoa. Eikö tää ole 50-luvun elokuva? 59 vai mitä? Vai 62 vai koska nämä on tullut? 61 joo. Mutta joo, tosi hieno. Jotenkin mä tykkään näistä. Nämä on hienot nämä julisteiden värit, nämä tämmöiset 60-luvun julisteet, tällainen mustavalkoinen ja yksinkertainen värimaailma kyllä. Siinä on jotain hienoa ajan patinaa kyllä. Cork on the Ocean, hi Willy, hey, hello Mr. Cork on the Ocean, my man. Tomorrow video talk live, then I shall speak English whole evening. Niin tosiaan huomenna Videotalk live sitten, mun Videotalk englanninkielisellä kanavalla, niin mä lupasin tehdä joka kuukausi semmoinen uutisia vittu, fyysisen keräilyn maailmasta vittu, 4K ja Blu-ray uutisia ja pre-ordersia käydään vähän läpi. Tunnin lähetys siinä sitten, varmaan 7 aloitetaan siinä, että pistähän Videotalk tilate ja ilmoitukset päälle, niin et missaa sitä kyllä. Palmu parhaita kotimaisia, sanoo Timo K. No, on se arvokas. 50 lähtöhinta ja 66 loppuhinta ja 3 huutajaa siellä sitten. Ja tässä näette sitten 52, 53, 59, 61, 65, 66, joo.
Hei JK, morjens! Hei, sä voitit muuten JK viimeksi arpajaisissa. Mä en tiedä, oliko sä enää livessä silloin, kun voitit, mutta mulla on yksi palkintopaketti lähettämättä sulle. Kaikille muille on lähettänyt, paitsi tietysti parhaille katsojille, eli Freakazoidille ja sitten tonne Henkmeisterille. Mä niille kerään erityistä palkintopottia tossa. Vittu, mä haluaisin tehdä sen videohyllyjen siivous live-lähetyksen, mutta vittu kun tuntuu, että joka paikka, kaikki on ihan vitusti kiirettä aina tehdä kaikkea kyllä, perkele. Hoho, ei pitäisi käydä missään töissä tai nukkua, niin sit olisi aikaa hyvin. Ai 89 oli ainoa vuosi, kun ei tullut Uno. Alright. Ja sitten on Turkles. Turkles, perkele. Turkles on kyllä Turkles. Tää on alkuperäinen ja sit, mikäs tää on? Hei Dude, ei tämä ei ole mikään niin hei Jupit ja Juntit, tämä ei ole piirretty. Miksei nykyajan julisteissa ole mitään tuommoista, että hei, Jonnet ei tiedä, että tämä ei ole mikään piirretty elokuva. Ei mitään lastenpaskaa Jonneille tiedoksi. Mä kautta toi heittää toi bitrate kyllä niinku, se niinku metää sellaista sahalaitaa, niinku välillä tosi kovaa ja välillä tosi alhasta. No, kunhan ääni ei pätki, niin mä luulen, että tää on ihan ok. Itse asiassa nyt kun mä ajattelen, niin on vähän lähiaikoina on hirveästi niinku, tai on toi netti on vähän pätkinyt kyllä täällä. En tiedä mistä johtuu. Suosikista irrotettu Turkles-julkka on vieläkin seinänä. Sitä puuttuu nuo maanmaiset mainoslauseet kyllä. JK sanoi, että mä voin ne koukata samalla kun tuun Tampereen 2 viikon päästä. Tuutko sä tonne Halloween spesiaaliin? Noniin, hei, sehän on hyvä. Sä varmaan tuut sinne. Eli tosiaan 2 viikon päästä sit lauantaina on Cinemadome Halloween special. Ja siellä näytetään toi Jack Shoulderin Alone in the Dark ja sitten toi Robert Rodriguez From Dusk Till Dawn. Molemmat on 35-millisen näytöksiä. Joskin Alone in the Dark, se on suomalainen printti, mutta siinä ei suomenkielistä tekstitystä, koska sehän joutui sensuurin kieltoon sitten. Jep. Sitten on Paluu tulevaisuuteen, osa 2. Joo. Klassikko juuri. Tillbaka till framtiden, till så 2. Viime viikolla Monikin palvelu kävi vähän hitaa. Okei. Onkohan siellä taas joku penteleen ruskiboika taas jotain bullshit häkkerihommaa vetämässä sitten? Joo, siinä on komia juliste kyllä, sen mä sanon, ei mitään muuta. Sitten on Conan hävittäjä. Niin. Alkuperäinen suomalainen Förstoraren. Niin kaikkien lihaksikkain legenda on nyt täällä. Nyt aivan uudessa sikailussa. Hirveä määrä tekstiä tuossa, ihan kuin kirjaa lukisi saatana tuossa oikealla puolella, tuossa Schwarzeneggerin toisella puolella. Mutta joo, oli tässä kyllä vähän paskafilmi kyllä, ja täytyy kyllä sanoa, että puhutaan Red Sonjasta vielä vähän lisää sitten ensi viikon lähetyksessä, mutta kattelin pitkästä aikaa Red Sonjan uudestaan, ja kyllä täytyy sanoa, että se on, no mä kerron sen sitten ensi viikolla, ai vittu, ai. Cork on the Ocean, hey you wonderful Finnish, I will use Google Translation, I love your country and your language. Well, I'm glad to hear you, Mr. Cork on the Ocean. Jep. Sitten vielä muutama juliste ja nyt mennään jo 100 toiselle puolelle. Kyllä, vanha kunnon kadunneen aarteen mettästäjät, suuren seikkailun paluu. Tää on aika siisti juliste kyllä. Mun täytyy sanoa, että
tämähän on, mä en muista ainakaan missään niin kuin kotivideossa olisi ollut niin kuin tämmöistä versiota tästä kannesta kyllä. Ja jotenkin tää on hieno että tää suuren seikkailun paluu on tuossa isolla, että niinku, ai, nyt on kovaa paskaa. Joo, kadonneen aarteen metsässä. Ja se niin Riders of the Lost Ark, niin täytyy sanoa, että toi on aika hyvä suomennos kyllä elokuvalle toi kadonneen aarteen metsästä. Mitä ootte mieltä? Siis se kuvaa mun mielestä hyvin tätä elokuvaa kyllä. Että eikä mikään, että kadonneen arki, liiton arkin metsästäjät. Ei se olisi ollut hyvä. Se on kadonneen aarteen metsästä, se on tosi hyvä kyllä. Outo julkka. Ja hei, 79 lähtöhinta ja 3 huutaa ja 115 on mennyt tää Raidersi. Joo. Sitten seuraavaksi 99 saakeli hintaa on ollut Perkale ja 125 on päätynyt sitten Jone Carpentersi, Halloween ja pahuuden yö, jolloin kukaan ei palannut kotiin. Se meina oli semmoinen yö, että Jumalan kautta silloin kaikki killit tapettiin, kukaan ei palannut kotiin silloin kyllä. Hieno juliste, on aina tykännyt tässä ja toi jotenkin spot on vielä toi pahuuden yö, kun tuossa lukee tuossa Halloweenin alla, niin se on kyllä jo. Kadonneen aarteen metsässä Sick on eka ja sitten UIP vuodelta 83 ja kolmas uudella UIP-lokolla on 86. Toi on niinku hienoa, että siihen aikaan tuli uudella julisteellakin vielä uudestaan niinku leffateatteriin uudelleen ensi-ilta. Ja hei joo, Alan Howardin niinku, ja John Carpenterin musat, niin Halloween 3. ihan omaa luokkaansa, se täytyy kyllä sanoa. Kommentti tulee myös, että Kaasu on elokuvana 100% parempi kuin kirjan. Jaha. Elikkä varmaan Kaasua komissaaria Palmun perseen rööristä ulos sitten, joo. Mauton kommentti tähän väliin, koska niin oli liian asiallista ollut pitkän aikaa tässä. Sitten on perkele, Jone Carpenterillä jatketaan ainakin sort of, mutta tetting. Ja tää on kans tää vagina-juliste, tää on jotenkin kiehtova design kyllä. Joo, tuossa tulee joku munasarja. Siis toi on ihan tarkoituksella, toi näyttää niinku tommonen lääketieteellinen niinku illustraatio naisen munasarjasta kyllä. Se on varmaan ihan tahalteen valittu siinä. Mutta kauhua sietokyvyn äärirajoille. Kauhua sietokyvyn äärirajoille. Onko se oikein edes sanottu? No, I don't see why not. Kyllä se voi olla ihan oikein sanottu kyllä. Legendaarinen vulva-julkka. Tuli vanhasta videosäkkilivestä uuteen. Ai siis tarkoitatko sä Jimmy Frost, että sä katoit just jotain vanhaa liveä ja siirryt sitten suoraan uuteen. No niin. Joo, vähän ehkä anatomisen näköinen mamma. 149, kova lähtöhinta kyllä, mutta yksi huutaja on ollut, tai yksi on maksanut sen sitten. Onko tässä ollut sitten näin kova ilmeisesti 5 minimikorotus on ollut tässä sitten. Västilästä on myyty tää 154 erkkiä on sitten ollut hintapyytö siitä, tai siis loppuhinta sitten tällä. The Thing on yksi siis omista suosikeista, eka taistelijan version lisäksi. Möin sen uusin. Otetaan muuten hei kuun lopussa sitten tämmönen kauhukuu ynnäyslähetys. Eli kaikki, mä ajattelin, mä pistän sinne kanavan yhteisön välilehdelle kysymyksen siitä, että mitäs leffoja oot kauhukuussa kattellut, ja mä haluan lukea teidän kommentteja sitten, lisätä omat kommentteni siihen. Mä en varsinaisesti vietä kauhukuuta siinä mielessä, mutta onhan ensi viikolla tulee ensimmäinen kauhukuu-video Apassin kanssa, ollaan tehty 4 isoa maratonivideoa sitten, että ensimmäistä voitte odottaa siinä sitten. Tiistaina varmaan pistän se linjoille. Eli kannattaa tilata kanava, jos ei ole vielä tilattu. Ja 268 ihmistä siellä katselee, painakaa tykkää. Mä aina heitän nämä samat väsyneet mainoslauseet, mutta huomaan aina, kun mä sanon sen, niin silloin sitä tykkäyksiä alkaa tulee sitten. Että jos viittitte sen tehdä, niin arvostan tosi paljon. Sätänän kurkku, paska, vittu, yskä, kipeys, perkele. Sitten mennään 2 viimeistä julistetta ja seuraava oli sitten vanha kunnon 170 €.
Aliens, man! Fucking aliens! Game over, man! Game fucking over! Aliens. Ja tässäkin on vähän tommoista kummallista taustaa tuolla, mutta onhan tää kyllä klassikko. Ja mä tykkään toi Återkomsten. Aliens palu, Återkomsten. Siinä kadonneen aarteen metsästäjän leffassa Indiana etsii arkkua, joka tuo suuria voimia. Vaikka se leffan aihe meni jo sinun. Joo, kyllä tää elokuva on nähty kyllä, että siis en kyllä yhtään, siis en mä sillä ihmetellyt, että mä en tiedä miten se tapahtuu kyllä, mutta juu, mä mietin vaan sitä nimeä, että kadonneen aarteen metsästä, että jos olisi kadonneen arkin metsästä, niin se tuntuisi yhtä hyvältä kyllä. Showtimein kannessa ei ole ihan täsmälleen samaa kuvaa. Mulla nyt ei ole sitä tässä hollilla. Se on vähän samankaltainen kyllä, mutta ei ihan samanlainen kyllä. Ei ole samanlainen. Mä menen hakeen sen nyt sitten. Mennään hakeen Showtime. Otetaan tätä kuin Aliens. Jaa, kyllä se on. Se on vaan rajattu muuten vähän eri lailla, joo. Kyllä, olitte oikeassa. Minä olin taas väärässä. Kyllä, eli Showtimein kansi on tällä lailla. Se on rajattu tonne, se on reunolta rajattu vaan eri lailla. Joo. Olitte oikeassa. Raasei Spiritwood sanoi, että kalliita julisteita on tullut aikanaan lahjoitettua kaveri. Niin, joo, mä voin kuvitella siis. Monta semmoista on julistepörssissä ollut semmoisia jo julisteita. Mä oon ihan varma, mulla on ollut joskus niinku, tiedätkö, killinä niinku, vaatekaapin seinällä. Kärpänen ja Videodrome on ainakin ollut. Mikä on ollut kalliita. Ja ne on ollut just näitä teatterijulisteita. Jäätävä polte oli kans yksi. Ne kaikki on mennyt roskiin. 170, osta heti hintaa. Kaching! Ja sitten vielä, hei, ai jumalauta, komissaario palaa mun perkele. Komissaario Palmon erehdys, 201 €. Voi. Espoosta myyty. Yksi huutaja. No on se hieno juliste ja varmaan alkuperäinen. Se kyllä lukee varmaan tässä. Aito ja alkuperäinen elokuvajuliste. Ei mitään halpiskopio, replominaminaatti roskaa, vaan pala elokuvahistoria. Eli tää on siis ihan 60-luvulta. Vuodelta 60. Oi jumalauta. Se on kyllä hienon näköinen ja taatusti arvokas keräilykohde kyllä. Mikko Heinonen ekaa kertaa näkee edes ton. No niin, mäkin kyllä. Joo. Vau, tosi hieno. Jari Meistalo kävi vesivahinko kylässä syksyllä 2004. Siinä meni sarjikset ja helvetommonen kasa julista. No. Jimmy Frostilla oli jotain James Bond-julisteita joskus siellä. Kaikki roski sillä lailla. No, mutta niin kuin siellä sanoi joku filosofi, että Jari Meistalo no joku, nyt meni viesti ohi, mutta niin kuin, että mitään täältä mukaansa ei saa, että se on semmoista. Eli ei pidä jäädä murehtiin menetyksiä, vaan pitää pistää katse eteenpäin ja niin kuin, miettiä tulevaisuutta kohden, vai mitä? Siinä oli julisteet. Kiitoksia Jari Meistamolle. Hyviä kauppoja, hyviä keikkoja sitten ja kiitoksia kaikille julisteiden ystäville. Siinä oli tosi hyviä tärppejä kyllä. Oli tossa jo. Just näin. Materia on materiaa. Joo, ei siinä sen kummempaa kyllä. Hei, mennään seuraavaksi Laserdisceihin ja tää oli vähän hiljainen kausi kyllä Suomessa Laserdiskien osalta. Mä näytän tosta pari hienoa.
No okei, 3 vaan voi näyttää. Ei tässä ole kuin 4 kauppaa. No vittu, mä näytän... Ai, toi yksi oli HD-DVD. Jostain syystä toi HD-DVD ja Laserdisc on samassa kategoriassa tuo huuto netissä sitten. Ei, joo, itse asiassa toi toinenkin, Terminator 2 on kans HD-DVD, mutta kaksi Laserdiscia. Mennään tästä ensimmäiseen. Ja kuten sanottu, niin hinnat ei ole mitään älyttömän pahoja. Elikkä sakeli 1749 kummisetä, 2 kertaa Laserdisc. Hieno kuule setti kyllä siitä. Ja en tiedä, mä en niin hyvin tunne näitä. Olisiko tää ensimmäinen julkaisu sitten Laserdiskillä kummisedästä? En tiedä. Gatefold-kannet, eli se tarkoittaa sitä, että siellä sisällä on semmoinen siisti joku kuva sieltä sitten. Ja Valkkis heittää 4 € täältä, taas tulee kiitos Valkkis, otetaan vähän vodka-ryyppyä sitten kyllä, ja Valkkis, lähetin hei sulle eilen sen arpajaispalkinnon sitten. Toivottavasti se on jossain määrin mieluinen sitten ne leffavalikoimat, mitä siellä oli. Vodkaa kun juoni ei yskitä, se on just niin kuten Niko sanoi. Ja vahvaa on sata. Ai. Ulala. Ai, come on. I drink the vodka. I don't drink beer. I drink vodka. Yeah. Vodka makes you very strong. Strong like an axe, man. Ja, man. Joo. Ei kovin kummonen hinta, mutta tyylilläkin sitä enemmän. Se on ihan totta. Ja tästä just puhuttiin, siellä Vihtori Simperkki murehti sitä, että on ryhtynyt ostamaan laserdiskiä. Mutta se, että vaikka sulla ei löydy soitinta, niin se ei tarkoita sitä, etteikö saisi nauttia laserdiskin estetiikasta ja sisustaa siinä hienoa kämppääsi sitten näillä julkilla sitten. Tero sanoo 5 €, loistava imitaatio. Okay, come on Tero, did you like my Arnold Schwarzenegger imitation? Yeah, I can do Arnold Schwarzenegger pretty good, yeah. This is my new hit television show, Video Percy, come on. We take the movies and we watch how many prices people pay for these movies. Come on, but it is a bullshit, man. This is not a bullshit, this is the Video Percy, come on. Thank you for your 5 euros donation. Lisää viinaa, silmät liikkuu. Hyvä. Sitten kyllä mennään eteenpäin. Siinä oli kaikki suomalaiset, mutta hei, mä oon huomannut, että Ruotsissa on paljon kovempia Laserdisc-fanaatikkoja kuin Suomessa. Että siinä on yksi asia, missä kerrankin löytyy yksi asia, missä Svedupellet on parempia kuin Finska poikkarna. Joten katsotaan tähän väliin sitten Traderan huutokauppoja. Ja täältä onkin aika kovaa settiä heti alkaa tästä nimittäin. Ai jumalauta. Empire Strikes Back. 33 €, eli 371 kruunua on sitten ollut. Ja juman kautta, että on muuten siisti kans. Herra jästä. Tää on muuten vielä muoveissakin, perkele. Tuleeko tänään Unovia? Ei jumala! Oh shit! Cork on... Holy shit! 50 euros! $50! Thank you for the effort you put in your videos and entertaining us for all these years. We appreciate you. Sorry for the English. Kiitos. Hey, come on. Hey, come on, Mr. Cork on the, what is it? Cork on the, holy shit. Thank you so much. God damn, that's wonderful. And now you can be part of the raffle that begins now. And since you made this happen, we shall make this Ratentie raffle in freaking English, man. God bless America. Paljonko juliste maksoi?
Nyt en pidä tilauksen, kun tuli rahaa. Okei, hei, se on sitten raffle to raffle. Oh yeah, fuck yeah, oh yeah, fuck yeah, oh yeah, fuck yeah. And hey, remember, come tomorrow also to the video talk chat. We begin same start time than this. Alrighty then, first round. Cork on the ocean. Alright, let the Raattentie raffle begin. So all the names have been put on the line. And now it is time to start the war, man. War is upon us. Ja sieltä se lähtee. Raattentie, hey, this is the war. War has begun. Holy shit, people are getting mowed down with a machine gun. God damn, this is the Second World War. Come to life again. Come on, Raattentie, explosive bombs are exploding and people are dying all the way. People are dying, come on. We are shooting all the people. Raattentie, helvetti, konepistoli laulaa, satana, sieltä äijää tippuu, satana, kun Raattentie. Oi voi, kuka tässä voittaa? Who will be the best man? I don't know. Kaikki tipat, voi vittu, Cork on the ocean, come on, no, Fosfori, and still, see, five men still on the line, man, Seppo Sakari drop, Nico is on the, Ghost Talking, Cork on the ocean, oh my god, will this be the first foreign winner? Okay, Nico is pretty hard player, man. Nico is pretty hard player, but I don't know, USA gaining victory. Oh no, what is happening? Oh my god, Nico! Don't let Finnish lose, man. Nico, it's very tight. Nico is winning. It's a very tight fucking contest. Very freaking tight contest. Holy shit. This screaming does not help my coughing and my freaking throat ache. Okei, onneksi olkoon Niko. Joku VHS-homma varmaan Nikolle tarvii keksiä sitten. Huhhuh. It was a tough competition, man. Very tough indeed. Mutta Niko is the victor. Oh man. Mä kirjoitan tähän nyt ylös sitten, että pörssi Niko 75. Cork on was a very tough competition. You almost, but hey, I shall drink to you guys, everybody, every contestant. Raattentie was a very tough fight against the Russians in the Second World War, Winter War. And Finnish, we whooped their asses. I don't know, 10,000 Russians got killed on that road, Raatten Road. Or something crazy like that. Okei, noniin. Hyvä arvonta, ja nyt mennään eteenpäin. Star Wars Empire Strikes Back Laserdisc, tosiaan Ruotsissa myyty 33 €, 371 kruunia, saakelin siisti kansi. Siitä ei pääse yhtään mihinkään. Sitten on. Tässä onkin siisti kyllä. Lost Empire. Onpa kyllä tyylikäs japanilainen laserdiski. Herranjumala. Siellä on muuten isot tissit on heti kannes. Herranjumala. Tää kyllä kelpaisi meikäläisen hyllyyn kyllä. Laser Vision Release. Japanese Release. Lost Empireista kyllä, joo. 35 € on sitten ja 13 huutajaa. Muuten tää videopörssi ei näytä Tradera huutajia. Tietyistä syistä johtuen, koska noin satanan paskahousut Traderassa käyttää sitä vitun Soap-rajapintaa. Vittu mua vituttaa. Siis Huutonetissä on tosi hyvä rajapinta siellä, se on JSON rajapinta, mutta siellä on Soap-rajapinta ja se on huomattavasti hankalampi prosessoida. Ei nyt siis vaikea, mutta siis se on enemmän duunia saakelista.
Mutta ehkä myöhemmin mä saan huutajat siihen sitten kanssa, eri huudot, mutta en mä nyt tiedä, onko se oleellista. Mutta saakelin siisti laserdiski kyllä, täytyy arvostaa kyllä. Tutipuntti sen tietää, Soap on kyllä perseessä. Joo, siis se on ihan vitu ärsyttävää. Ihan vitun paska. Tarpeettoman hankalaa kyllä. Mutta jos tulee 200 täyteen sitten, niin, niin seuraava arvonta sitten tulee taas. Ja toivottavasti tulee. Meinaa Vilmi-pakettia lähtee sitten. Täältä tulee sitten. Ja hei, seuraavaksi kova laserdiski. Ja tää kelpaisi kyllä Villeenkin hyllyyn, Vilhonkin hyllyyn. Willys Self, yes. Fucking ei. Cobra, laserdisk. Japanilainen laserdisk. Obi-bändillä. Oh my god. Take a look at this. Vittu mikä kaunotar kyllä. Mitä ootte mieltä? Eikö se oo siisti? Ihan mahtava kyllä. Mikä tämä Lost Empire? Joo, siis se on Jimmy Mynorskin elokuva. Suomessa oli Kauhun valtakunta. Niin joo, siis sori, mä en kauheasti puhunut tuosta elokuvasta, mutta tarvisi joskus tehdä sitä oma videonsa. Ja mä odottaisin, että vittu, miksei vaikka Vinegar Syndrome pistä sitä niin kuin, Blu-ray tai 4K. Meinaan, se on ihan loistava filmi kyllä. Joo, ihan sikasiisti kyllä. Ja sitten, no okei, klassikko. Tää on niinku, kaikissa niinku yksinkertaisuudessaan aivan loistava kyllä, siis fantastic. Elikkä, siis kuka voisi erehtyä tästä? Tietysti Tim Burtonin Batman. Siis tää logo on niin ikoninen kyllä. 39 € maksettu. 50 huutajaa on ollut yhteensä huutamassa tätä. Tästä on oikeasti taisteltu kuten Raatterin tiellä sitten. Mitä ootte mieltä tästä? Kelpaisiko hylly? Mulle ainakin kyllä. Sori, mä en ole niistele ja yskin tässä. Pitää juoda ehkä tiukempaa vodkaa. Se on muuten, jos on pieni tämmönen ollut, vähän niin kuin flunsson jälkioireet, niin se ei tee kauhean hyvää, jos tällainen puhua pölisee niin kuin tosi paljon. Niin kuin. Batmanin soundtrackissa sama kanssa. Okei. Sekin kelpaisi kyllä hylly. Ja sitten niin yksi mun suosikkielokuvista kautta aikaa, ja siis on saakelin siisti. Japanisen Obi-bändillä, mikä toi oli Obi Stripe tai joku semmonen. Invasion of Body Snatchers, eli 70-luvun versio sitten. Oi jumalauta, kun on hieno. Helvetin hieno kyllä. Joo. Nämä on jotenkin siistejä nämä Warner, mä en tiedä mikä siinä on, että Warner Home Video on aina osannut tehdä nämä kannet. Vaikka ne on tällainen niin kuin, teikö samasta muotista vedetty, mutta silti siinä on joku siisti. Nämä aina osaa noin reunat tehdä jotenkin yksinkertaiset, mutta tyylikkäät kyllä. Mutta joo, huippuleffa kyllä ja Philip Kaufmanin elokuva ja näin. 13 huuta ja 42 € siitä maksettu. 471 kruunua sitten ollut. Obi-liite oli se, joo se, juu. Obi Stripe. Oho, 300 katsojaa melkein. Painakaa tykkää. Hit that like button, man. Hit that like button. No joo, se on kyllä ihan totta, että niin kun, ehkä niin kun nykyään ei enää, mutta siis sanotaan tällainen niin kun VHS Laserdisc-aikaan. Sen ne kyllä hallitti silloin. Mutta joo, ihan hyvä pointti kyllä toi. Sitten Ruotsissa myytiin Argenton Fenomen. Ja hei, 85 vuoden lähetyksessä varmaankin puhutaan sitten myös tästä elokuvasta. Nyt kun tulee ensi viikolla sitten toi, niin Fenomena, Argenton, voisiko sanoa jopa, että, en mä tiedä, tää on varmaan ehkä mielipide, joka jakaa, tai niin, siis mielipide, joka jakaa niin kuin mielipiteet, mutta voisiko Fenomena on viimeinen Argenton niin kuin oikeasti hyvä elokuva? Näin niin kuin villiheitto. Paskahanskasanta on kyllä upeita kansia. Justiin muuten tilasin Japseesta vähän psykedeellistä rockia, mitä en tahdon löytää täältä päin. Shinki Chenia, Japsien Hendrix. Joo, opera.
Jos ymmärsit. Kyllähän oopperassa se loppu on ihan vitun tyhmä. Mä nauroin oikein ääneen, kun mä kattelin se Severinen 4K. Niin, paskahanskata. Vähän siinä kintal. Mä en ole muuten ikinä nähnyt Sleeplessia, mutta sehän tulee nyt Vinegarilta tuossa tämän kuun paketissa. Tilaajille tulee. Että ihan kiva nähdä se. Se on jäänyt jotenkin välistä. Eikö se ole, onko se 2000-luvun elokuva vai oliko se 90-luvun lopulta? Joo. Oi. Kaikki haluavat tämän. Ehkä yksi parhaimmista elokuvista, mitä koskaan on kukaan kuvannut missään päin maailmaa. Star Wars Episode 1. Ihan vitu hyvä. Pesee menneen tullen kyllä niin kuin siis noi alkuperäisen siis trilogian, siis nämä osa 4, 5 ja 6, niin tää on siis ehkä paras Star Wars-elokuva. Mä tykkään, kuinka hyvin tää on näytelty, kuinka hienot tehosteet tässä on, ja ehkä paras Star Wars-hahmo sitten on tässä toi, tietysti, kuka voisi unohtaa rakasta Jar Jar Binksia sitten, ja huippujännittävä tää podracing-ajo, ja hienosti tehty tää hyvältä cosplayltä näyttävä tää Count Dooku, niin, että niin näin, joo. Kaikki varmaan ymmärsi, että vähän kusetin tässä äsken. Ihan vitun paska. Mutta 54 € maksettu, 595 kruunua sitten ja 7 huuteja. Onko oikeasti joku ihminen, joka tykkää, jonka mielestä tämä on siis tosi hyvä Star Wars-elokuva? No joo, no en mä nyt lähde tosta väittelemään, että peseekö se nää Disney-trilogian sitten, että joo. Siis mä sanon niin, että vittu prequel-trilogia on ihan vitun paska ja niin on Disney-trilogia. No ihan kaikki on vitun paska. Cork on the Ocean, Mondo Macabro package arrived today. All right. Hey, what did you get? Because I didn't order the last package. But I don't remember what was in it. Joo. No, kyllä siinä varmaan sekin on myös nostalgiakysymys. Jos nämä on ensimmäisessä Star Warsia, mitä sä oot ikinä nähnyt, niin se saattaa olla sitten semmoinen, mikä on jäänyt mieleen, mutta joo, ei siitä se enempää. Ja hei, jos jonkun mielestä on, niin ei, se on kuule täysin fine. Se ei ole multa yhtään mitään pois, mutta mä oon sitä mieltä, että ne ei ole kauhean hyviä. Sitten vielä yksi supersiisti, sairaan kuuma. Hei, katsotaan vielä. Täällä myytiin Laserdisc-soitin, 72 €. Mitäs teille? Spelare, filmen, PAL-format. Okei, tää on kyllä vähän rajoitettu laite, jos Laserdisc-soitin, joka on vaan PAL-formaatilla. Och den spelar inte NTS-sivor, eli ei toista NTS-selvi. Mä näin perstuntumalta voisin sanoa, että sitten se rajoittaa huomattavasti kyllä laserdiskin käyttöön. Että kyllähän nyt suurin osa hyvistä leffoista ei julkaistu PAL-alueella kyllä. Suomessa taisi siis Helsingissä taisi toi Filmifriikki myydä laserdiskiä. Taisi Tampereella muuten hetken aikaa toimia myös Kukunor, ja kyllähän elokuva-aitassa on jonkun verran ollut laserdiskejä, mutta ei varsinaisesti missään marketeissa myyty näitä kyllä. Mikä PAL-levy mulla on? Aceman, mä en tiedä. Oliko se Hard Targetti? Taisi olla, mutta se taisi olla brittilevy. Jos en väärin muista. Filmen ja testa spelare med medföljer i köpet och filmen Patriot Games.
testasin tätä dildoa perseeseeni ja pistin sen Patriot-ohjuksen ja peliringin pystymään. Tää oli suora käännös. No niin, jes, mä tiesin, se oli hard target, jes. Oliko se just niin, että siis laserdiskinä ainoastaan UK:ssa julkaistiin unrated-versiona toi laserdiski? Heittäisin nyt ihan niin kuin päästäni tämmöisen villin väitteen. Sitten yksi vie Spedu laserdiskiä, tää ehdottomasti kelpaisi meikäläisen hyllyyn. Herran jumala, mikä julkaisu. Revenge of the Ninja. Mama. Revenge of the Ninja, 73 €, kyllä, ja Japsi laserdisk, ja check this out, komia kansi, Sho Kosugi, Kate Vitali, Virgil Fry, Revenge of the Ninja. Ja siinä on tää Opistripe on kanssa tässä, ja no, ei varmaan tätä pullukkaa olisi pitänyt pistää tuohon kanteen, mutta ilman sitä taas tosi siisti kyllä, mutta on kyllä tyylikäs. Mä en tiedä mitä tämä on, Ching Chong 2, mikähän tää nimi on Japanissa sitten. Vihtori Simper 10 €, Raatteen tiedä for the glory of Laserdisc, kiitos Vihtori Simper. Kyllä se tulee kakkoslaserdisk, ei kun Raatteen tie varmasti tulee kyllä. Kiitoksia Vihtori ja hei, mä joudun kohta onpas tää hyvää paukkua nyt. Kyllä oikein tuntee kuinka terveys kohenee tässä, kun juo tiukkoja votupaukkuja kyllä. Siellä olisi tavara-asemalla 40V disko tänään, että pitäisiköhän lähteä sinne. Siinä lukee Ninja 2. Okei, Tero tietää Japani. Thunderbolt 4 € parempia voittajia. Kyllä se kuule tästä koko ajan kohenee kyllä. Kiitos todella paljon. Ja hei, Thunderbolt, lähetin sulle arpajaispalkinnon. Myös. Onneksi paukku eikä peukku. Joo, siis vittu mua vitutaan. Aina niin nyt koko ajan tulee näitä peukku-uutisia, niin vittu mua alkaa vituttaa saatana näin. Vittu, niille ei mahda mitään. Niin on vaan pakko antaa niiden riehua saatana ympäri kaduilla. Ja kukaan ei mahda heille mitään. Niin vittu. Kyllä se on näin, että siis ne on ne, jotka rulaa täällä. Japanissa summapaineet on kunnioitettu henkilö, liekö siksi pullukka kannessa. Joo, karvapiippu tulee korvistakin pihalle, saatana. Hei, se oli nyt, nyt on käyty julisteet ja laserdiskit nyt sitten, että ja kello on tasan 8. Hei, hyvässä liikkeessä ollaan tässä kyllä. Nyt palataan takaisin Suomen kamaralle ja nyt me siirrytään formaatissa sitten DVD-levyihin. Otetaan täältä ihan ensimmäinen. Tässä oli kauheasti taas näitä TV-sarjahommia ja näitä. Otetaan tästä ihan muutama pisto DVD. Täällä taisi olla semmoinen kuukausi, että mulla ei kauheasti edes ollut näitä DVDtä omassa hyllyssä, mitä tässä oli myyty. Kyllä tässä Spede löytyy, Knight Rideria löytyy. Vittu, montakohan kertaa me ollaan Spedestä puhuttu tässä ohjelmassa kyllä. Liian monta kyllä. Ei siinä mitään, mutta otetaan tästä ensimmäinen. Elikkä Yön saalistajat, hei! No niin, Cork on the Ocean, you need to see this Finnish movie, Yön saalistajat, Visa Mäkinen, the best movie ever, The Hunters of the Night. Tidits, tididididits, tididididit, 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 tididididit. Ja hei JJ, 6 € tippiä terveysjuomasta. Kiitos JJ. Ootko maistanut uutta glögilonkaria? No en kyllä oo. Hei, glögi on hyvää yhtenä päivänä vuodessa. Mä oon niitä ihmisiä. Mun mielestä glögi ei kuulu mihinkään muuhun kuin yhteen päivään vuodessa. Joo, Yön saalistajat. Nyt on 59 € maksettu. Osta heti hinta. Okei, tietysti tää on eri versio meikäläisellä kädessä kuin tätä tää mikä on myyty tässä. Mä en tiedä,
Nyt en ole ihan varma. Mun mielestä tämä on ensimmäinen julkaisu, mikä mulla on kädessä. Tämä on myöhempi julkaisu. Mutta tämä on ehkä hienompi, kun se lukee seksi, huumeet, kiristys, kuolema. He olivat epätoivisia, valmiit panemaan peliin kaiken. Joo, mutta näyttää siltä, että yön saalistalle on kysyntää kyllä. Joo. Mutta toisaalta kun mä joskus etin tätä tosi pitkään, niin jostain kirppikseltä mä löysin sitten ja oliko se, mä vähän kakistin, että se oli 5 euroa, oi, onpas kallis kirppislevyksi, mutta ostin sen kuitenkin, koska tää puuttu hyllyssä. Taide kuuluu kanssa, kyllä. Joo, Hunters of the Night is very cool. But I don't think Hunters of the Night has ever been subtitled in English. It might be on YouTube. I don't know. Kuuma otos, glögilonkero on parempaa kuin kreippi. Ei saa, ei voi olla. Ei voi olla. En usko. Just lainasin ja kattelin kirjastossa toi ja sanoisin, että kaverilla se lainasi sen kanssa. Oli hyvä. Ja Kimmo Jantunen, juhlitaan kanavan ensimmäistä superominaista live-striimillä. Kimmo Jantunen! Yeah! Kimmo Jantunen, anna mennä. Ja uusi tilaaja, Supersetti, kiitos siitä, että olet kanavalla. Tervetuloa. Oletko katsonut paljon Videospace vanhoja videoita? Niitä meidän on huomattavasti paljon, kyllä. Oliko tämä K8? Ei, kyllä se on 15. Mutta mä en tiedä, mun mielestä tässä, en ole ihan varma tästä, mutta mun mielestä toi DVD on leikattu versio. Sehän oli elokuva-arkistolla on se pidennetty versio, koska Visahan joutui leikkaamaan sen aikanaan, että sai K16, niin se joutui sen pari sekuntia leikkaamaan siitä kohtausta, kun Kaidetta heitetään heittotähdellä niskaan, ja se on se tälleen. Niin mun mielestä toi DVD on sitä samasta masterista. Mutta siis, että se on uudempi elokuva-arkiston versio, mikä oli leikkaamaton. Siinä oli palautettu tämä heittotähtikohtaus. Mutta minä olen nähnyt tämän kyseisen version, ja mä kyllä voin sen vakuuttaa, että et ole välttämättä menettänyt kauheasti mitään niin kuin hardcore niin kuin väkivaltakohtausta, jos et ole nähnyt sitä leikkaamatonta versiota. Mä heitin nyt villin ajatuksen vaan päästä kyllä. Kai sitä pitää maistaa sitä glögilonkeroa. Mä lupaan ensi lähetykseen ostaa glögilonkeroa. Sitten hei, Tähtien sota trilogia. 60 on maksettu DVDstä ja täällähän on sisällä nää. Ja näähän on nämä legendaariset versiot, taas niinku tyypillistä Lucasfilmin kusetusmeininkiä. Nämähän mainostettiin isolla höögällä silloin, kun nää tuli, että oi, nyt on tulossa. Tiedätkö, sisältää myös alkuperäiset versiot. No, se on ihan totta, että nämä sisältää alkuperäiset versiot, mutta nämä on vaan vitu huonoja portteja laserdiskeistä. Ei anamorfisia, paskalla kuvalla ja huonosti pakattuja versioita niistä theatrical cuteista. Mutta se on periaatteessa virallisesti lähimpänä, mitä sä saat niin kuin laillisesti näistä niin kuin NS. No okei, no paras varmasti on se Laserdisc, alkuperäiset versiot. Tai no mikä THX-homma. Mä en ole nyt kartalla näistä kyllä, mutta niin kuin, että niin kuin, en mä lähtisi kyllä niin kuin 60 näistä kyllä maksaa, mutta tietysti jos haluaa niin kerätä mahdollisimman paljon Star Wars kamaa niin kuin hyllyyn, niin ehkä silloin. DJ-lyömien katsomiskelvottomia versioita noport. Mä muistan kanssa, että mulla joskus on ollut joku näistä, ja mä katsoin, että herran jumala, tää on paskalla kuvalla. Että niin tää tahalteen niin huononnettu tää kuva, niin kuin, ettei näkisi niin sitä alkuperäistä versiota. Mutta mä en ollut silloin niin hardcorea ja mä en tiennyt mistään mitään. Mä ajattelin, että joo, tätä ei voi katsella kyllä. Että ihan sumea kuva kyllä. Mutta kansi on ihan hieno. Se on ihan kyllä niin se on totta.
monikakku päältä kaunis. Joo. Musiikista sykkemä suonihin sai, tuttu TVstä, musiikki on ylle yhtä juhlaa. Joo, tätä tuli katsottua ja tästä me varmaan muuten keskusteltiinkin sitten siinä TV-sarjat live-lähetyksessä. Soidin menot. Niin mä aina muistan, että siis mä tykkäsin näistä sketsisarjoista pienenä hulluna, mutta mä aina vitun takia näistä pitää olla aina niin vitusti musiikkiesityksiä, niin kuin vittu ei ketään kiinnosta. Mä haluan nähdä sketsiä vittu, niin kuin mä haluan nähdä hassuja juttuja, niin miten vitun biise. Aina joka toinen tulee yksi sketsi ja se tulee aina kuin vitun biisi. Nämä biisit kestää aina vitun kauan. Mutta se tunnusbiisi oli kyllä hyvä. Mutta tästä on maksa 70, osta heti hintaan kyllä. Onkohan tässä koko sarja sitten? Tietäjät tietää varmaan. Okei, tässä on ainakin saman. Toinen myynti on ollut 50 euroa ja 15 senttiä. Ja se on myyty kesäkuussa. Se on samankaltainen, kyllä. Soy sauce. Explain superstar with spread revas in English. Soy sauce. You are the master, man. Well, in Finland we have this thing called superstars with spread revas. There's a porno movie called Superstars like Spread Cunts. Yes, that says in the cover. Superstars with spread cunts. And Reva is like a cunt. So, yeah, there you go. I used to have that tape, but I'm very, very, very ashamed that I don't anymore have that. Man, Arsi, goddammit, I traded for Arsi. I changed it for something, but Arsi has lost the tape somewhere. I have asked many times, did you find Superstar with spread revas? But someday I shall have it back. It will be mine. Oh yes, it will. Ja kiitos, hei, soisos, kiitos. Sitten mikä tää on tää tämmönen 100? Mikä tää? The 100. Complete First Season. Tää on joku sarja vai? Okei, ei sano mulle yhtään mitään. Onks tää joku science fiction homma? Näyttää jo vähän niinku Stargate hommalta. Nyt joku katsojista varmaan tietää 100ista jotain, mutta ei, mulle ei ole ensinkään tuttu, mutta 70 on osta heti hintaan. Mutta joo, niin kuin mä sanoin, mä en tykkää välttämättä puhua näistä niin TV-sarjoista, koska hei, 70 mun mielestä ei ole paljon hintaa, jos siinä on niin kuin, sä, jos sulla on niin kuin, sanotaan 12 tuntia vaikka katsottavaa siinä. Niin joo, oliko soidin mielessä uffaffaa. Sitten, no okei, puhutaan TV-sarjasta. Perserakki. Vanha kunnon perserakki. Se on vaikea biisi hyräillä, mutta perserakkia kyllä tuli katota. Ja me varmaan puhuttiin tästäkin kyllä. Perserakki on kyllä kova. Mutta tässä on kyllä vitusti katsottava kaikki 9 kautta, 72 €. Siis tätä kattelisi niinku vielä ensi juhannuksenakin vielä, ostaisi tämän koko setin kyllä, joo. Joo, muista se, kun se alkaa se tulee se sillä että tulee niinku Berserak lukee se, sitten muotoutuu siksi saareksi. Ja sitten alkaa ihan legendaarinen se alkujuttu kyllä. Mä oon nähnyt, Kimmo Vaitola, mä oon kattellut tätä silloin, kun tää on tullut killinä telkkarista, mutta en kyllä voi sanoa, että olisin niin kuin, mitä, 40 vuoteen, melkein 40 vuoteen tätä sarjaa nähdä kyllä. Berserakista on tullut uusi versio. Asshound. Yeah, Berserak is, in Finnish language, it sounds like asshound. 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 Yeah, man. Sitten joo, Tarzania. Tarzan
Complete Movie Collection, Six Original Classic Feature Film, ja kuka vaan muukaan kuin Jone Weissmülleri on näyttelee tässä sitten. 75 €, osta heti hintaa. Onks kellään hyllyssä tätä Tarzan boxia? Mä oon tämänkin varmaan tarinan kertonut. Nyt mä oon kohta kaikki tarinat mun lapsuudesta kertonut täällä, mutta siis näitä on ollut aina silloin, kun mä menin iskän tykö viikonlopuksi, niin jotenkin mulla on sellainen muistikuva, että aina lauantai-iltapäivässä tuli. Meillä oli sauna jotenkin siinä, niin kuin se saunavuoro oli sillai, ehkä lauantaina 2, niin mä muistan aina sen saunan jälkeen, aina alkoi Tarzan-elokuva sieltä sitten. Tämmönen jotenkin hämärä muistikuva mulla on ollut. Ja iskä veti röökiä olohuoneessa. Parvekkeen ovia oli auki ja se oli tätä aikaa kyllä. Tarzan puistosta tein. Niin ja Tarzani tietysti jääkäreinä pitäisi olla. Soijamakkaroita löytyy erikseen julkaistu. Okei. Joo, viimeisen päälle day-yhteensopivia, kun tummat kaverit alan tippumassa rotkoa kantamassa valkoisten miesten varusteita. Joka sunnuntai ja lauantai telkkarista iltapäivällä kesäsivulla. Joo, tämmönen muistikuva mulla on. Että olisi, aina kun tuli Tarzan, no, oi vittu kun on siistiä, että on se apina ja sitten Tarzani hyppää. Oli, huutelee sieltä. Saman on töissä hinnat ollut 15 hintaa ja sit kiirin töistä krapulaan sanon kaverille, että pistä 40 kun olin katsonut Videospace-lähetykseen ja siinä meni hinnalla nopea. Hoi! Kerrankin Videospace-lähetyksestä on jollakin ollut jotain hyötyä. Oi. Cheetah oli se apina, joo. Ohitetaan Young Indiana Jones, se on 75 € myyty. Ja sitten tietysti, no ei ole Videospace-lähetystä ilman yhtä Uno. 75 €, kaikki vitu Uno-elokuvat. Ihan samat vitun paskat masterit suoraan vitu VHS-ajoilta. Joo, nää myy aina. Nää myy kuin hullo puuroa, saatana. Mutta joo, ei ehkä Unosta enempää sitten. Ai vittu, tässä olisi kyllä kova. Tässä olisi Apasille kova haaste. Kova haaste. 75 €. ai. Tässä on 7 huutajaa sitten. 3 € 1 € lähtöhinta. Hei, mä tykkään tästä. Myyjä on pistänyt eurolla. Ei varmaan odottanut yhtään mitään. 75 € päätynyt. I love it. Pienitalo Preerialla. Koko Full House, tiedätkö, kaikki tuotantokaudet, mä en tiedä montako vitun siis malauta, tässä on kyllä paljon preeriaa, saakeli. YKK, ne, viku, oon mä joskus tätä kattonut. Eikö tää joskus tullut telkkarista? Oon mä varmasti joskus tätä kattonut. Anteeksi, mä räin tässä. Harmi, kun tässä ei näy sitä ikärajaa, mutta mä näen tuolla vaan 11 ja 9. Mutta tämähän oli aikanaan klassikko siitä, että tavallaan niin kuin todisti sen, että se 2001 vuonna tullut se videolaki oli vähän viallinen, koska jos sä halusit niin kuin alemman ikärajan kuin 18, niin sun täytyy tarkastuttaa ne leffat. Jolloin sitten tämmöinen määrä matskua kuin esimerkiksi Pienitalo Preeriassa, niin levittäjä katsoo, että se on huomattavasti halvempaa vaan ilmoittaa nämä 18 ikärajalla. Että kun sen sijaan, että sä tarkastutat, mä en muista, oliko se, mitähän se olisi ollut, olisiko se ollut joku 5 € minuutti, tai no ehkä ihan niin paljon, mutta niin kun, sanotaan vaikka euron minuutti, ja tässäkin tapauksessa varmasti on niin kuin, en mä tiedä, on tässä varmasti enemmän kuin 1000 minuuttia katsottava, no varmaan on, varmaan 5000 minuuttia. Joten siinä tulee äkkiä iso lasku, kun tarkastutaan. Ja siis niinku mitä? Niinku, siis periaatteessa niinku, just tämmöistä niinku medialukutaitoa ei kauheasti vaadita, että niinku, jos sä niinku mietitään Pienitalo Preerialla, niin sä varmaan niinku tiedät, että okei, vittu tässä ei yksikään jakso mikään vitun Cannibal Holocaust, saatan. Se on koko ajan tätä samaa paskaa, niin se tarkastaakin varmaan, että okei, mä kelaan nää läpi tässä. Okei, mä oon tarkastanut, joo, pistetään sallittu kaikki. Niin, siis se just, että se on vähän niinku vika siinä laissa oli sitten, että niin.
Apassi Preerialla videosarja odotessa. K18. Yksi jakso, missä koira puree kersalta pään irti. Kyllä se varmaan on, Diumies on varmaan vähän aikaisemmin, tai siis vähän myöhemminkin tullut, koska mä muistan, että mä oon nähnyt sitä telkkarista kyllä. Mä en oo ihan 7-9 vielä ollut siinä, niin kun, tiedätkö, iässä, että mä olisin kauheasti telkkaria kattellut, mutta että kyllä se varmaan pitkälle 80-luvulle on tullut. Yllättävän synkkä ja ikävä sarja lopulta. Ihanko tosi? Okei. Eksä yritti pakottaa katsomaan Pieni talo preerillä. En lämmin. Tuo menee aika iso urakka katsoa kyllä koko sarja. Sitten hei, mikäs tää tämmönen? Jaa, se on filmipaketti. Ei nyt katsota filmipaketteja. No katsotaan nyt sen verran. Okei, tässä on vitusti filmi. Tässä on 48 elokuvaa. Okei, Huijarit, Fourth Lies on Gravel. Yllättävän, että tämmönen on myynyt kuitenkin 78 €. Että tässä on varmaan ollut joku harvinaisuus sitten joo, mikä on ehkä tehnyt sitä kiinnostava. Mutta yleensä tämmöiset filmipaketit ei välttämättä mene ainakaan kovin isolla hinnalla kaupaksi. Näin, tämmönen perstuntuma mulla saattaisi olla tähän asiaan kyllä. Mutta hieno juttu myyjälle, että on mennyt kaupaksi ja varmasti siis myös ostaja on saanut hyviä filmejä siitä sitten. Joo, ohitetaan sitten Näkeviin maan muru, se on 80 mennyt takaisin Miike, Psyko, 6-osainen minisarja 90, okei. Okay. Von Kar-wai 90, okei, Von Kar-wai, tää on joku leffakokoelma sitten, Von Kar-wai. Nää näkyy olevan kaikki melkein Rakkautta ja anarkiaa filmejä, se on ainakin As Tears Go By, Fallen Angels, Happy Together, Days of Being Wild ja In the Mood for Love on, ja Chinese Odyssey 2002 on siinä. Joo, täytyy kyllä sanoa, että mikä se on se Von Kar-wai? Chungking Express, niin. Joo, kyllä se on ihan hyvä filmi, mutta ei ehkä välttämättä semmoinen leffa. Eikö vittu on mulla sitä Blu-ray? Mä joskus käytettynä sen löysin. On se ihan hyvä filmi, mutta en voi nyt sanoa, että mä oon mikään Von Kar-fani kyllä, mutta joo, kaikissa suomi-tekstit. Runkar vain. Leffat on ollut kiven alla. Joo, ne saattaa olla harvinaisia kyllä. Chungking Express on hyvä filmi kyllä. Lahdessa oli aikanaan baari nimeltä Pieni talo preeri. Joo. In the Mood for Love on hyvä sinipallileffa. Alrighty then. Sitten oikeastaan ainoa yksittäinen kallis elokuva on tässä. Muut on TV-sarjoja ja näin. Mutta en muista kyllä, että mä olisin... Siis hetkinen, tää on UK-versio. Aseistettu ja hirveen vaarallinen. Siis, okei, I don't get it. Siis mä tiedän, että tää on John Candy-elokuva kyllä, ja aseistettu ja hirveen vaarallinen, se suomenkielinen nimi. Mutta että niinku britti-importti on myynyt 99,90 € sitten kuitenkin. Osta heti hintaa, herranjumala. Selittäkää mulle tää. Niin kuin vois kuvitella, että tää olisi varmaan... Okei, tää on suomeksi tekstitetty kyllä. Mä en tiedä, onko tätä julkaistu Suomessa. Mutta aika saakelin kallis kyllä tuntuu näin importtileffaksi olevan kyllä. Suomi julkaisu myynnissä 64 €, osta heti. Ai siis tällä hetkellä. Joo, Tampere GV Trading taitaa olla. Mutta hei, tää todistaa sen, että tiedätkö,
kyllä ne voi mennä joskus kaupaksi. Onko muuten kukaan nähnyt tätä elokuvaa? Onko se hyvä elokuva? Mä en ole ikinä nähnyt. Joo. Stargate ohi. 100 € on kaikki DVD. Sitten on kauhupaketti. 200 kauhuelokuvaa, 120. Okei. Okay. Ja sitten tietysti, kyllä, siinä se on, Graalin malja. 219 €, Fennada klassikot, täydellinen kokoelma. Oi, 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 oi. Mutta tätä ei suinkaan pidä sekoittaa Suomen filmiteollisuuspakettiin. Nimittäin ne on ihan eri juttuja, mutta sekin on mennyt kalliilla kyllä, mutta siinä on kyllä, täytyy sanoa, että olisi aika kova kundi tai gimma, kun ottaisi tästä SF-film-kokoelma ja Fennada-klassikko-kokoelma ja ei kattoisi mitään muuta, kattoisi putkeen vaan neitä, tiedätkö? Vaikka sanotaan 3 filmiä about päivässä, 1-3 filmiä päivässä, ei mitään muuta saa katsoa. Niin, jumalauta, se täytyy kyllä sanoa, että se olisi kyllä kova. Siis Mark L. Lester on ohjannut ton Kanada-elokuvan vai? Ootko Ville saanut jo Night of the Living Dead 4K? I sure did. Siitä aiheesta on tulossa video vähän myöhemmin sitten. Itse asiassa. Mä tiedän, että se on täällä sisällä. Mä en ole edes unboxannut sitä vielä. Mä peruin CD-oni tilaa. Mä en saanut sitä CD-onilta. Mä mennään ennakkotilasin CD-onilta, mutta ne ei pystynyt järkevästi vastaan sieltä, onko se tulossa. Niin mä peruin sen tilauksen, koska lasku oli kuitenkin mennyt erääntyväksi jo. Joo, mä oon kuullut tästä Punk in Finland foorumin tyypistä. Se on legendaarinen ketju kyllä. Ai, votua lärvi. Hei, siinä olikin Huutonetin DVD. Ei nyt Traderasta, no okei vittu, katsotaan, jos mä katson ekaa sivua Traderasta, niin onko siellä mitään mielenkiintoista ollut? No, Ruotsin tilanne suurin piirtein on samalla lailla kuin meillä. Tämä on lastenfilmi, jotain sarjapaketteja ja tällä. Ei ainakaan yhtäkkiä, okei, joku Amitofille Horror Box on myynyt 279 €. Eli tässä on varmaan aika lailla varmaan samat nämä DVDt, mitä Suomessakin on julkaistu. No en vittu kyllä maksaisi näin paljon, 272 € kyllä. Joo. Mutta ihan hieno kokoelma, en sitä kiistä kyllä. Jep. Joo, siinä oli vielä hyvä siinä CD-onin tilauksessa. Siinä luki, että arvioitu toimitusaika Night of the Living Dead. 31.12.2032. Okei. Hei, fuck you guys. Niinku, joo, mä tajuan, että se on joku oletuspäivämäärä siinä, mutta niinku, vittu kun on huono asiakaspalvelu. Alright. Mennään sitten hei kotimaismaahan ja
Blu-ray-osastolle. Mitäpä kaikkea meillä on Blu-raysta sitten? Täytyy kyllä sanoa, että nyt on tosi importtivoittoinen kyllä kuukausi ollut Blu-rayten osalta sitten, että täällä ei kyllä ihan kamalasti ole kotimaisia bluukia kyllä. Ja siis niin kun, eikä siinä mitään, voisin mä importeista puhua, mutta kun yleensä importit on kalliita, siis täällä saattaa olla paljon uusia, mikä niin maksaa tilattaessa, niin se on ymmärrettävää, että niillä on enemmän hintaa kyllä. Mutta sanotaan, otetaan tästä hei, tossa on hyvä. Heti löytyy kotimainen, mikä näkyy tässä, missä on vähän enemmän hintaa. Mä just puhuin tästä, eli toi Magnolia, eli Paul Thomas Andersonin filmi. Ja just tein siitä videon siitä One Battle After Another, ja siinä videossa mulla oli tää sama video esittelyssä kyllä. Niin tää on 5.9. Myyty sitten naarmuton harvinaisuus. Semmonen se on. Täytyis katsella tää uusi. Mun mielestä tää oli ihan loistava, mutta kun sanoin siinä videossa, niin siis mä en ole nähnyt tätä varmasti enemmän kuin, no siis varmaan silloin kun mä oon ostanut tän Blu-ray. Mä en ole sen jälkeen varmaan katsonut sitä. Niin tarvis katsoa uudestaan. Joo, Seven Boxi tuli CD-olta tilasin, mutta se CD on niin perunen mun puolesta kyllä. Joo, kyllä tää muistaakseni oli koskettava filmi tää Magnolia. Terälehti, eli eikö se ole englanninkielen sana siitä. Ja kyllä, pitäisi katsoa uudestaan. Anne Koolla on toi. Kyllä se on harvinainen. No 42 €. Ja täytyy kyllä sanoa, että en mä ole kauhean usein tätä nähnyt myynnissä. Hei, tässä on hyvä importti. Löytyy meikäläistä hyllystä ja taitaa olla ainoa Blu-ray. Tässä se on toi Synapsen Blu-ray. No kyllä se varmaan joku saksalainen julkaisu on varmaan kanssa, mutta hieno julkaisu. Mulla ei ole näppien ulottuvulla sitä, mutta Amanda Deossorian Blind... ei siinä mun mielestä Return of the Blind Deadia ollut kyllä. Huh? Okei. Mutta joo. Mun täytyy kyllä sanoa, että ensimmäinen Blind Dead-elokuva on aika saakeli jees. Mutta jatko-osat, not so much. Joo, Diumies, niin Magnoliasta. Mä muistan, mä oon leffoissa nähnyt ton Magnolia ja ihastuin kyllä Julianne Mooreen heti kyllä tän elokuva. Taitaa olla ensimmäinen leffa, mitä mä muistan Julianne Moorelta nähnyt kyllä. Joo, Tombs of the Blind, siinä on Steelbooki. Se ainakin mikä mulla on Steelbooki, mutta ei se mun mielestä ollut jatko-osaa kyllä. Kyllä olen nähnyt Poltergeist-leffat. Joo, siis sehän on se, että Blu-rayn alkuaikoina oli pienet painokset, koska niin kun, laitteita ei ollut kauhean paljon. Sitten tää taas, niin kun, suomalainen TV-sarja. TV-sarja. 50, helppo elämä. Ja tää on näitä harvoja suomalaisia TV-sarjoja, mitä ylipäänsä on julkaistu Blu-raylla sitten. Mutta siinä se on. Tää on ollut, onpas muuten ihmeellinen ikäraja. 13. Laatikko 13. Onko toi edes oikein ikäraja? Mun mielestä kun laatikko tarkoittaa sitä, että sitä ei ole tarkastettu, niin se on laatikko 18. Mun mielestä ei ole olemassa laatikko 13. Mutta, I don't know. Ai ja, niin joo, totta kai Julianne Moore oli myös Boogie Nights. Siitä, siis olen nähnyt Boogie Nightsin ennen Magnolia, totta kai. Ja ai saatana, hei, missä viipyy Boogie Nights 4K Ultra HD? Kysynpähän vaan. Kysyn todellakin vakavasti tätä kysymystä. Ton myyjä elää helppoa elämä. Hyvin sivallettu. Sitten on on importtia ja sitten on toi sarjaboksia. Mennään seuraavalle sivulle ja tässä niin importtia.
Pulp Fiction, Boxet, importtia. No joo, tässä jos joku katsoo mun videotalk-videon, niin voi vittu mä katon. Mä katoin nämä kaikki vitun filmit, kun kuntomatolla kävelin saakeli. En ole muuten parin päivään kävellyt kuntomatolla. Mä johtuen terveydellisistä ongelmista, siis flunssasta ja niin unettomuudesta, niin en ole kävellyt siinä sitten. Mä sanon sillä lailla, että meikäläisen mielipide on siinä, että jos oot krapulassa, helvetin väsynyt, nukkunut huonosti, B, jollain tavoin kipeä, flunssa, kurkkukipu, kuume tai joku muu sairaus, niin älä silloin harrasta mitään liikuntaa. Sun kehos kaipaa lepoa. Että sä voit lykätä sen myöhemmäksi kyllä. Mutta 60. Osta heti hinta. Tampere myynyt, en minä. Mutta sitten hei, Nordic-levy, ei kun Suomi-levy, tanssii kusien kanssa. Ja oliko tässä niin, että lyhyt versio tästä elokuvasta, tai se 3 tunnin versio, ei nyt voi sanota kauhean lyhyt elokuva kyllä. My favorite movies, Wise Academy movies, I fucking love that shit. Mutta joo, 60, osta heti hintaan, perkele. Mulla muuten on tää boksi, tämä DVD. Tämä on ihan hieno boksi kyllä, mutta tämä on vähän tämmönen, no, kyllä mä tykkään tästä filmistä, mutta jälleen kerran elokuvan mä en pitkään aikaan nähnyt. En pitkään aikaan. Mikko Heinonen omistaa tämän ja siinä on lyhyempi versio, mutta tuossa DVD:ssä on myös se 4 tunnin versio. Viimeksi tästä puhuttiin, niin ilmeisesti USA-versiossa on pitkä versio Blu-raylle. Teema näyttää Directors Cuttin sitten. Tane heittää murista pöytään. Murista pöytään. Mulle kans mä laitoin tonne CDOn, niin mä laitoin asiakaspalvelulta, hei, mä en oo saanut tai siis lähetysilmoitusta tästä, mutta lasku on, niin sanotaan, hei, perusta sun tilaus ja tilaa myöhemmin uudestaan. Mä otan, okei, mä toimin just näin. Ne ei pystynyt sieltä asiakaspalvelulta vastaan sitä, että tuleeko sitä vai ei. Ne sanoo, maksa lasku ja odota tai perut tilais ja tilaa myöhemmin. No niin, sit vielä vähän sen on, hei, hei, kuselle taas, mun on mentävä nyt kuseen, kusta kusimunasta. Ai, kuselle taas, mä menen kusemaan uudestaan. Hei, mulla on muuten joku idea uudelle kusilaululle. Nyt mä naureskelin sitä yksi päivä ja ajattelin, että se pitäisi laulaa, mutta en mä nyt muista sitä, mikä se olisi ollut. Mä olen kuusella vaan, en paskalla yrjöllä, en runkkaamassakaan. Aina vaan uudestaan, kuusella vaan, whoops! Kuusella taas, mä olen kuusella vaan, woo! Whoops! Uudestaan, mä olen kuusella taas, kuusella taas. Olen kusella vaan, au! Uudestaan, olen kusella vaan. Kusella taas, mä olin kusella vaan. Uudestaan, mä kävin kuusella taas. En paskalla, en yrjöllä, en runkullakaan. Jean-Pierre Cousela. I hope that piece sounded even up to the United States. You heard it in the United States.
The Cock Lager. Noniin. Tässä on hieno boksi. Fantasmi-boksi. Joo. Se on mulla tuo hyllyn päällä. Se on vähän blokattuna tuolla. Tää on muuten muoveissa ollut. 71 €, 49 € lähtöhinta. Ei paha hinta kyllä. Se on mennä hieno boksi ja saakelin siisti tää pallokin kyllä. Mikä siellä sisällä on sitten. Joo. Mä mielelläni näyttäisin. Tästä voisi kyllä, niin kuin, Apassi ei mun mielestä nähnyt yhtäkään näitä fantasmielokuvaa, niin kenties ensi Halloweenina voitaisiin tehdä näistä maratoni sitten Apassin kanssa. Anteeksi mä räintä, se kuulostaa varmaan inhottavalta sinne kotikatsomaan, mutta nyt on tämmönen olotila sitten. Onko monella tätä fantasmipallopoksia? ...302 ihmistä kattelee. Hei, tilaa kanava ja käske kaverin tilata kanava kans. Jos et ole vielä tilannut, pääset chattään. Ja paina tykkää nappia. Morjes Santeri Paju. Joo hei, onko sä nähnyt kaikki Fantasm-elokuvat? Nimittäin mä sanoisin, että ehkä Fantasm 2 on ehkä paras. Se on niinku Nightmare on Elm Street 3. Loppuko lomasi? Joo, no about tuossa kuukausi sitten. Ei vitsi, olisi kyllä hienoa, jos mä olisin vieläkin lomalla. Ai, malauta. Joo. Nordicin VHS, vitun kova. Jaha, Santeri ei tykännyt kakkosta. Selvä. Sitten Blu-rayta. Okei, hei. Nyt mä kaipaisin teidän ihmisten hyvä herrasväki, teidän mielipiteitä ja selitystä. Miksi? Oi miksi? James Bond, No Time to Die, uusin Bond-elokuva. Nordic Blu-ray. Lähtöhinta 4 €. 2 huutajaa, 11 huutoa. Loppuhinta 82 €. Why? Eikö sitä saa niinku sitä 4K ja Blu-ray-komboa niinku uutena vielä? En katsoisi, vaikka joku maksaisi 82 €. Hei, Rontti Everti 2 € lauantailla lottoarvonta. Kyllä, toista pyyhitään kohta. Kiitoksia, hei, Rontti Everti. Ja nyt kaadan lisää Absolut Vodkaa. Niin, miten se voi olla, että ei saa, siis tää tuntuu, että tää on niin bulkkilevy. Mä sanoin Apassillekin, katsottiin leffoja tuossa yksi päivä täällä meillä, niin sanoin Apassillekin tosta, että mieti, että myi justiin 82 €. No Time to Die Apassille. Okei, vittu, hei, mä myyn heti 80 omani kyllä. Sillä ilmeisesti on tää sama Nordic-levy kyllä. Ootko ajatellut rinnakkaislähetystä Twitchiin, koska mä tiedän, että on semmosia, ne on maksullisia, näitä voi striimata 2 eri palveluun. Siis varmaan ihan ok, mutta siis se, että en mä oo Twitchaaja. En mä halua periaatteessa jakaa tätä striimiä 2 eri palveluun kyllä, koska what's the point? Mä haluan striimata YouTubessa. Joo, se voisi tavoittaa enemmän katsojia tällä, mutta hei, tää on nyt jo ihan tarpeeksi stressaavaa
tämä sisällön tuottama, niin ei nyt kaipaa enempää monimutkaisuutta siihen. Että jos kavereet huutaa hintaa nostana. No joo, no toi on hyvä epäilys kyllä, mutta niinku, tuossa niinku helposti voi jäädä luu käteen niinku itselle, jos sä käsket kaverin nostaa hintaa. En tiedä. Ja missä sä vetäisit sen viiva? Mä ainakin olisin vetänyt viivan jo varmaan 30 kohdalta. Okei, nyt on aika kova hinta jo. Anteeksi taas, kun Mutta voisiko tää olla joku semmonen, että niinku tehdään niinku kallis kauppa näennäisesti ja sitten sä pistät jotain 70 hintoja, osta heti hintaa ja kaikki ostaa se heti. En mä tiedä. Onneksi löysin tänne. Hei, no hyvä, että oot löytänyt tän Ilkka Kristian Husu. Ei siis mun kanava on YouTubessa ja se, että niin kun, siis siinä on tarpeeksi tekemistä kyllä, että kanava kasvaa koko ajan. Ei siinä mitään. On muuten tullut paljon tilaajia kyllä viime aikoina taas lisää, että onhan siellä tilaajia kohta, mitä, 6600 saattaa. Katsotaan, paljonko oli tilaajia tullut. 6528. Okei. Hyvin tullut tilaajia taas lähetyksen aikana lisää. Että keep them coming. Kyllä, kanava kasvaa. Kannattaa joinata. Kyllä. 300 katsoja, herran jumala. 312 katsoja. Ai. Hei, nyt mä otan kippiksen teistä ja en nyt jaksa mainostaa, että painakaa tykkäyksiä, vaan kyllä te tiedätte mitä te. En mä tiedä maksako ostajan toi hinnan. Niin kuin siis eihän tota tietoa voi tietää kyllä. Anne K. sanoo, on aina kiva olla mukana. No, kiva juttu kuule, kiva kuulla. Ark oli se ihan aito mun kohde sillä hetkellä. Ai jaa, Ark on paikka. Hei, morjesta Ark, myyjä. Tommi Lee, 5 €. Ui, toinen live Italia. Juomaa on. Ui, Tommi Lee, kiitos. Yeah. Kuka on Kik? Ville myyköön kaikki. Ai se on Jaana Vilekin. Morjesta vaan Jaana Vile. Ville voi myydä kaikki filmit livessä. Olisiko se sitten hienoa, jos ei olisi enää Vilhon kämpellä yhtäkään video? Minkälainen Vilhon kämppä se sitten muka olisi? Täysin sairas visio tulevaisuudesta. Suorastaan dystooppinen visio. En tykkää. Kik on se, missä kaikki rappiostriinat on, kun ei ole paljon sääntöjä. Ai ja. Muistiuuno jää koko ajan. Kaikki hyllyt jää, siellä on ainoastaan yksi elokuva ja se on Muistiuuno. Voi vittu. Ei Muistiuuno, ei. Karvapiippu sanoo, oikeesti propsit Vilholta jaksaa tehdä. Kiitos Karvapiippu. Kiitos tosi paljon. Mutta joo, No Time to Die, mennään nyt siitä ohi ja sitten liikutaan eteenpäin. Jälleen kerran siis on leffabokseja. Mä en nyt niitä jaksa välttämättä ottaa hampaisine. Importtia on. Okei, tästä mä puhun nyt, koska tää on meikäläisen bread and butter. Eli Mondo Macabron Bollywood Horror Collection. Oi. Tässä on 6 niin sikakovaa elokuva. Veerana, Purani Manvir, Takhana, Atma, Purana Mandir, Bandu Drarsala. Joo, nämä on niin uskomattoman paskoja elokuvia, ettei voi mitään järkeä. Mutta siis helvetin hauskoja kyllä, mun mielestä kaikki näistä oli kyllä. Ihan varmasti, jos olisi mahdollista, niin joku Cinemadrome festivaali, joku näistä olisi hauska ottaa sinne kyllä.
Kimmo Jantunen lahjoitti 1 kanava Videospace lahjajäsenet. Kiitos Kimmo Jantunen, perkele! Ja naavaparta 10 pari kuukanan munaa Kaimalle. Jumalauta, sieltä tulee kovaa settiä. Ja hei, suosittele 100 €. Tää oli uutenakin, mitähän tää oli 70, joten tää oli, mun mielestä 100 ei ole yhtään paha. 98 € oli lähtöhinta, 1 huutaa kyllä. Ja Kimmo Vaintola, jumalauta, 10 €, mä pidän niitä tänään Kickstream Live Restresmälliä. Mitä? Restresmälliä. Klo 21 kanssa striimaa Street sekä Kikille eilen Poltergeist Live. Eli Kimmo vetää Kimmo vetää Kikissä live-lähetyksiä. Oho. Mutta Kimmo ja Naavaparta ja sitten on siellä Kimmo Jantunen on kaikki mukana seuraavassa arvonnassa. Oon mä nähnyt taimaalaisia, kun ne on täysin invasion. Bollywood-kauhu ei ole mistään kotoisin, paitsi jossain niistä ei tanssita. Siis näissä, niin jo, nämä on kaikki siis näitä F.U. Ramsey, Fuck You Ramsey -elokuvia. Näissä on typeriä musiikkiesityksiä kyllä, mutta ne on siis uskomatonta paskaa. Ja nämä on kaikki 80-luvun elokuvia. Ei kun, oliko tämä muuten tämä Purana Havni, niin se taisi olla joku 90-luvun, mutta on kyllä. Voisin suositella kyllä. Niin Restreamille piti kirjoittaa Kik ja Twitch. Okei, joo, se on semmonen joku softa, joo. No ne, kova setti. Joo, siis Karvapiikku, uskomatonta paskaa ja hei. Okei, mä teen yhtä pitkää videoa. Se tulee sitten, kun mä en pysty tekemään seuraavaa niin kuin live-lähetystä. Niin sitten tulee se video. Ja se on semmonen, että siinä on uskomatonta paskaa. Se on teemalla uskomatonta paskaa. Ei siitä sen enempää. Muisti Uuno ja lentävät luupaat. Noniin, hei, vielä muutama Blu-ray ja sit vilkastaan 4K välissä ja sitten mennäänkin meikäläiseen suosikkiosastoon, elikkä tietysti tonne VHS. Niin, no ei tässä oikeastaan, nämä on kaikki importteja. No mä en edes viitti avata tabua. Mä en halua joutua selittämään, minkälaisia elokuvia nämä on. Mulla on tää boksi. Ja mä oon kattonut nää. Ja onneksi nää ei oo sitä, mitä siinä luvataan. Mutta älkää pakottako mua selittää tätä sisältöä. Mutta joo, tää on ihan hieno boksi kyllä. Minkä takia sulla löytyy toi Bollywood box? Hei, se on mondoka. No oikeesti hyviä hauskoja roska-elokuvia kyllä. Ja sulla varmaan niinku tulee ensimmäisen mieleen nämä niinku, 2000-luvun intialaiset tanssielokuvat. Ne ei ole yhtään semmosia. Ne on tunkkasia paska-elokuvia kyllä. Voitko kertoa tarkemmin noista? No siis nämä on incesti-elokuvia. Eli tässä aletaan uskotella, että niinku perheenjäsenet nussii toisiaan kyllä. Mutta onneksi mä tiedän, että nämä henkilöt eivät ole oikeasti perheenjäseniä. Niin ne on viattomia perhe-elokuvia kyllä. Hei, tämmöistä boksia mulla ei ole, mutta tää on kyllä massiivinen boksi. All Hounds Be Yours. Ja tää on 180 hinnalla myyty. Osta heti hintaa. Näitähän on 2 boksia, eiks niin? Vai onko 3 jo tullut? Mutta vähän semmoisia, mä en oo tilannut näistä mitään, mä en oo mikään folk horror ystävä, mä katsoin, että näissä suuri osa näitä on niinku 2000-luvun elokuvia kyllä näistä. Paskahanskalikin löytyy tabu-boksi. Joo, en mä tarkoita mitään Indian Robocop, enkä niitä Cyborg, mikä on CGI-tä täynnä. Siis noi on 80-luvun F.U. Ramsau-elokuvia ja ne on ihan eri maata kyllä. Noniin, siinä oli Blu-rayt ja let's check. Seuraavaksi sitten oliko 4K:ssa mitään nyt sitten?
No, 4K on vähän ehkä, jälleen kerran tähän pätee samat kuin tuohon Blu-rayhin, että nämäkin on vähän sillä, että nämä on useimmiten nämä on importteja. Näissä ei ole kerennyt vielä muodostuun semmoista niin kuin harvinaisuutta. Ei niin kuin mitään siihen verrattavissakaan kuin Blu-rayhinkään. Mutta näissä on usein uusia ja sitten importteja, joten tämä ei ole kauhean ehkä, mun mielestä ainakaan niin kuin kiinnostava osasto niin kuin tässä videopörssin puitteissa selata. Mutta mä otan muutaman tästä. Tää oli tää 4K Ultra HD Mondo Macabrolta, minkä tilasin. Tää meni heti out of printtiin. Tyyli niin kuin parin päivän sisään. Eli ranskalainen elokuva Les Brigades des Movers, Death Squad. Ja on muuten nihilistinen väkivalta-elokuva. Eikös mä jonkun videon tehnyt tästä kanssa? Joko Videotalkkiin tai Videospacelle. Jomman kumma. Mutta siis on tosi väkivaltainen ranskalainen elokuva kyllä ja roska-elokuva. Ja siis tässä tapetaan sikana. Ja mä mittasin siitä, niin oliko se niin, että suomalaisesta VHS puuttuu niin kuin lähemmäs 10 minuuttia kohtauksia. Ja siis väkivaltaisia kohtauksia. Joo, Folkor, se toisessa on valkoinen peura. Joo. Sitten, no okei, tää on kuuma peruna nyt. Night of the Living Dead. Steelbook. Siis Nordic Steelbook. 55 €, osta heti. Nyt on skalppeeraille kyllä kissanpäivät. Toinen ilmoitus, 55, osta heti. Sitten on miksehän tässä muuten näy sitä, mikä mä ostin? Siis mä ostin, mun täytyy sanoa, että se taisi olla tää, jompikumpi näistä. 5990, osta heti. Mä ostin 5990 hintaa. Mä nyt nappasin siihen, koska mua vitutti se. Ja mä tuun tästä puhuun uudestaan vielä. Siis se, että niin kun, okei, mun ymmärtääkseni Sony about levittää kaikki Disney-elokuvat ja sitten kaikki heidän omansa elokuvat. Joten yhdessä siis tää käsittää ihan järjettömän ison prosentin niin kun, fyysisestä mediasta, mitä levitetään nyt näitä niin kuin NS-studioelokuvia. Niin, jos ja kun siellä nyt on joka maasta varmasti yksi Sonyn edustaja kuuntelemassa tätä live-lähetystä, niin mulla on teille vinkki. Tehkää vittu enemmän kappaleita, saatana. Niin, että vittu kun tää tulee myyntiin, niin niitä on vielä jäljellä, saatana. Niin kun tää niin kun ennakkotilaukset myy tämän loppuun heti. Mä tiedän, että tästä on tulossa uusi painos, mutta koska? Missään ei ole ilmoitettu yhtään mitään, saatana. Niin kuin vähän läpinäkyvyyttä siihen vitu homma. Jos te haluatte, että ihmiset ostaa fyysistä mediaa, niin vittu pitäkää huolta, että se on tarjontaa, saatanan perkeleen paskanaamat. Niin kuin, ei se ole niin vittu vaikea. Niin kuin, tiedätkö, niin kuin, sama, että vittu mä teen uuden automallin, saatana, se myydään heti loppuun, niin sitten mä oon, okei, no se on myyty varmaan loppuun, mutta ei me toimiteta edes teille tätä, saatana. Ne, kai se nyt vaatisi jotain niinku ilmoitusta siitä, hei dudes, me ollaan tekemässä lisää näitä malleja, että niinku don't worry, että tätä tulee kyllä kohta lisää. Tää yllätti meidät, tää saatavuus. Ja sanonpa vielä toisenkin vitun asia. Sama juttu Tronien kanssa. Mulla löytyy Tronikkiin kyllä nyt, mutta niinku Tron 4K, niin nämä myytiin heti loppuun. Jälleen kerran, ei missään enää myynä. Ei tietoa, onko tulossa lisää. Ja sama juttu Freddy ykkösen kanssa viime vuonna. Arabian Lawrence, heti meni loppu. Niin kuin näitä on monta eri tapausta, niin kuin siis, ei se nyt voi olla näin vaikeaa, tiedätkö? Niinpä, että niin kuin mikä siinä voi olla, että niin kuin, ne ei usko omaan tuotteeseensa, mutta niin kuin mä toivoisin, että niin kuin esimerkiksi tämmöinen lähetys, mitä mä teen, kaikki sisältö, mitä mä teen, mitä muut tekee, on paljon hyviä tubettajia Suomessakin, jotka tekee hyvää settiä, niin että tämä nostaisi tietoisuutta siitä, että on oikeasti, tiedätkö, niin kuin fyysisellä medialla on nykyäänkin vielä on kysyntää. Tehkää kunnon tehkää kunnon settiä. Joo. Saatana.
ei se mitään. Night of the Living Dead. Mistä mä edes puhun? Eli Tom Savinin Night of the Living Dead vuodelta 90, eli remake. Ja tämähän on siinä mielessä erikoinen julkaisu, että tämä on ensimmäistä kertaa ihmiskunnan historiassa nähtävillä leikkaamattomana versiona. Eli Tom Savini kutsuttiin tekemään uusi versio siitä, koska aikanaan Tom Savini joutui leikkaamaan MPAAn vaatimuksesta hyvin suuren määrän gorea pois tästä elokuvastaan sitten. Ja tämä sisältää molemmat sen alkuperäisen teatteriversion ja nyt uuden niin kuin Director's Cutin sitten, mikä on valmistettu tänä vuonna. Ja hei, sanon vielä senkin, että tämä Director's Cut on nähtävissä seuraavassa Cinemadromessa, eli virallisessa näytöksessä, ei Halloweenissa, vaan siinä marraskuun Cinemadromessa, eli Cinemadrome, mä oon pudonnut jo numeroista, mutta siis marraskuun, onko se 10. päivä, vai koska se on, niin siellä tullaan näkemään kankaalta Tom Savinen Director's Cut Night of the Living Deadistä kyllä. Night of the Living Dead. Dead. Joo, mutta kyllä. Mutta tosiaan on huomannut, että täällä on paljon scalppeeraajia, myyjä on 59, mutta toisaalta taas, no okei, semmonenkin myyjä, tai siis niinku vinkki, että jos tulee tämmönen vastaava sitten kun tulee, niin ei kannata epäröidä. Jos vaan niinku haluaa, niin sä voit ennakkotilata sen. Meinaan silloin, ainakaan useimmissa paikoissa, niin ei sua vielä laskuteta ennakkotilauksesta, niin ei sun tarvi lunastaa sitä. Niin älä epäröi, paina liipasin. Mä oon ymmärtänyt, että uusinta painos tulisi silloin marraskuussa, mutta kotimaassa se taitaa olla, että se tulee ensi vuoden puolella. Tää on just tää, että kun ei tiedä, ei tiedä koska tulee. Jarkko Korkiakoski sanoo videopörstön mahtavuutta. Pitääkö olla maksava tila, että pääsee Discordiin? No, kyllä sinne pääsee, mutta sä et voi kirjoittaa, jos et sä oo maksava tilaaja. Tää on nyt riistokapitalismia pahimmillaan. Ai. Saatana. Tää poika lähtee, jumalauta, tää poika rakentaa kohta oman pilvenpiirtäjän. No niin, saatana, riistokapitalisti. Mutta joo, Videospacein Discordilla on paljon juttuja. Ja kyllähän se niin kannattaa olla näissä live-striimeissä mukana. Meinaan siellä aina silloin tällöin joku ystävällinen henkilö lahjoittaa kanavan jäsenyyksiä. Ja saattaa olla, että se saatat olla juuri se, joka saa jäsenyyden lahjoituksen. Ja tietysti myös ja Supersäkki-jäsenä pääset katsomaan kaikki huippusalaiset jäsenvideot. Mukaan lukien typerä laiturin korjausvideo sitten, kun ollaan Raulin kanssa korjaamassa laiturin. Mätsin mökillä ja Japekin on siinä. Joo, Filmihullun laskurissa on 113 päivää. Se viittaisi ensi vuoden puolella, tammikuuhun. Quarter 1. Noniin, mennään eteenpäin. Yes, Ghost Dog lahjoitti. Ja hei, heti kun Anne K. haukkuu, että kapitalisti, niin Anne K. saa lahjoitusjäsenyyden ja sitten oi jumalauta Tutipuntti lahjoitti kanavan jäsenyyden. Santeri Paju, Janne S. Ja sitten Kimmo Vaintola, Oskari Valtonen sai kanavan jäsenyyden ja fiksitee. Noniin. Oi jumalauta. Kyllä. Ja hei, nyt kaikki, jotka sai kanavan jäsenyyden, tulkaa sinne Discordin serviselle sitten. Mikko Heinon 599 ruplia raatteen tiedä, meinaako Vilho tilata Kinolorberto Friedkinin Rampakeen 4 korkeutta? Todellakin meina. Mä en oo ikinä nähnyt Rampakea. Ja siinä Michael Bean näyttelee William Friedkin. Mulla on se VHS, mutta sehän on minuutin leikattu tai jotain semmoista. Mä en oo ikinä kattonut sitä. Juuri tästä syystä. Ja mä en muista, onko se ikinä edes tullut telkkarista.
siis tää ehkä kertoo siitä, että se ei ole välttämättä kauhean hyvä filmi, mutta hei, eiköhän se mennä arvontaan sitten, ja nyt vittu oikeesti on kovaa settiä tullut kyllä tänne. Todella kovaa settiä. Katsojakin on pudonnut hyvään tahtiin. Enää 260 katsoja, mikä on helvetin paljon sekin. No niin. Illan toinen arvonta. Hei, suokaa anteeksi, mä en nyt huuda ihan oikeesti. Nyt alkaa Vilhopojalla ääni olla niinku aika lailla, tiedätkö, niinku, ääni vähän niinku kortilla tässä. Johtuen tästä pienestä flunssan poikasesta, mikä on ollut tällä viikolla sitten. Niin. Joo, niin tuolta, juu. Mä yritän olla asiallinen Raatteentien sotahullu. No niin. Sitten kopsataan tänne. Yeah. Joo, vielä tosta noin. Ja sitten Raatteentien sota alkaa jälleen kerran, toista kertaa tänä iltana, Herran Jumala. Kuka voittaa tämän? Ai, Rampake on kyllä mä oon sitten varmaan nähnyt sen. Mutta mä en muista sitä mitään. Koska silloin aikanaan todellakin ihan jokaisen leffan aina kun tuli TV2, MTV3, niin aina kaikki filmit vähänkään kiinnostavat. Kyllä mä katsoin. Tai otin nauhalle ainakin. Asiallinen ja hillitty Raatteentien, hyvä herrasväki, on tullut se aika illasta, että käynnistetään uusi erä kansanmurhaa. No niin, sieltä se lähtee. Pistetään vähän lisää aikaa, niin kerkeää keskustelemaan paremmin. Sieltä se alkaa. Siellä on uudet uhrit pistetty tulilinjalle ja sieltä meidän telotusryhmämme alkaa napsimaan sieltä yksitellen. Sieltä poistuu Kimmo Jantunen, ainakin sitten poistuu seuraavaksi naavaparta, 2 naavapartaa poistuu. Sieltä on hyvin vaarallista ja vakavaa on tämä, mutta ihmishenki on halpaa Raatteentiellä. Varsinkin kun konetuliase laulaa ja sieltä selvitetään, kuka voittaa seuraavan palkinnon sitten. Ei sieltä kukaan lähde selvitä, paitsi yksi henkilö. Mutta kyllä siellä on telotusryhmä on hyvinkin liipasin herkkänä ja sieltä ammuskelee tasaisin väliajoin pari tyyppiä pois. Tutipuntti naavaparta putosi. Ja Mikko Heinonen tutipuntti. Voi tutipuntti. Montako kertaa, oi Kimmo ja Jade, voi. Ai saatan, Mikko Heinonen, ai jumalauta, ai saatana, nyt mikä täällä on, Kimmo naavaparta, mikä tää homman nimi, perkele. Nyt on pakko ottaa selostusjuomaa vähän lisää sieltä sit. Tutipuntti taas tipahti. Onko siellä tutipuntti? Enää yksi naavaparta tipahti. Voi. Vihtori Simberg. Tämä on hieno näin. Tommi Lee. Mutta onneksi se on Kimmo Vaintola. Kimmo Jantonen tipahti. Kimmo Vaintola, Tommi Lee, Thunderbolt. Kimmo Vaintola. Sitten on 7 peluri. Thunderbolt putosi. Ja nyt on 5 peluria enää pelipöydässä. Tommi tipahti. Voi. 4 enää jäljellä. Enää Thunderbolt. Kimmo Vaintola, Kimmo Jantunen, Tutipuntti. Kuka lähtee seuraavaksi? Ai, Kimmo Jantunen! Ja nyt sieltä sitten viimeiset pelurit ovat pöydässä. Nämä henkilöt ovat ottaneet loppukirjan. Siellä on Tutipuntti ja Kimmo Vaintola. Hirveän kova Titanian taistelu. Tutipuntti lähtee vahvasti, mutta kyllä se näyttää sitä. Kimmohan tulee sitä ohi kyllä täydellisellä Terminatorin vakuudella. Kumpi voittaa? Ai satana, kukaan ei tässä tiedä pelistä yhtään mitään. Kohta se voittaa ja selvitetään. Kohta tietää, kuka on kovimmassa suolassa keitetty. Kyllä se on Kimmo Vaintola johdossa, mutta kyllä Tutipuntti ei kauheasti perässä. Sieltä Tutipuntti meni johtoon, mutta ei se kauan kestäisi johtoon. Sieltä tulee Kimmo Vaintola tulee heti perästä. Ai voi. Kuka tässä selviää? Tää on liian jännittävää, tää on liian kestää liian kauan. Apua, äänen ei enää kestä. Mutta siellä on todella tasaväkistä, kuka voittaa. Ei satan Tutipuntti, perkele Kimmola, noin pienestäkin perkele. God damn, sons of bitches. Halleluja.
Onneksi olkoon tutipuntti. Rauhan Nobeli tästä juon. Mielestäni olen ansainnut rauhan Nobelin. No niin hei, tutipuntti, filmipaketti. Tutipuntilla varmaan taitaa olla kaikki trash-videofilmit, enkä mä edes tiedä haluaksä niitä, mutta... Kimmo Vaintola, hyvä kakkonen. No, joo ihan oikeesti. Musta tuntuu, että mun ääni on ihan zip. Joo, no, mutta pistä tutipuntti, no ei sun, sä oot niin monta kertaa voittanut, ei sun tarvi enää osoitetta pistää, mulla on se varmasti ylhäällä. Mutta mä laitan sulle trash-video-vilmejä tai sitten vilmipaketti, sä varmaan haluat vilmipaketti, en mä muista. Sano se chatti. 280 katsojaa, let's do it, let's go on man. Yeah. Joo, sitten hei, viimeksi puhuttiin tosta missäs me oltiin? Niin Night of the Living Days, joo. Avengers 4 elokuvan paketti, ei, Green Mile, ei me puhuta siitä. Tenebrest, ei puhuta. Nämä on kaikki importteja. Okei, Videodrome, tää on kyllä tosi hieno paketti, sitä en kiistä, mutta 6495. Ja niin, kyllä se meni auto. Meikäläisen mulla löytyy se super mega saatana, se Blu-ray-paketti, semmoisesti kallilla. Heti sen jälkeen mä ostin sen, niin heti tuli tää, että nyt tulee 4K-paketti. Mutta kyllä mun täytyy David Cronenbergin nämä parhaimmat, pitää olla parhaimmalla mahdollisella versiolla. Ja kyllä nämä on hyviä versioita kyllä. Mitä Villiä katsoo nyt seuraavaksi? JT, kuule, mulla nyt on projekti. Nyt mä pystyn sen tekemään. Mulla on muutama 85 vuoden elokuva vielä ensi viikon lähetystä varten. Ja hei, Arsi Rantamäki, morjesta vaan, tervetuloa. Ensi viikolla mä lupaan katsoa kaikki nämä Men of Action, mitä mä haluan katsoa. Mulla on 2 elokuvaa katsomatta, siis Kuolemanpartio ja sitten toi Number One with a Bullet. Mä katon ne ja sit mä saan sen videon kuvattua ja sit mä lähetän Arsille ja Jykälle paketin takaisin hyvine bonuksineen sitten. Kimmot hävis ja Keso näytetään sitä. Semmoista se elämä on. Välillä voittaa, välillä häviää. Joo, nyt tekisi tosi hyvää huutaa vaikka Cannibal Holocaustin takakansiteksti. Pitäisikö lopetella? Joo, mä voisin oikeastaan lopetella nyt. Morjes. Katsotko, älä nyt saatana paskaa, älä nyt saatana crazy. Niko, siis mulla on ainakin 30 Vinegaarin pornoa tuolla. Se nyt ei näy sinne teille, mutta ne on mulla tuolla alahyllyä. Joo, oikeesti Arsi, sori, että on kestänyt niin kauan kyllä. Mun piti se kesällä jo tehdä, mutta vittu kun mä oon niin paska jätkä. Tyylikkään elegantti arvon. Joo. Joo, mulla on ainakin 30 pornoelokuvaa Vinegaarilta kattua. Mä oon ainoa henkilö maailmassa, joka joskus stressaantui pornoelokuvien kattomisesta. Hei, tää olisi hieno edition. Mä nukuin tän ohi, mutta siis Nice Guys on ihan loistava elokuva. Tää on varmaan jo out of print varmaankin, mutta 4K Ultra HD Second Sightilta sitten jo. Onko tätä vielä myynnissä tuo Second Sightilta? Voisin melkein tilata kyllä. Ja Pieran, hei, voin kertoa sulle, että juurikin tästä Quiet Earthistä puhutaan ensi jaksossa, ensi lauantaina sitten. Hei, kellä on Nice Guys toi Second Sight? Tämä melkein olisi, itse asiassa se taitaa olla mä, joka on ollut huutamassa tässä. Tehän muistatte, siis mä pystyisin näyttämään tässä kyllä myös nimet näissä huudoissa ja ostajan, mutta koska siinä APin säännöissä nyt mainitaan, että erityisesti pitäisi,
jos kerätään tietoja käyttäjä, tai jos näytetään jotain, niin se pitäisi olla käyttäjän eksklusiivisella luvalla, joten mä en nyt pelaa varman päälle, mä en näytä nimiä, mutta mä oon melkein varma, että mä olin tässä huutamassa. Eli Cafe Flesh Mondo Macabrolta, mä nukuin tän yli, tää on varmaan hyvä, no itse asiassa ei varmaan, siis, mutta joo, tää on adult-elokuva kyllä, vähän kummallisempi adult-elokuva, mutta joo, 77 € liikaa mulle, niin se olisi se uutena justiin se 40, niin olisin voinut maksaa sitä. Hei Jyri Kilpeläinen, mä oon tulossa kans Finnish Retroconiin. Mä selitin sitä alussa justi, että silloin oon siellä oon paikalla kyllä. Mä oon siinä paneelissa, tosikirjailijoiden paneelissa on mukana Jyri Kilpeläinen ja kaikki muutkin. Ensi lauantaina. Ai jaa, täältä löytyy, Cafe Flesh vai? Ei kun Nice Guys varmaan löytyy sieltä. No sitten 109, no nyt täytyy kyllä sanoa huhhuti huijaa. 190 €. Multa löytyy nämä kaikki. Te olette nähnyt unboxauksen jo kyllästymiseen asti. 190 €, osta heti hinta. Mutta tässähän oli tää legendaari, että siis toi Good, Bad and the Ugly myytiin loppuun niin kuin about heti. Mä tilasin heti, kun tää tuli Arrovilta. Ja sitten mun mielestä nämä muukin myytiin loppu ennen kuin ne niin kuin julkaistiin. Nämä meni out of printtiin heti ennen julkaisu. Ja jälleen kerran, mutta siis okei, mä ymmärrän, että tässä on nyt kyseessä niin kuin on tämmönen label-julkaisu. Mä veikkaisin, että niillä on joku sopimus MGM:n kanssa, että okei, me sovitaan, että me tehdään, sanotaan 10 000 kappaletta, näitä kaikkia, limited edition. Ja sen jälkeen me ollaan tehty restauraatio, sitten me myydään näitä standard editioneita. Eikä siinä standard edition ole yhtään mitään vikaa. Siinähän on sama niin kuin elokuvasisältö on kyllä, ekstronen kyllä. Mutta siinä missataan hieno paketointi kyllä. Mutta mä en sitä mieti, että eikö ne voi tehdä jotenkin, koska ne ei, esimerkiksi Arrow-video ei ilmoita ikinä niin kuin, mikä se painosmäärä on. Niin eikö ne pysty niin kuin ilmoittamaan sitä, tai niin kuin sopia, että okei, vittu, tää menee kovaa, niin eikö ne voi niin kuin, että okei, tehdään vielä 5000 lisää, limited edition, että kaikille riittää. En mä tiedä. Miksei voi tehdä sitä? Hei, te Sampola, 5.51 täältäkin viikkona, kiitos te Sampola. Te Sampolaan, oli kyllä Sampolaan. Boksia on, eikä en mä usko, että näistä tulee mitään yhteisboksia kyllä. Se olisi kyllä kova. Tuu ihmeessä Jyri, sanoin käsipäivää sit. Mä ehkä jopa pystyn tuosta profiilikuvasta jopa tunnistamaan kyllä. Mulla ei mitään aavistusta, mikä se ei sai. Siis, mutta joo. Älkää te huoliko, rakkaat kuulijat. Ei ole ensimmäistä kertaa tämä poika yleisön hiilostettavana kyllä. Joo, mun mielestä Arrovilla ei ole ikinä kyllä ilmoitettu näitä painosmääriä kyllä. Jotenkin tuntuu, että mä oon aikaisemmin ollut tässä tilanteessa, että mä palpatan niin kuin, tiedätkö, live-lähetyksessä, sillä on vähän kipeänä. Tuntuu, että niin kuin, alkaa lämpö nousee. Lämpö nousee, pitää juoda lisää vodkaa ja kaljaa sinne kaan. Snake Pilsner ei ole for few dollars more, siis se on pisin versio mitä on. Siinä oli se pitkä juttu tosta. Mä en nyt ulkoa enää muista sitä. Ja se just, että siis Good, Bad and the Ugly, siinähän oli ongelmia kans sensuurin kanssa.
Noniin, siinä oli 4K Ultra HD ja nyt päästään illan pääaiheeseen. Kohta lähetystä on mennyt yli 2 tuntia kyllä. Elikkä VHS. VHS. Dynamite. VHS. VHS. Okei, ensimmäisenä otetaan importti. Hei, jos mä olisin nähnyt tämän, mä olisin varmaan painanut liipasinta tässä kohtaa. Mä olisin halunnut nähdä tai siis tää on tosi siisti kasetti. Tää on UKX, Texas Chainsaw Massacre. Tää alkuperäinen toi videonästi. Ja tää näyttää siltä, että tää on ihan alkuperäinen kasetti kyllä tästä labelista päätellen. Mä olisin varmaan osallistunut tähän, mutta mä en kaikkea näe, joten tää meni multa ohi kyllä. Mutta saakelin siisti molokantinen versio kyllä. Joo. Oi. Tää on kyllä, näissä on jotain hienoa ajanpati. Mä oon ihan varma, että tää on alkuperäinen tää molokansi. Onks mä sitä sanonut, kun silloin joskus mä ostin Zombie Flesh Eatersin, se UKX. Siinä oli ihan vitu isot molokannet ja ne oli ihan siis ne haisi homeelle. Niin mä vaihdoin kannet sitten jostain toisesta filmistä ja sitten yksi Antti Antin kaveri Laura tilasi meidän Trash-videofilmejä ja mä pistin ne homeenhajuiset molokannet. Siis mä en toivo, että mä olisin pitänyt ne. Mä olisin voinut puhdistaa nämä kannet. Se hajun pois siitä. Ne oli vitun isot ja vitun kuppaset, mutta niin kuin vitun tyylikkäät. Mutta siihen aikaan mä en arvostanut sitä. Niin mä lähetin sen kannen siihen meidän Trash-videofilmeen ja sitten se lähetti kirjeen takaisin. Kato, siihen aikaan ei ollut mitään sähköpostia. Sitä oli, 97 vuotta. Niin lähetti kirjeitä. Missä ihmeessä sinä, Ville, asut? Asutko sinä perunakellarissa? Pitäis mä Lauralta kysytä, onko sulla vielä ne kannet tallessa? Anna ne takaisin, saatana. Joo, ei munkaan mielestä paha hinta. Ja mä veikkaan, että eBayssä menis niinku vitun kallilla tää. Homeinen mol. Sitten hei, aloitetaan jyystää. Ridley Scottin tietysti Alien 8. Hei kato, aktiivisuus täyttyy. Sen tietää sitä, että lämpö on noussut. Syke nousee samaan tahti. Mä en ole tänään juuri mitään paskaakaan tehnyt, mutta paitsi nyt puhua pulputtanut. Mutta normaalitilanteessa ei todellakaan puhumalla pääsisi 100%. Mutta nyt meni 100% tässä kellosari. Se tietää sitä, että syke nousee, lämpö nousee. Niin. Mutta joo, Alien niin myytiin hintaan sitten 49 €. 29 lähtöhinta ja 3 eri huutajaa, mutta monta huutoa oli siinä, 17 huutoa. Mun mielestä ihan passeli hinta, 49 € tästä kyseistä kaunottaresta siitä sitten. Se on muuten jännä juttu. Mä en ole ikinä tajunnut sitä, kun se on monessa niin kuin eri leikkaustiedoissa on se, että Alienin Suomi-versio olisi minuutin verran leikattu. Mutta toi on leikkaamaton versio toi. Niin mulla on semmoinen teoria, että ja sama itse asiassa muuten Nightmare on Elm Street 1 kanssa. Että olisi niin kuin minuutin leikattu. Mutta mulla on semmoinen teoria, että on tarkastettu joskus leikattu versio, mutta niitä ei ole ikinä julkaistu. Siis mä tiedän, että se on myyntikasetti, se on ihan samanpituinen kuin toi vuokrakasetti kanssa. Eikö muuten Alienista taisi olla se leffateatteriversio, oli se joku minuutin leikattu sitten. Sulla on... Aha, onko mulla eri labeli? Siellä on... Katos joo. Niin muuten onkin. Hyvä, tarkkasilmäiset katsojat huomas tämän. Se on tommonen painettu tohon kasettiin. Mä veikkaan, että tää on ehkä uudempi julkaisu tää, mikä tässä myynnissä on. Mä veikkaan, että tää on vanhempi tää, missä on tää tarra. Tää on joku uudelleen reprintti. Tosin mulla on kyllä elokuvatarkastamon tarro tässä, joten voisiko tää olla uudempi? Ei mitään tietoa.
Sulla on väärä. Joo, siis totta kai. Tää ei ole alkuperäinen kotelo. Kun se on oikea kotelo, mikä tuossa kuvassa on. Se on se CBS Fox-kotelo. Se on ihan totta. Okei, painettu on vaan. Eli mulla on sitten uudelleen painos sitten. Okei. Hei, tästä oli taas hyötyä. Uutta tietoa saatiin tänne. Sitten, okei, tää mulla on tuolla kaapissa, mutta Al Cliver, Kuoleman metsästäjä, mutta tästähän on 2 eri julkaisua. Mulla on tää, tuo jossain hyllyn takana, mä en nyt kaivannut sitä videotaimi, mutta tästä on se paljon parempi versio, se missä lukee Kuoleman metsästäjä. Ja missä on typerä kansi, missä se huppupäinen äijä puukottaa sitä tissipaljan alvaa naista. Se on paljon siistimpi versio. Mutta tää on harvinainen elokuva, ja tää myytiin tosiaan 50, 49 €. Lähtöhinta, 1 huutaja. Mä melkein arvaan, että kuka se huutaja oli, mutta koska nyt kunnioitetaan yksityisen suojaa, niin ei puhuta siitä. Ja hei, aina jos on ollut se ostaja, niin saa aina huutaa, tai oot ollut myydä, saa aina sanoa siellä julkisesti chatissa. Vihtori Simperkette 5 € viinaa, niin täälläkin tehdään niin viinaa niin vaan perkeleesti, jui, niin. Hei, mulla on tonikit loppu. Mä menen hakeen tonikki. Mulla on 2 erilaista tonikkia täällä vielä. Ja Janne S. Kauhukuukausi aloitettu, Storm Warning, Prison, Castle Freak ja Arachnid on katsottu. Ai. Tää vaatii avain. Kiitos Janne S. ja Victory Simbergs. Saas nähdä, meneekö 3. arvontaan. Se olisiko jos jotakin kyllä. No en viitti, tulee taas YouTubelta joku nootti siitä. Tää oli siis pullon avain. Mä oon nähnyt Castle Freakin ja Prisonin ja oon mä nähnyt muuten kaikki Storm Warningin kyllä. Joo, sitten, hei nyt tulee kovaa settiä. Mulla on nää vähän hämistä. Eli hämähäkkimies plus hämähäkkimiehen paluu. Nyt kun rupesin ajattelemaan, mulla on toinenkin versio. Mutta siis joo, hämis. Nämä on näitä TV-elokuvia 70-luvulta. Ennen kuin Marvel oli Marvel. Ja, mutta siis tää on se, niin kun, mitä kaikki havittelee, tää punakantinen, tää R-videon ja lukkokopalla varustettu versio. Oi jumalauta. Onko Ville vieläkään kerran Barbarian pätkää vilkaa? Mikä Barbarian pätkä? Niin siis Barbarian niminen elokuva. Joo, en oo. Ei mulla ole suoratoistoa. Sitä ei oo. Muistaakseni, eikö se ole vaan jossain Amazonissa? Spider-Man. Mutta joo, näistä 2 50. Ei nyt vaan. Ei näitä kauhean usein näy ei näy kauhean usein liikenteessä. Ei todellakaan. Mä en oo muuten ikinä kattonut. Pitää joskus tehdä joku, tuplajakso, että katso molemmat nämä elokuvat. Nämä on varmaan ihan sikapaskoja. Soijamakkarasta, tuo olisi kyllä pitänyt huutaa. Niin tää oli osta heti hintaa. Tää on ollut 1 päivä voimassa. Tää on samana heti mennyt kaupaksi.
mun mielestä siis mä veikkaan, että tämä olisi ollut huuto, niin tää olisi mennyt paljon kalliimmallakin kyllä. Melkein varma siitä. Mitä te olette mieltä? Varmasti olisi mennyt. Joo. Mulla on toi eka, mutta nauha aika paskassa kunnossa. Se on muuten näissä yleinen ongelma, soija, makkara ja kaikki muukin, niin nää justi, mä yleensä välttelen näitä. Nää vitun RCA, nää missä on tämmönen kamera VCM, tämmönen filmikamera taustanen kanssa. Nää on yleensä vitu Germany Aqua paskanauhoilla ja yleensä ihan vitun paskassa kunnossa. Anteeksi mä räin taas. Koko ajan niin sattuu nieluun saatana tässä. Niin. Mitä mä oon sanonut? Niin, siis esimerkiksi humanoidi, ihan sikapaskassa kunnossa, huippufilmi. Koska tulee humanoidi Blu-rayn, sen mä haluan. Niin, mutta yleensä nämä on, niin on paskassa kunnossa kyllä. Joo. Mutta yllättävä myynti. Sitten, okei. Kiinnostaako mehukas perse? Nyt olisi naarashäkkiä luvassa. Okei, 54 €. Mä en ole ihan varma, niin mikä elokuva tää on. Woman in Cases. Onko mä ikinä edes kattonut tätä elokuvaa? Mutta se löytyy kyllä hyllystä ja näyttää tosi hyvältä kyllä. Nämä on näitä Magnum Videon vedätyskansia. Tää ei todellakaan varmasti tää kansi ole itse, tää ei niinku kuvaa itse elokuvaa kyllä, ei sitten niinku yhtään mitenkään kyllä. Mutta joo, 50, niinku yleensä tämmönen ryönä elokuva on niinku justiin niinku ehkä 20. Mutta ei tällä kertaa. 9 € lähtöhinta, ihan kohtuullinen. 2 eri huutajaa. Siitä on lähetty kyllä niin kuin 25, tai no tossa niin, no on siellä enemmänkin huutoja sitten, mutta niin kuin, joo. Miksi se muuten näytä sitä, että aikaisemmat huudot? No, okei. Jälleen kerran uusi bugi. Mitä vittu, mun täytyy säätää. Täytyy huomenna säätää sitä saakeli. Mä koitan huomenna puukottaa sen, että mä saisin sen server-side rendering ongelman ratkaisemaan. Mulla ei tällä hetkellä aavistustakaan, mitä siinä on kyseessä. Se on mulle uutta tekniikkaa, tää videopörssi server-side rendering. Mä otin sen palvelimen pois päältä, siis se on videopörssi.com tulee olemaan. Videoporssi.com, mutta mä otin sen serverin pois päältä ja tyhjensin kakhe-tiedosta. Te ette näe sitä mokaa siellä. Joo, naarashäkki on Woman in Cages, kyllä. Onko kellään tietoa Iin varaston VHS nykytilanteesta? Niin, hyvä kysymys. Onko kellään mitään tietoa siitä Iin varastosta? Eikö siellä varmasti joku 10 000 filmiä ollut? Niin, kyllä voisi kuvitella hyvinkin, että niin, varsinkin niillä hinnoilla, niin siellä on vielä paljonkin VHS jäljellä kyllä. Okei, Sampola sanoo, että on reilusti alle 20 per kasetti. Sieltä on kermat haettu päältä. Paljon Villen arvio Bronsonin Suomi-DVD keskiön pako. Hetkinen, sä varmaan tarkoitat ennen keskiyötä. Keskiön pako ei ole Bronsonin elokuva. Ne MGM:n DVD, mä sanon, että saattaa hyvällä säkällä voisi saada ehkä 20. Mutta ne on aika yleisiä kyllä. Joo, mennään eteenpäin. Woman in Cages. Ja siis tää yllätti mut täysin kyllä. Löi mut ällikällä. Mutta tää on hyvä filmi. Ai. Harvojen herkkuja, Necropolis. Elikkä Tim Kincaid-elokuva, jossa kuuma muija ajaa prätkällä New Yorkin yössä ja siellä sanotaan limaolioita ja tissejä, mistä valuu limaa ja täällä kaikkea typerää gorea ja kaikkea. Tietääkseni leikkaamaton versio ja hyvin harvinainen versio kyllä tää. Eikä muuten löydy, ei taida löytyä edes Blu-ray.
Eikö mulla ole joku DVD tästä? Kun tuli joku Tim Kincaid-kokoelma. Mutta joo, tää Suomi-kasetti on hyvä hankinta kyllä. Niin 60. Enkä oikeasti muista, koska viimeksi tää olisi ollut myynnissä. Jännittävä kauhutrilleri, jota ei suositella heikkohermoisille. Niin tässä oli se 1000-tissinen note. Joo, muija, millä on vitusti tissejä, mistä valuu limaa. Jotain maitoa, mitä kaikki menee imeskeen. Joo, siis kuulostaa tosi oudolta, mutta tää on outo elokuva kyllä. Mutta 60 on maksettu tästä Necropolis-elokuvasta sitten. Mitäs siihen sanotte? Devussa on ihan sikapaska kuvalla. Siis niin kuin tästä on DVD vai? Snake Plissken. Onko siitä DVD? Nyt kun rupesin että onko mulla joku jenkki tästä? No joo. Mutta hei, jälleen kerran. Vinegar Syndrome tuuttas ulos The Mutant Hunter, mikä on Tim Kincaid-elokuva. Niin minkä takia ei voi muita näitä pistää Tim Kincaid-elokuvia, näitä New York Undergroundia? Sen sieltä pistää näitä ihan viton paskoja filmejä ulos. Kysyn vaan, saatana. Mä en vittu usko, että nämä on kalliita lisensoida. Mä en usko siitä. Tai että negatiivit on jotenkin vaikeasti saatavissa. Ne. Hei joo, Full Moon. Niin jo, se muuten saattaa se syy olla se, että niiden oikeudet on Full Moonilla. Ja Full Moon on kyllä semmoinen paskalafka, ei ne välitä mitään mistään laadusta kyllä. Mutta tää meni 60 ja 5950 oli lähtöhinta ja 1 huutaja. Eli Suomessa ei kauheasti varmaan ole Tim Kincaid-fanaatikkoja. Ainakaan ne, jotka olisi halukkaita maksaa niin kuin enemmän rahaa. Mun lisäksi. Hei, ja sitten nyt tulee kasetti. The Executor. Jumalan kautta mikä hottis kansi. Muskelinainen konepistoolin kanssa. Hehkuu kuin ja robotin silmät. Tyttö on ohjelmoitu tappamaan. Executor. Mä oon melkein varma, että mä oon kattonut tän joskus. Tää oli joku visin TV-elokuva ja tosi paska semmonen, mutta hauska paska. Mutta hyvin harvoin myynnissä on näkynyt. Ja nyt meni kaupat, tehtiin osta heti hintaan 70 €. Joten siis osta heti hintaan 70 €. Se on aika hyvä hinta kyllä. Näinkin niin kuin obskuuresta elokuvasta kyllä. Niin. Kuka on nähnyt Executor? Onko Jyrillä tätä Executor-kasettia? Tää on Esseltä Sick Video. Varmaan, olisiko tää 8889 julkaistu? Ostaisin jo kannen perusteella, jos jossain tulisi vastaan. TV-sarjan pilotti. Tulee kokonaan Bowien biisi Ashes to Ashes. Tää oli joku pilotti. Okei. Ei, mä en tiedä tästä elokuvasta mitään. Sen mä tiedän, että mä oon ehkä nähnyt tän. Tää on saakelin siisti kansi. Ja sen mä tiedän, että 70 on tehty kaupat. Oliko täällä muita kauppoja? Katsotaan tässä. Ei oikeastaan. Dream Lover ei ole samoja. Eli tää etsii similariteettia nimistä. Eli tässä tapauksessa Esseltä video on varmaan se keyword, miltä se löytää näitä similariteetteja. Mutta ei varsinaisesti samaa elokuvaa koske kyllä.
Mä tykkään, että toi suomenkielinen nimi on Executor ja sitten oikein nimi on Annihilator. Niin kun, miksi se saman tien voi olla niin kuin teloittaja suomeksi ja Annihilator olisi oikein nimi? En tiedä. Diumies, hae se kommando sieltä kellarista, mä ostan sen sulta. Mä maksan saatana big dollars, top dollars siitä kyllä. Senkin diumies perkele. Äläkä sano, että sä myyt jollekin toiselle. Perkele. Mä tuun linjoja pitkin hakeen sen. Mä tuun tästä hyppää ruudusta sisään ja tuun sieltä vetään sen sitä kellarista sen kasetin. Tuo on kyllä harvinainen elokuva. Niin, no niin kai, 70. Ja vielä osta heti. Heti tullut kaupat. 3 päivää kerkes oleen myynnissä, niin sitten tehtiin osta heti kaupat. Hei, muistatteko vielä suuret kurlysodat? Se kun yllättäen tuli Visa Mäkisen tuolta varastosta, tuli yllättäen kurlyvideoiden kansia. Tuli tappaja, korpo, paratiisi tuhoutuu. Ja sitten oli myös alastomana kuolet. No okei, murhaaja pukeutuu, musta se on julkaistu. Mutta suuret kurlysodat, eli 3 näistä ei ole ikinä julkaistu VHS:llä. On vaan kannet. Mutta 30 pyydettiin näistä kansista, kansista. Ja 72 € päätyi loppukauppa. Kaupat tehtiin sitten käsipäivää. Kiitos, kiitos. Sanoin, että Diumies, teen tarjouksen, josta et voi kieltäytyä. No, nyt vasta 2,5 tunnin jälkeen äänet katosi. Kommandon vuokrakasetti taisi mennä viimeksi 60 € hintaan. Se oli vuokrakasetin kannet ja sisällä oli myyntikasetti. Ei ollut alkuperäinen vuokrakasetti. Mä en ole ikinä nähnyt myynnissä vuokrakasettia oikealla kansilla. Missä hopeanuolet sekä viinakset? No viinakset on tässä kyllä, mutta miten niin hopeanuolet? Ei mun tietääkseni ollut hopeanuolia kyllä. Se on sun vedä vaan siihen, no niin, nyt mä voin rentoutua, mä voin vaan juoda tässä ja rentoutua. Ai, kerrankin joku sanoi, että voit vaan rentoutua ja juoda. Musiikkia korva. Mutta hei, ensi viikon loppuna puhutaan 85 vuoden elokuvassa, puhutaan Kommandosta lisää sitten. Olisi muuten aika rautainen yllätys, jos silloin voisi esitellä tätä vuokrakasettia jo. Mutta hei, miksi minä, Vilho, en lähtenyt huutamaan tätä? Kerrankin Shiningi Warner Home-videolta molokantisena oli myynnissä. En lähtenyt. Mä huomasin tän kyllä. Ja tää on ihan alkuperäinen kyllä, tää kasetti ja näin. Harvoin on nähnyt. Lähtöhinta 0 €, 9 eri huutajaa. Muistaakseni, eikö mä ollut yksi niistä?
Ai Jamo Salosellakin on kommandovuokra. No jumalauta. Okei. Haluatko sä tarjoukseen, josta ei voi kieltäytyä? Mutta miksen mä lähtenyt tähän mukaan tähän hohtoon? Tää on hieno kasetti. Ja Tampereelta on myyty, saatana. Voi vittu, kun vituttaa, saatana. Miksi mä oon niin vitun paskahousu, että mä en lähtenyt tähän? Voi vittu. 76 € kuitenkin. Mun mielestä ihan kohtuullinen. Ei, siis tää on vuokrakasetti. Mun mielestä tää on K18 tää vuokrakasetti. Joo, ei siis, totta kai tästä jää ruudusta pois paljon, mutta ei se mitään. Siis tää on keräilyjuttuja, jene. Totta kai jos mä katsoisin Shiningin, totta kai mä katsoisin sitä 4K-versiolta. Niin, lukeeko tässä mä en näe tässä, mitä tää kestossa sanotaan takakannessa. Mä en millään saa selvä. 2 tuntia 27, mitä se... Ei, kyllä se on tää Eurooppa-versio, se lyhyempi versio kyllä varmasti. Sitten, siinä se on. Aito alkuperän Lötköjen yö, 77 €. Tässä kyllä ei sanota tässä ilmoituksessa, että onko tämä leikkaamaton versio vai leikattu versio. Nimittäin kyllähän kaikki tietää, joka on katsonut Videospace-kanavan videopörssilähetyksiä aikaisemminkin, tietää, että tästä on tasan identtiset versiot julkaistu. Toinen on 3 minuuttia leikattu versio ja toinen on leikkaamaton versio. Niitä ei voi päälle päin mitenkään erottaa, mutta kun sä alat katselemaan elokuvaa ja sä tiedät elokuvaa, se hyvin nopeasti käy selville, onko se leikattu vai leikkaamaton versio kyllä. Ihan loistava elokuva, Fred Deckerin filmi. Onko tämä 86 vuoden? Yes, 86 vuoden filmi. Ensi vuonna päästään puhumaan enemmänkin tästä sitten 86 vuoden elokuvat lähetyksissä. Ihan loistava. Ja hei, mulla muuten on toi Shout Factorin 4K vielä katsomatta. Mä oon säästellyt sitä 86 vuoden lähetystä varten. Ja tykkään suomenkielisestä nimestä Lötköjen yö, ihan klassikko kyllä. Ja tää kansi on ihan sikasiisti mun mielestä tää luurankokäsi, joka vääntää ovea auki. Joo. Sampolo huusi 50 € Lötköjen yöstä ja sitten ei perse enää kestänyt. Joo. On harvinainen filmi sekä leikattuna että leikkaamattona versiona. Ja tarinahan kertoo, että näin se meni, että siis Showtime vahingossa julkaisi sen leikkaamattoman. Ja sitten ilmeisesti tarkastamulta joku soittaa, että hei, hetkinen, te ette ole tehnyt näitä leikkauksia, what gives, että niin kuin, ottakaa se pois markkinoilta tai muuten. Ja ne oli ottanut sen markkinoilta. Mutta silloin periaatteessa kaikki oli nähnyt, tässä kesti kuukausia tässä prosessissa. Kaikki oli nähnyt se jo leikkaamattomana, varmaan nämä vuokraamot myi sen leikkaamattoman version, tiedätkö, pois vaan sieltä. Joten se leikattu versio taitaa olla jopa harvinaisempi kuin se leikkaamaton. Mun mielestä 3,5 minuuttia on se leikattu versio. Lötköjen yö on hyllyssä, tosin kopiokasetti, mutta sentään leikkaamaton versio. Sitten, kuka tietää elokuva? Ajattele Venäjäksi. Ajattele Venäjäksi. Ajattele Venäjäksi. Ajattele Venäjäksi. Ajattele Venäjäksi. Joku tietää kohta. Joku tietää kohta. JJ. Virevox. Kyllä. Clint Eastwoodin Virevoxi. Alkuperäinen toi Warner Home-video. Molokantinen versio. Ja 79 € on loppuhinta. 24,50 lähtöhinta. Tuttu myyjä Turusta myynyt. 3 eri huutajaa ja 86 huutoa on ollut kyllä.
selvästi. Kyllä mä oon huomannut, että Clint Eastwoodin elokuvilla, VHS-elokuvilla, tai on helvetisti kysyntää nykypäivänä kyllä. Joo. Mä oon nähnyt tän ehkä kerran elämässäni. Televisiosta tuli. Mä en muista mitään muuta kuin se, että ajattele veneeksi, kun se ohjaa ajatuksella sitä, tiedätkö, että ampuu ohjuksesta. Niin. Mikko Heinonen, Harry-kasetit meni. Niistä puhutaan kohta. Sitten, kyllä siinä on Hellraisers. 0 euroa lähtöhinta, loppuhinta 91 euroa. Mutta jos en ihan väärin muista, mä en nimittäin kaikkia muista näitä huutoja, mutta tää on mennyt joskus huomattavastikin isommalla hinnalla tää VHS. Ja tää, mikä mulla on videopörssissä, tää muisti ei riitä, tieksää, pidemmälle kuin mitä. Mä oon aktivoinut tämän järjestelmän muistaakseni toukokuussa. Ei ole sitä ennen myyntejä. Tai siis sen jälkeen ei ole myyntejä. Mutta niin kun, mä tiedän, että tää on ollut videopörssissä monta kertaa, ja tää on mennyt enemmälläkin hinnalla. Nyt oli 91 euroa. Ja tää oli mitä, onko tää puolitoista minuuttia tai jotain leikattu versio. Mutta on saakelin siisti kansi, ja mä en joskus edes tiennyt, että en edes uskonut, että Hellraiser on joskus Suomessa julkaistu, mutta kyllä se on. Siinä on harvinaisin Junomedia-kasetti kyllä mun mielestä, mikä löytyy sitten. Okei, kyllä toi Rollerbladekin on, mutta kyllä mä sanoisin, että tää on niin kuin halutumpi filmi kuin Rollerblade kyllä. Joo. Mutta se on tosiaan 91 ja 0 euroa lähtöisintä 10 huutajaa ja Tampereelta taas myytiin. En minä myynyt. Upea kasetti, te Sampola sanoo kyllä. Mietipä, että pelata Spice Cadet pinballia samalla kun kasetin kopioit. Joo. Mutta joo, ei mitään, hieno kasetti ja aina tykännyt. Ja sitten taas Clinton Eastwoodsia. Sitten on ruoska. No, löytyyhän se täältäkin kyllä. Tietysti. Mutta mulle näin siistiä molokansia kuin kuvassa, mutta löytyy sama versio. Ja hetken, mulla on muuten eri kasetti tässä. Tuolla on muuten vanhempi, toi alkuperäinen kasetti, mikä tuossa kuvassa. Mulla on uudempi kasetti tästä. Joo. Mutta mä oon melkein varma siitä, että tää on julkaistu samoilla kansilla. Kato, mulla on samat kannet, mutta tässä on 16 leima. Mutta samoilla kansilla, tää on ennen videolakia julkaistu tää, mikä on nyt tuolla videopörssissä, mutta tää on videolain jälkeen julkaistu versio. Ja on muuten hyvä filmi kyllä tää ruoska Clint Eastwoodilta. Parhaimpia länkkäreitä kyllä, heti Sergio Leonen jälkeen kyllä Eastwoodilta kyllä. Vihtori Simperissä, hyvää Tampereen päivää. Joo, mä sanoin, että aikaisemmin sanoin tuossa, että tänään oli Tampere-päivä. Eikö se oikea ikä ollut 249? Vuonna 1700 jne. Niin. No okei, mä yritin selittää jotain paskaa Tampereen synnystä, mutta eihän mä mistään tiedä yhtään mitään.
Anteeksi, mä räin saakeli. Mutta hei, 100 € ruoskasta. Aika kova hinta. 99 ja 50 lähtöhinta. Aika kova hinta. Sitten taas on Esseltä Joe Kid. Hei, täällä on muuten joku tämmönen hieno pahvi täällä eli Hollolan Katri on myynyt tai vuokra. Siellä on joku tämmönen vanha vuokrauskuitti, Joe Kid. Ja mikä se lukee hinta on ollut, en mä saa selvää tosta. Tätä mulla ei olekaan kyllä Joe Kid. Ai vittu, mun on pakko mennä kuuselle. Ai saatana, ihailkaa Joe Kidia sillä välillä. Ai saa kyllä. Mennään kyrpä räjähtää. Ai saatana. Kuuselle taas. Menen kusemaan. Uudestaan. Olen kuusella taas. En paskanna yrjönnä. Enkä runkkailekaan. Aina vaan uudestaan. Kuusella taas. Kuusella taas. Mä olen kusella vaan. Uudestaan, whoops, mä olen kusella taas. Whoops, kusella taas. Mä olen kusella taas. Uudestaan, mä kävin kusella taas. En pessy käsiä tällä kertaa. Enkä runkannutkaan. Aina vaan uudestaan. Uusella taas. I'm pissing again. Joo. Sitten hei, 120, vanha kunnon. Musta tuntuu, että tää on aika yleinen vieras videopörssissä. Nightmare on Elm Street. Lieneekö tää edes harvinainen? Mutta tossa lukee, että näkyy hyvin koko elokuva. Ja se on niin kuin paljon sanottu, nimittäin tää on Notorious-kasetti siitä. Mutta hetkinen. Mikäs kasetti täällä oikeastaan on? Ei etikettiä. Erimallinen kasetti. Aha, okei. Okay. Ja hei muuten, tosta tuli mieleen. Joo, ihmemies JM5. Siis mulla on kurkku vähän kipeä. Mä en pysty nyt kauheasti karjuun enkä huutaa nyt, mutta se on kiva. Tiedätkö, ei se mua haittaisi yhtään olla rauhallista. Siis ne, jotka tuntee mut oikeassa elämässä, en mä vittu ole semmonen henkilö, joka karjuu ja niinku riahuu ihan vitusti. En todellakaan ole. Mä oon introverttinen ihminen. Niin, uskokaa pois. Mutta hei. Se, mistä mun piti oikeasti aloittaa, vähän aiheeseen liittyen. Tämä. Check this out. 40. Kannibaalien polttouhrit. Mä unohdin melkein näyttää tän. Tässä on alkuperäinen kannibaalien polttouhri. Kattokan, siinä on oikea etiketti. Näin. Näin. Mutta let's compare. Mikäs toi tommonen tarra on tossa? Näyttää itse tehdyltä tarralta. I'm not saying it as a pirate, but it is a pirate. Ja se, joka niin kuin epäilee, että onko kyseessä piraatti, niin pistä VHS pyöri. Meidän VHS heti saa kiinni siitä. Sä näet sen siitä, kun alkuvaroitus tulee. Vähänkin se väri välkkyy siinä. Niin se on kopioitu. Siis tätä justiin, että niin kun, en mä nyt kenenkään bisneksiä halua
vittu, enkä väittää ketään niinku huijariksi, mutta niinku, tiedätkö, en mä sitäkään halua, että joku niinku, tiedätkö, joutuu jymäytetyksi näissä huutokaupoissa, koska musta tuntuu, että VHS-kaupat on niinku, tiedätkö, ne on saanut suosioa viime aikoina tosi paljon kyllä. Itse asiassa jos katsotaan tätä takakantta tässä, niin se on leikattu noista reunoista. Snadisti, mutta jonkun verran. Mitä siinä luki? Kannibaali. Joo. En edes huomannut. Ihan totta. Se on oikein kannibaalin polttouhrit. Joo, ja siis ei siis, se on just, että ei myyjäkään välttämättä tiedä sitä. Ei varmasti ole. Se voi ihan hyvin olla, eikä mä usko, että eikä nyt kukaan jaksaisi tehtailla tuommoista niin kuin kotipolttaisia VHS:iä. Why? Mutta se justiin otollinen aika wannabe keräilytön ihan pihalla, mutta sen takia kannattaa katsoa videopörssilähetyksiä asiantuntijaan ohjelmaa kyllä. Niin. Se on ihan totta, Riutaharja. Ruggero Deodato joutui oikeuteen siitä, että häntä syytettiin, että se on oikeasti tapettu ihmisiä. Mutta ei tietenkään oltu. Mutta niin kuin Ruggero Deodato toi ne alkuasukkaat siitä elokuvasta, toi ne sinne italialaisen oikeussaliin. Että hei, nämä tyypit ne on tässä. Ja se oli niinku siinä niinku case closed, okei. Okay. Niin, mutta siis tää on just hyvä kysymys, että mikä on aito? En mä tiedä mikä on aito. I don't know, man. Tässä muuten oli kans hyvä kase. Tää on ihan varmasti aito. Mulla on toi hyllyssä, mutta kuolleitten armeija. Mä tykkään kirjoitusvirheestä tuossa heti kans. Kuolleitten armeija. Se ei ole suomen kieltä, se olisi kuolleiden armeija. Mutta mä tykkään vähän tästä puhekieliversiosta. Ja tää on myös semmonen elokuva, mä oon ihmetellyt, että miksei joku Vinegar Syndrome ole pistänyt tätä ulos. Tää on just niitten, tiedätkö, niin kuin sitä oikeata aluetta. Olis tää muuten 8... Hei, tää on 85 vuoden elokuva. Mulla ei sitä mun 85 vuoden listassa. Joo. Mutta mennään takaisin sinne herkkulistalle niin sanotusti. Elikkä nyt puhutaan isojen poikien filmeistä. Tuli Makrovision kopio tuli huutonetistä. Sitten Mies San Fernandosta. Siinä se on Clint Eastwood-elokuva Klyde-apinan kanssa. 200 €. Mutta sanottakoon se, että tässä on tää ihan ensimmäinen Warner Bros. Video, tää sinietikettinen julkaisu kyseessä. Se on todella harvinainen kyllä. Turusta on myynyt kyseinen herra ja en tiedä kuka osti sen, mutta niin kun, mulla on kutina kuka sen osti. 195 on niin, ei kun 199,50 on ollut pyynti ja sitten yksi huutaja kyllä. Joo, oliko mulla tää muuten Mies San Fernandos? Kyllä, joo, wait a second. Wait a second. Joo.
Mutta, sama kotelo, mutta, ai. Eli täällä on sisällä uudempi myyntikasetti tai uudempi vuokrakasetti. Mä en tiedä, onko tää myynti vai vuokra, mutta kuten huomaatte kuvasta, ei ole näin hieno tämmönen sinietikettinen alkuperäinen vuokrakasetti. Joten I lose now. Mut toisaalta taas, en mä tiedä, vittu otan pölyä. Mä oon lauta. Toisaalta taas en mä kyllä välttämättä päivittäisi tätä kasettia, jota mä en kuitenkaan kato, niin päivittäisi kyllä 200 € niin kuin sitten siihen sinietikettiin. Se on vaan meikäläisen mielipide kyllä. Mä en meina. Joo, ei siis, niin kyllä mä selitin sen, että siis ei toi mikä mulla on, niin ei oo, se ei vastaa sitä, mitä kotelossa pitäisi olla. Mutta siis monesti näissä Warnerissa varmaan on ollut se ongelma, että ne on hajonnut ne kasetit. Ne on korvattu sitten vuokraamaan. Mä veikkaan, että ne saattaa olla ollut kysyttyjä kasetteja kyllä. Sitten 200 kasetti, 1 huutaja, 199 lähtöhinta ja 200 loppuhinta. Westron on Bestron. Osa. Se on myyty. Kuka voisi olla niin typerä, että olisi voinut ostaa tämän? En tiedä. Onneksi tämä videopörssi ei paljasta näitä henkilötietoja, koska jotain voisi hävittää se, että se voisi olla se ostaja. Ja hei, tiedätkö mikä on hauska juttu? Mulla joskus oli tää osa. Mä ostin 20 sen elokuva-aitasta. Sitten mä myin se, tai vaihdoin johonkin. Mutta niin kuin ollaan Tervolan kanssa puhuttu, niin nuoruuden synneistä kärsii vanhan miehen lompakko. Se olin minä. Ja se on tulossa unboxaus tästä. Osansa kullakin. Siis mulla ei oo sitä, mä en oo tai siis se ei oo tullut vielä. Tää on 22.9. ja toi Kotkan myyjä sanoi, että hei, mulla tulee lisääkin kohteita myyntiin. Mä katon, no ei se varmaan mitään ollut niin järkevää ostettavana. Niin. Ei kun päättynyt 29. päivä, eli mitä, viikko sitten. Mutta odottakaa sitten unboxausvideo. Sori, mä räin tässä nyt. Ja siis muistaakseni tää oli ihan vitun paska elokuva. Mutta hei, Westron on Bestron. No niin, siellä oikein veistellään vähän vitsiä. Maksujärjestelyistä voi onneksi keskustella. Voi ostaa osamaksulla. Ai. Kahdesta asiasta en tingi. Westronista enkä kolmoskanavasta. Se on ihan taattua. Kotkassa on selkeästi osakeskittymä, kun itselläkin tuo hyllyssä. No niin. Mutta siis kuten sanoin alussa, niin tää on ollut tosi kova VHS-kuukausi kyllä. Toi viime syyskuu kyllä. Hei, tämmönen elokuva. Mulla ei oo tätä hyllyssä. Junkman ja Asfalttikaaharit ei oo mulla hyllyssä, mutta nämä on harvinaisia, nämä Euroopan Vision esittää. Ja se vielä olisi kova, jos tässä olisi ne vihreät molokannet.
Ne on ne alkuperäiset molokannet, mitä näihin kuuluu, näihin Euroopan Vision esittää filmeihin. Mutta tässä ei ole, mutta silti 200 € on maksettu. Mulla on käsitys ehkä, kuka saattaa olla huutaja tässä. Mutta mulla ei ole tämmöistä elokuvaa kyllä. En osaa kommentoida se enempää, mutta sen osaan kommentoida kova hinta kyllä. Ja osa ei ole kyllä todellakaan hyvä elokuva kyllä. Joo. Ja sitten, okei. Seuraavaksi Clinton Eastwood. Siinä se on. Osta heti hintaan. Luotikuja Gauntlet. Varmaankaan kukaan ei ole sitä mieltä, että tämä olisi Clint Eastwoodin parhaimpia elokuvia, mutta on se ihan ok elokuva. Ja tietyllä tavalla aika munakas elokuva kyllä, tämä Gauntlet. Haluaisin nähdä tämän uudestaan ja olisi mun mielestä tosi siistiä, jos Warner Bros. Pistäisi semmoisen kun oikein Clint Eastwood, juhla, 4K-sarjan ulos. Ihan varmasti ostaisin kaikki. Olisi hauska nähdä myös luotikuja paremmalla kuvalla. Oliko se niitä, tästä ei edes ole Blu-rayta. Siis se vitun DVD, ihan vitun paskalla laadulla kanssa sekin, kyllä. Ei sitä pysty kattelemaan. Mutta niin kuin sanokaa, jos Gauntletissa on Blu-ray. Mä en muista, että olisi kyllä. Mutta tässä kuvassa me näemme, että siinä on toi sinikantinen alkuperäinen etiketti. Kesällä 1885 MTV3 näytti Clint Eastwoodille. Voi saakeli. En ollut kyllä silloin vielä elossa. En tiedä teistä, mutta otan nyt viinaa lisää. Joo, en mä sano, että luotikuja on paska elokuva, mutta niin kuin, ei tätä Clintin parasta. Mutta 200, osta heti hinta. Onko toi noinkin kallis, sinitarraisen? No, näköjään. Hei, tässä muuten on vielä tommonen alkuperäinen miksi sitä sanotaan tommonen, luottokorttileima, tai tommonen, sä voit kopioida sen leffan nimen, sä allekirjoitat siihen vaan, niin sitten sä oot sen sama. Rymdimperiet slår tillbaka. No, tää on nähty niin monta kertaa. Ai. Rymdimperiet slår tillbaka. Näähän on koko ajan ja mä tykkään, mä arvostan myyjä. Lähtöhinta 0 €. Hei, noin sä teet kauppoja. Se houkuttaa huutajia, se houkuttaa katselijoita siihen sun kohteeseen, ja se equals money. Jos se olisi pistänyt 150 lähtöhinta, mä veikkaan, että ei olisi, en tiedä, ei voi tietää ikinä. Mutta niin kuin, vitu hyvä. Hyvä taktiikka myyjältä. Ja siis, no leffa nyt ei varmaan kauheasti esittelyä kaipaa. Mä tykkään tästä kannessa tosi paljon. Hameen alta tulee TIE Fightersia tai Viitan alta. Mä oon sen kertonut. Mä joskus killinä kattelin sitä vuokraa. Onko tässä tämmönen iso äijä, minkä niin kun, Viitan alta tulee avaruusaluksia? Man, I gotta see that shit. Mutta siis mä tiesin, että tää on jatko-osa. Mä otan, okei, miksi mä näen ykköstä? Missä se ykkönen? Mä voidaan katsoa kaikki Tähtien sodat sitten. Tero osti, hei. Onneksi olkoon Tero. Kippistä. Ihmemies en ikinä
yhtäkään Star Wars. Hei, täällä on 14 eri huutajaa ja eri... Okei, tässä nyt nähdään. Videospace superälykäs tekniikka toimii. On 20, 35, sieltä on lähteet huutoa ja niin 201 on sitten päätynyt siihen. Pelkkä kotelo 30, kansipaperi 30. No joo, kyllä nämä on samankaltaisia. Merkataan ne samankaltaiseksi. Paljonko Matrix VHS näkyvällä aikakohdalla lähtee nykyään? No, sä varmaan puhut kauppiaskasetista, niin en mä usko, että se on kauhean arvokas kyllä. Oho, 6532 tilaajaa. Nyt on tullut niin kuin 10 tilaajaa tämän lähetyksen aikana. Hei, kiitoksia kaikille uusille ja tervetuloa. Ja jos et ole vielä tilannut kanavaa, niin tilaa kanavaa saakeli. Ja paina tykkää. Oikeesti, paina tykkää. Se jeesaa meitsipoitsia. Jos haluat jeesata, niin anna mennä. Jos et halua jeesata, niin ei se on ihan ok. Se on kiva, että oot katsomassa sitä. Sitten, jaha, Jedis Återkomsten on sitten 217 €. No joo, ei mun tarvista näyttää. Te olette nähnyt varmasti Jedin paluu jo monta kertaa tässä ohjelmassa. Tää oli se, mitä mä pitkään etin kyllä Jedin paluuta. Ainakin siihen aikaan tää oli niinku harvinaisin, en mä tiedä, mitä, 4 vuotta sitten. Mutta niinku, nyt olen vanhempi, joten ei tarvi enää etsiä Jedin paluuta. Mutta niinku, nää heittelee tosi paljon nää Star Wars, että yleensä perinteisesti se ensimmäinen on se harvinaisin, mutta sitten Jedin paluu saattaa olla se harvinainen. Joskus Imperiumin vastaisku. Aina no. Mutta siis se on aina se, että niinku, tiedätkö, mä kyllä sanoisin, että ei varmaan kannata luopua mistään näistä alle 150, koska vaikkei heti löytyisi, niin kyllä jossain vaiheessa joku nappaa siihen 150 sitten vähintäänkin. Anteeksi, räin saatana. Imperiumin vastaisku. Väärä toi planeetta. Tero osti tämänkin. Hei, Tero on kovaa toimintaa harrastanut. Se on pistänyt pitkän pennin nyt viime kuussa sitten Star Warsiin. Ja hei Tero, paljon onnea sitten myös sen ensimmäisen metsästämiseen. Muista seurata videopörssiä, nimittäin täällä kyllä tulee tietoa, jos ykkönen on myyty. Ja hei Tero, tiedä se, sitä on aika usein myynnissä on. Mutta hinnat saattaa olla ruhtinaalisia, mutta kyllä se tulee. Mä lupaan sulle, että puolen vuoden sisään se tulee. Joo. Ja hei, sitten pyydän anteeksi nyt kaikkia tarkkasilmäisiä katsojia. Tämän lähetyksen streamin kansikuvassa oli eri elokuva. Mun piti pistää tää, mutta siis mä oon jotenkin niin vitun tyhmä. Mä en nähnyt. Mä pistän tän niin kun, tiedätkö, väsymyksen ja tiedätkö, niin kun, lievän pikku syysflunssan piikkiin. Mulla oli siis toi kansikuvassa näkyy toi Invasion of the Astro Monsters, mutta siis tämä oli se oikea elokuva. Eli Monster from Outer Space.
Svenska Walters julkaisu, ja se löytyy tästä, todella harvinainen julkaisu kyllä, tämä kyseinen kasetti. Yes! Elikkä Toho-elokuva. Ja tätä ei ole julkaistu minään muuna versiona kuin tänä Svenska Walters-versiona. Ja näissä on hienoa se, että näissä on ihan sikana kirjoitusvirheitä. Nämä on jonkun Svedupellen kirjoittavia. Tässä lukee, että Monster from Outer Space. Niin miten niin Outer Space? Eikö se olisi niin kuin Outer Space? No, hirviö avaruudesta. Avaruusalus tuo mukanaan kuuasemalta kimaltelevia itiöitä tieteellistä tutkimusta varten. Itiät katoavat ja tilalle ilmestyy hirviö avaruudesta. Hirviö, jota mikään nykyaikainen armeija ei pysty pysäyttämään. Koko maapallo on vaatassa. Koko maapallo on vaatassa. Väri, soumeksi. Voukraaja. Joo. Legendaarisia kirjoitusvirheitä. Ja harvinainen kasetti. Mä en nyt muista, mitä mä tästä maksoin. Siis... Mä katon oikeesti. Mä katon Videospace-arkistosta, satana vittu. Vittu mä katon satana Videospace-arkistosta, satana ei vittu. Otherspake. Koska... Mitä? The Axe from Outer Space. Hirviö avaruudesta nimellä se on, joo. Lukees mua. Tää on niin vanha entry täällä, että mulla ei lue tätä nimeä täällä. Sori. Mutta ihan vitu. Todella harvinainen kasetti ja Toho Monster Action niin kuin kunnon kalkkunaa siinä. Ja muistaakseni luin tästä elokuvasta ensimmäisen kerran Tähtivaeltarsta joskus Hervanan kirjastossa, ehkä vuodessa 93, 94, 95. Ja mä ajattelin, että ai saakeli, tää pitää hommata. Ja vasta vuosia myöhemmin sitten se löytyi ja oli se hyvä kyllä. Mun mielestä tota elokuvaa ei ole edes DVD. Korjatkaa, jos on väärässä. Ei ainakaan Blu-raylla, se on ihan varma. Ja hei Danko, hyvää iltaa. Pitkästä aikaa ehti tervehtää liveeniä seuraamaan. Kiitos Danko. 300 tulee täyteen, niin sitten seuraava arvonta sieltä. Tuleekohan se? Siis Soumeksi virhe on tosi useissa, siis on about kaikissa noissa Svenska Walterseissa. Ja hei Danko, cheers. Sitten. Okei, tää on kova. Tää nyt alat... Niin ja siis mä en sano tätä. Siis hinta 257 €. Ja hei, tietäkää se, aina hyvät ihmiset, kun ostatte Svenska Walters-kasetteja, saattaa olla tosi hyvä mahdollisuus, että ne on paskassa kunnossa. Nää vitu runkkarit, Svenska pellet, ne aina teki niille vitu Agfa paskanauhoja. Ja nää, okei, mulla on Tamlinen kasetti täällä. Ja no okei, tässä ei ole mitään label, joten tää saattaa jopa olla hyvässä, tai siis on, mun mielestä nämä on kaikki hyvässä kunnossa, mitä mulla on. Mutta se, että niinku ne saattaa olla usein huonolla nauhoilla kyllä. Että jos mahdollista, jos ennen kuin ostatte kalliin nauha, niin jos mahdollista, niin myyjä voisi sen tarkastaa, koska niinku, ne voi monesti olla kyllä niinku aivan vitu ruotosta paskaa kyllä. Ellei tietysti vaan ole kiinnostunut nauhasta ja siis sillä on niinku esteettisen mielen kyllä. Kohteen nauha norjalainen, eli aika huono. Joo, eli niin, tässäkö lukee, että Norway. Made in Norway. Joo, siis Norway, Agfa, Germany, ne on tosi paska. Ne on ja siis myös ne Finland-kasetit on monesti tosi paskaa.
ihmemies kiittää Retrokellari livestä, jonka katsoin jälkilähdöksen. Siihen tuli monta muistoa mieleen. No kiitos, hei, kiitos kehuista ja oli tosi hauska live-lähetys kyllä. Mutta tämän alussa sanoin tässä, että ai vittu kun on rentouttavaa, mä voin vaan istua ja mulla on 2 monitoria, mulla on täydellinen kontrolli tähän lähetykseen. No okei, se vittu frameja pudottaa jostain syystä, mutta that's beyond me. Mä en jaksa stressata sitä nyt. Niin. Mutta niin kuin siis se, että mun ei tarvitse kantaa läppäriä eikä mitään muutakaan. Itse asiassa vittu jos mä olisin ollut viime viikolla, siis niin jos mä olisin ollut samassa kunnossa, tiedätkö, pienessä flunssassa ja koko ajan niin köhimässä, niin voi. Se vaatii vahvan miehen tehdä tuommoista niin fyysistä liveä. Mutta nyt hei, mennään eteenpäin, ei nyt höpötellä enempää tästä. Nyt on kova. En ole pitkän aikaa nähnyt myynnissä. Mä oon muistaakseni kerran nähnyt myynnissä, että se ei ole lähellekään tätä hintaa, mitä nyt meni. Ihan vito hyvä. King Kong kauhun saarella. Eurooppa Vision esittää kyllä. Kunnon molokantis. Ja hei, check me out. Check me out. Nyt Jyrikin on kuulo. Nää on näitä viheriöitä molokansi. Nää on se, missä kaikki Euroopan Vision esittää kasetit pitäisi olla. Nää on ne, missä niin on alun perin ne myyty vuokraamoihin. Nää on tosi harvinaisia molokansia. Mä en muista, se ei ollut alun perin tässä, mutta vaihdoin sen jostain. Näin kasvattaisi hekumallisesti tätä myyntiarvoa sitten niin kuin loputtomiin kyllä. Ja kyseessä on toho-elokuva, mitä 67 vuodelta 65. Eli King Kong, mikä tää oli? King Kong Escapes, joo. Missä King Kong ottaa matsia paitsi tämän dinosauruksen kanssa, mutta myös Mega King Kongin kanssa. Hauska elokuva. Ja siis niin kuin Svenska Waltersin harmaakantisten jälkeen tää saattaa olla varmasti harvinaisin toho-elokuva kyllä, mitä Suomessa on julkaistu kyllä. Joo. Oi, vihreä molo, niinku, siis nyt on niinku top notch kasettia kyllä. Ja hei, kattokaa siitä hintaa vittu, check this out, 325 €. Hei, eikö teillä näy tota? Niin, kun nyt teillä näy, 325 €. Hei, tässä on vihreät molot. Vihreätä moloa oli tässäkin myynnissä. Oi jumalauta. Ai. Vihreillä molokansilla myyty. Voiko enää olla hienompaa? Mä en kyllä muista ikinä vuokrainen Movie Box. Voi olla, että kyllä ehkä oli, mutta siis mä en vaan muista. Ai. Melkein lentää kyllä niinku Perttiä kikkelin nupista kyllä, kun tätä nauhaa katselee. 2 huutajaa, 149 lähtöhinta, 2 huutajaa. Mä taidan tietää, kuka se toinen tässä oli, mutta en tiedä välttämättä No, ne on yleensä the usual suspects kyllä. Ja tää ei olisi vielä kovin hinta. Joo. Mennään tästä eteenpäin. No okei, tää nyt ei välttämättä edes kuulu VHSiin, mutta halusin mainita tämän kuitenkin. 350, mun mielestä hyvä setti. Laserdiskejä. Siellä on Van Damme, Schwarzenegger ja Stallone elokuvaa. Elikkä pienen soitit ja leffat. Näissä on useampiakin laserdiskejä. Oliks tässä nyt niitä? Mä en tiedä,
oliko tässä toimiva soitin? Nyt sitten hei, sieltä niin voi Laserdisc, Aceman tai joku toinen voi sanoa, että oliko tää kova soitin kyllä. Mä en nyt muista. Eiks mulla ole tää sama? Ainakin Pioneer mun malli oli kyllä. Ai. Mutta joo, jos toi soitin toimii, niin ei huono hinta. Ei huono hinta. Mutta sitten hei, ennen kuin mennään illan viimeiseen VHS, muutama Traderalta, Svenska Pekkojen muutama VHS-tärppi. Käydään nämä nopeasti läpi. Ei mun mielestä ollut kauhean erikoisia Svenska Pekka-julkaisuja täällä nyt, mutta okei, esimerkiksi Warriors, Krigarn, niin tämmönen on kutakuinkin about samanlainen versio kuin tää Suomen versio. Tekis kyllä mieli tietää, että onko tässä sama leikkaus, eli mitä on 3 sekunnin leikkaukset, ei kun mitä 7 sekuntia yhteensä, kun mitä on Suomen versio. Mä veikkaan sitä kyllä, lähes varmasti on. Mutta 125 €. No Warriors Suomessa on ihan hyvä 40 kasetti. Mutta kato, tässä on kyllä edellinen Traderan myynti. Se on ollut kesäkuussa 48 €. Sama kasetti. Mä pistän samankaltaiseksi tän muuten sitten. Joo. Mutta se ihan vitu hyvä. Ja mitä Veikko Vahvalaaker osti ton äskeisen Laserdisc-paketin vai? Sitten Framligen, George Hilton. Okei, tää on joku westerni. Okei, nyt en tiedä kyllä mikä westerni tässä on kyseessä. Mutta kuten huomaatte, sateenkaari on se, mikä myös Svedussa myy. 136 €. Casanova and Company. Okei, tää on eri. Mutta joo. Ei ole tuttu mulle tää elokuva kyllä. Sitten vanha tuttu. Terror på Elm Street. Kyllä. Myös meidän länsinaapurissamme on tämä kasetti kallis ja haluttu. 171 € ja 81 senttiä tai 1888 kruunua. 5 huutajaa kyllä. Ja mä veikkaisin, että tässä on ihan täsmälleen sama versio kuin Suomessakin oli, leikkaamaton unrated-versio. Ja tässä muuten on 136 sama myyty. Se on samankaltainen kyllä. Joo. Mutta se mitä täällä me emme saaneet, niin myyntikasetti. No jaa, tää on muuten varmaan UK-versio jo. Ei mitään. Sitten elokuva, mitä Suomessa ei saatu, eli Tope Hooperin Funhouse. Ja se julkaistiin Ruotsissa Chic-videon toimista. Suomessahan tää sai kokonaan kielletty leiman. Ja siis oikeesti en tiedä miksi. Tässä on pari veristä kohtausta, mutta aika standardi kauhuelokuva kyllä. Mun on vaikea ymmärtää tätä kieltopäätöstä. Mutta jos ei olisi varmaan saanut kieltopäätöstä, niin se olisi varmaan Suomessakin julkaistu Esseltä-video, Sick-videon toimesta sitten. Kyllä. Kyllä sen kattoo, mutta ei mikään kauhean hyvä. Mutta 184 €. Ilmeisesti aika harvinainen kasetti Ruotsissa kyllä. Ja sitten
Viimeinen VHS. Suomessa. Anteeksi, Räi. Siis Funhouse on julkaistu Suomessa DVD:llä, mutta ei VHS. Se oli Suomessa kokonaan kielletty elokuva, ja vasta kun Future Film pisti tuon DVDn ulos, niin no se oli sitä uutta aikaa, niin ei silloin enää kukaan välittänyt mitään näistä, niin. Mutta silloin tekoaikanaan se oli kielletty Suomessa. Joo. Mutta 400 €, tämän illan voittaja, viime kuun kovin VHS-ostos, ja myyjä on Turusta, ja tässä on useampi elokuva, mutta ei mitä tahansa elokuva. Kyllä, Dirty Harry Collection, kaikki 5 Dirty Harry elokuva, oi. Mulla on näistä, ainoa mitä mulla ei oo, niin on Ratkaiseva isku. Elikkä Sudden Impact, sitä mulla ei oo. Kaikki muut löytyy kyllä. Elikkä molokantinen Dirty Harry, molokantinen Magnum 4, molokantinen Murskaaja ja molokantinen Ratkaiseva isku. Ja onks toi molokantinen Murhapuoli sitten? Ja Vihtori Simperk sanota kohti Tuonela. Sinne ollaan menossa. Kyllä. Kiitos Vihtori Simperks. Otetaan. Eiköhän me juoda tää votu loppuun tänään. Eiköhän me juoda. Ja se pitää sanoa, että niin kuin Mikko Heinonen sanoi, siis nämä on niin kuin ihan pakasta vedetyn näköisiä. Ja tietäen kyllä tämän myyjän, niin nämä on vimpan päälle kyllä niin kuin hyvässä kunnossa. Niin, joo. Onhan se komea sarja hyllyssä, ei siinä mitään. Lähtöhinta 399 ja 51 huutaja. En tiedä kuka se oli, mutta onneksi olkoon huutajalle. Siinä on kova setti. Ja jos multa kysytään, niin kyllä ensimmäinen Dirty Harry se on kiistatta paras Dirty Harry. Huhhuh. Ei siinä mitään. Mikä teidän mielestä oli tässä videopörssissä parasta viime syyskuun videopörssissä? Kohta mennään vapaaseen selailuun sitten, mutta siinä oli mun selailut tältä illalta kyllä. Ja mennään kohta vielä. Mä lupasin näyttää niitä retrokone-hommia, niin mä näytän kohta muutama. Mutta mun oli idea, että mä olisin lisännyt sen oikein sektion tonne, eli oman osaston niille retrokoneille. Mutta koska mulla meni kaikki vitun aika tänään siihen, että mä taistelin sen vitun server-side renderin kanssa, sitten mä en enää kerinyt tekemään sitä. Mutta mulla on muutama hyvä tärppi, älä mene pois vielä, niin mä otan sen ennen vapaata selailua sitten nää retrokone-sytyt sitten jo. ASMR raatteent. Ei vielä raatteenttia, ellei tuu 300, sitten voidaan ASMR raatteenttia. Murskaajasta on myös Esselto hotellina. En ole muuten ikinä nähnyt semmoista. Mutta nyt sitten mennään siihen ai vitsi, kello on kohta. Se on kohta jo. Se on enemmän kuin 10:30. No ei sillä, ei se ei mun kauhea kiire ole kyllä mihinkään, mutta mennään. Mitäs mun piti tehdä? Niin,
se oli toi? Hetki pieni. Joo, nyt löytyy. Tää on heti. Noniin. Mä näytän nyt sitten pari retrokone-settiä tässä. Mä voin pistää tän pois näkyviltä tää videopörssi. Mutta window capture, niin eli nyt palataan tähän huutonettiin. Eli Commodore 128 avaamaton paketti. Joo. Lähtöhinta 20 €. Tää on ollut varmaan jonkun kellarissa, tieksää, vuodesta nakki. Lähtöhinta 20. Siellä on monitorikin kanssa ja levyasema. Mutta tonni 73 €. 1073 €. Siis niin kuin insane. Mutta tää on ihan niin kuin, tää on käyttämättömänä ollut hyllyssä tai kellarissa. Arvostan. Vielä alkuperäisessä paketissaan arvostan. Ja mä niin kuin tiedätkö, että se joka tän osti, niin varmasti osaa arvostaa tätä, eikä varmaan edes pura sitä täältä paketista. Ai. Miten mahtoikaan palautetta suuntaan, että tuliko kaupat? Viimeinen lause saadaan unohtaa. Ai niin joo. Hyväksyä tai hylätä korkein tarjous. No eihän siinä ole enää ollut sitä hintavarausta pitkään enää käyty. Mä muistan, mulla on tarina teille Commodore 128. Mä olin silloin olikohan se Rampan kanssa, kun me käytiin Hervonan vapaa-aikatalolla, eli siis toisen Hervonan kirkossa. Se on näitä kaikkea niin nuorisokerhoja ja kaikkea tämmöistä. Ja se oli tietokonekerhoja ja me mentiin tietysti sinne. Ja siellä oli niin kuin useita pöytiä, missä oli Commodore 128. Ja silloin mä opin, että ainoa käytännöllinen komento on Go 64, jolloin se muuttui niin kuin kuusnepaksi. Ja sitten päästiin pelaamaan niin kuin kuusnepan pelejä siinä. Mä en muista, oliko siinä yhtään semmoista, mikä oli tehty tälle isommalle muistille sitten. Että eikö se muuten ole ihan täsmälleen samalla, paitsi että siinä oli puolet enemmän niin kuin, muistia. Aika halpa, jos tarvitsee, niin. Pierän otti pienet joku. Ei mitään, live jatkuu täällä. Täällä ollaan. Älös huoli, poikas Valvel on. Mutta nyt sitten se iso jytky. Tää on mielestäni, tää liittyy VHS:ään. Tää on mun tietääkseni kallein VHS, mitä on ikinä myyty. Mä en tiedä, oliks tää nyt oikeasti kaupat tehty, mutta here it is. Here it goes, man. Herra jestas. Nintendo sisäinen markkinointisuunnitelma 94 VHS Rare. €2,330. Lähtöhinta 10 €. €10. Askif. Nämä näyttää pilailijahuutajilta, mutta mä olin yhteydessä itse myyjä ja myyjä sanoi, että tämä sama huutaja on ostanut häneltä aikaisemminkin isoja ja on maksanut. En mä kysynyt jälkeenpäin, että maksoiko se oikeasti. Mutta tää pitää vielä varmistaa. Jos näin on, niin okei, tää on kovinta paskaa ikin. Ja siis tässäkin, niin siis hei, kattokaa. Tää näyttää itse tehdyltä VHS. Tää on niinku kopsattu kasetti. New Product Marketing Calendar. Tää on ihan hyvin jonkun itse nauhoittama. Oli sielläkin tietokonekirjassa Hervansa 2009 paikalla. No joo, no silloin kun mä olin siellä, niin ota siitä pois niin kun, tiedätkö, 20 vuotta.
Ehkä just 89 voisi olla oikein. Joo, mutta tämmönen. Joo, tätä mä kysyin just, että se oli 0 palaute. Mä kysyin tätä sama. Ja myyjä sanoi, että sama myyjä on ostanut aikaisemminkin. Ei kun ostaja ostanut aikaisemmin. Mutta tuorempaa tietoa, voi olla, että ei ole maksanut. En mä tiedä sitä. Mä en ota kantaa, oliko se oikein vai ei, mutta mä vaan selitän teille how it is. Mennään kattoo Nintendo-pelit-osastoa. Mr. Gimmick, Stunt Kids, Metroid Yellow Label, Top Gun, Second Mission. Okei, siis mä en osaa sanoa näistä yhtään mitään. Mutta entäs retrokoneet ja oheislaitteet? Siirry hakuun. Huomaatteko, tässä on Content Layout Shift. Heti kun mä oon täällä huutanut, että täällä on mainokset. Mulla nyt ei ole adblockeria päällä. Mä en uskalla käyttää adblockeria. Se saattaa pistää mut johonkin piraattilistalle sitten. Joo. Mutta siellä on leipälaatikko, 27 €. Commodore 64 paketti, 62 €. Pitäisikö mun ostaa Commodore 64? Mennään nyt varmaan. Käydään tsekkaan nopeasti onko mitään hyviä tärppejä esimerkiksi DVD-osastolla. Kato nyt, Content Layout Shift. Kato, se on mainoksia tulee. Kalleimmat ensin. Ei vittu, akkaa päälle 1-3 €. Pitäisikö ostaa heti? No niin, siinä olisi osta heti, akkaa päälle. 307, ei paha. Ja tässä on anatomia. Halpa, 400 €. No, mun tietääkseni anatomia on Suomen kallein VHS, DVD. En mä osta, en mä maksa 400. Pörssikupla. Siinä olisi filmiteollisuus, täydellinen kokoelma. Apassille haaste, kyllä, 340. Vain 232 DVDtä.
Hei, siinä on anatomia 300. Nyt on halpa. Vielä halvempi. Mä en osaa sanoa, mikä tässä on. Siis se oli se yksi huuto, mikä meni tosi pitkälle. Olis tässä? Ai niin, tässä oli vielä. En mä oo nähnyt anatomia, en. Yes. Selaillaan 11 asti ja hei, 11 otetaan vielä yksi arvonta superchattaajille. Eli siellä on vähän kilpailijoita on sitten superchattajissa, koska siellä on vasta 3-5 seuraavassa erässä. Katsotaan kuinka monta nimeä siellä on. Hei, se on 4 eri nimeä. Joten nyt on helppo haaste kyllä. Eli superchatteille vielä yksi arvonta ja sitten otetaan kaikkien arvonta. Supersäkki jäsenet kaikki. Hei Jyri Kilpenä, hyvä kun lähetit jäsenviestin. Se tarkoittaa sitä, että nimesi tulee arvontalistalle kyllä. Tänään muuten on Commandon 40-vuotisjuhlapäivä. Hei, ja viikon päästä puhutaan Commandosta. Onko se oikeasti tänään tullut ensi iltaan, niin siis Jenkeissä? Nice. Friikasoit heittää hatun ketä. Uhui. Hei, tää ei muuten kuuntele nyt näitä vielä. Onks täällä joku computer problem? Ei kun niin vittu, onks tää mennyt? Come on, do we have a computer problem? What's the problem, man? Tää on lopettanut kuuntelemisen aikaa sitten jo. Karvapiippu. 22 kuukautta supersäkiä. Oi jumalauta. Come on. Noniin. Kirjoita uudestaan. Pieni hetki. Voi vittu. Okei, interval clear. Noniin, nyt tää pysähtyy. Ota nyt. Yksi kerta vielä. Voitko kertoa legendaa läskistä? Okei.
Joo hei, mä en tiedä mikä tässä nyt tuli saakeli. Fade to load käy. Ai satanaa, mä sanoin, mä en jaksais niinku yhtään enää tietokoneongelmia. En yhtään, vittu. Okei, mä en saa enää yhtään. Hei mitään, mä kirjoitan ne manuaalisesti sinne sitten. Okei, whatever. Eli siis toisin sanoen ne ei näy tuossa noi superchatit enää tuohon listalle. Se on joku sakeli errori jossain. Mä en nyt jaksa sen enempää selvittää sitä. Mutta Freakazoid 85 mä pistän ja Jyri mä pistän sitten manuaalisesti Freakazoid, karvapiipu ja soijasoosi ja superheavy mursu ja niin nyt mä kerron jutun patongista. Eli joo, menin silloin suosikkilehdelle tuli semmoinen katsoja teki semmoinen kaava, tai siis kuponki, että hei, jos haluat osallistua Speed-elokuvan ensi iltaan, niin pistä kuule nimi alle ja lähetä se tänne palautusosoitteeseen, niin lähetetään sulle liput. Ja herra jumala, sitten lykästi ja tuli Speedin liput sitten ja no, se on varmaan sellainen kuponki, missä sä kirjoitat tälle. Ja meidän näyttää sitä kuponkia. Mä en muista mikä se on. No meni istumaan sitten ja Speed alkaa, jumalauta. Sitten semmoinen Matami istuu mun viereen. Ihan täys sali, Matami istuu mun viereen. Ja jumalauta, hirveä satana maalipurkin kokoinen dippikulho. Se pistää sen siihen mun selkänojalle. Haisi ihan vitusti. Niin kuin vittu Christopher Lee Dracula satana, se olisi pyörtynyt siihen. Se olisi vittu sulannut heti siihen. Mutta mä olin oi vittu. Näin. Ja satana, sitten se ottaa semmoisen satana metrin kokoisen patongin sieltä repusta tälleen. Ottaa nyrkillä, junttaa sen sinne satana, vispaa sitä satana kun maalitikkua sieltä. Alkaa mussuttaa sitä vitun patonkia, se rauskuu ja vittu muruset lentää, satana, hirveä löyhkä, satana, mä olin, olin tällainen satana ja jumalauta, se oli koko elokuva sitä. Se vetää, satana Jappate Hut vetää sinne vieressä, satana hirveetä patonkia, satana. Oliko hyvä? Erinomaista. Joo, erinomaista. Noniin. Mennään kattoon, onko tällä VHS-osastolla jotain, mitä kenties voisin huutaa näin illan loppukevennykseksi sitten. Katsotaas nyt Mennään tosta tonne, onko se haku? Ei kun ne näyttää se täällä. Fredin painajaista, mulla kyllä kaikki on, se on 2 huutajaa joo, mutta mulla kyllä löytyy kaikki Fredin painajasta, että en mä sitä ala huuta. Mutta hei, Niko, it's a long road when you're all alone and it hurts do. Every new thought just seems to bring you down. Mutta ei ole alkuperäiset VTC-kannat. Nehän alkuperäiset pitää olla kultaiset ja läpinäkyvät. Mutta hieno kasetti, 50. Yksi huutaja jo. Halloween naamioiden yön painalle Elm Streetillä 2 huutajaa, joo. Leikattu 6 minuuttia, mutta hieno kasetti, en sitä kiistä. Diumies, sehän on tietysti Bill Paxton. Minä en hämmentyisi tästä. Videorama. Joo, ketään ei kiinnosta videorama. Nämä on harvinaisia, mutta ei haluttuja. Erikoisia elokuvia. Ninja Raivo. Tää oli joskus semmonen kasetti, mitä mä pitkään etin.
Onneksi ei tarvi etsiä nyt. Pekka Puupää. Pekka Kusipää. SF Film. Varmaan harvinainen, mutta ei näköjään kauhean haluttu. Ei ole ketään huutamassa. 19 €. Pekka Kusipää. Pekka Kusipää on. Pekka Kusipää. Pekka Kusipää. Pitäisikö mun huutaa Pekka Kusipää? En mä halua. Näyttää paskalla. Oi, hei, nyt on kova. Okei, tässä on 2 aika vitun kovaa. Barbarien miekka. On muuten leikattu, sitten yhdestä kohtauksesta tapetaan se yksi tyyppi ja sen veret lentää. Mutta sitten ei yhtäkään huutajaa. 49 € Devil's Ray. Mutta hei, tässä lukee, että heikko, huonokuntainen. Okei jo, se selittää. Kasetti ei suostu kelaamaan kuin jonkun matkaa. Nauha on luultavasti liimaantunut rullalle. Joo, okei, joo. Ei siis niinku periaatteessa rikki. Mutta siis on tosi harvinainen kasetti. Oliko se niin, että Devil's Raidia ei ole julkaistu minään muuna versiona Suomessa kuin tää Svenska Valtteri? Kyllä se varmaan niin taisi olla. Ei ole Nikke Sound City-versio eikä Espoo Video Vision. Kyllä se niin on, joo. Mutta hyvä leffa ja hyvä kasetti kyllä. Erikoinen elokuva. Eikö tää muuten ollut John Travoltan eka elokuva? Kyllä taisi olla. Tässä näyttelee myös William Shatneri. SF VHS-boksia odotassa. Oi jumalauta, osta heti hintaan 200 €, kaikki Mad Maxit. Siinä on jälleen kerran, Turusta myydään. Kyllä saattaa joku, katsotaan ensi videopörssissä sitten, tarttuuko joku tähän hintaan sitten. Mitä sinä olet mieltä? Tarttuisitko tähän tärppiin? Mikähän siinä on? Jotenkin niinku, siis mua ei vittu yhtään kiinnosta selata niinku noita Blu-ray ja DVD-osasta, mutta niinku tää on aina, siis mä oon niin vanha äijä, tiedätkö, mä oon niin järkäle, mä oon niin sakeli fossiili, että siis tää tuottaa mulle lämpöä sydämeen, selata VHS-osastoa kyllä. Mä olettaisin, että varmaan ne, jotka vie katsoo, niin varmaan jakaa saman mielipiteen kyllä. 206 ihmistä vieläkin katsoo tätä lähetystä. Joo, mä muistan, kun Terolla oli tosiaan se, 30 kappaletta oli Mad Maxeja. Ihan vitun hyvä juttu. Just kerroin ihan ehkä maailman parhaimman vitsin kyllä. Haha. Ja siis niinku oikeesti, jos ette kuulu äskeistä, niin se oli se VHS kruunun jalokivi juttu, minkä löytää heti niinku naapurista, sinunkin kämpästä kyllä. Ei vaska, mä kusetin. Mä äsken mimikoin tosta, että mä puhuin jotain.
Nyt pitäisi kuulua kyllä. Kaikki lähti jo heti, kun taas se kusettaa siellä, saatanan Tampereen sikamulkku. Ai vitsi. Syväjoki. Onks mulla Syväjoki? Ja Tottijärvellä myydään. Tiedätkö se Samin porukat asuu Tottijärvellä? Vois mennä Seppoon morjesta. Morjesta Seppo, otetaanko vähän kosaania? Ja tulin katon naapurista hakeen vähän Syväjoki Jon Voigt-elokuvaa. Joo, se oli mullakin se, kun mä lähdin Inttiin. Mulla oli Commodore 64, levyasema ja 2 laatikollista lerppuja, Ultima 5, alkuperäinen peli. Varmaan jotain muitakin Laser Squad, Airborne Ranger. Niin ne oli kaikki mun vaatehuoneen ylähyllä. Mä lähdin Inttiin, sitten meidän porukat muutti siitä Kemian kadulta tonne Pohjois-Hermannan tonne Kanioiden reunalle. Kun mä tuun sitten lomilta kotiin, kun muutto on tehty, niin ei muuten enää ollut Commodore 64 tullut mukana siellä. Oli ehkä heitetty roski. Sinne meni. Täytyy kyllä sanoa, että ei se kyllä se oli vähän pienempi kämppä se mihin muutet. Ei se ole kauheasti ylimmäistä romua mahtunutkaan kyllä. Niin. Hei. Siis mulla on ne Shatnerin tekvaarit. Mä haluan katsoa ne. Siis tää kiehtoo tää konsepti mua. Mulla on ne kaikki ne VHS, ne Suomessa julkaistut VHS-videoelokuvat. Siis tää on niinku kokonainen niinku media-universum. Se on kirjoja, sitten on PC CD-ROM-peli ja sitten on 4 TV-elokuva. Niin mä haluaisin keskittyä tekvaariin joskus, mutta mä veikkaan, että se on ihan vitun paska. Mitäs sanoi Jaana? No, tiedätkö, mä luulen, että mä en edes tajunnut sitä, kun vasta paljon myöhemmin. Koska niinku, nehän oli ollut mulla, niinku, tiedätkö, varmaan ainakin vuoden tai puoli vuotta ainakin siellä hyllyssä. En mä tajunnut, että ne on kaikki heitetty vittuun sieltä. Mä jotenkin kuvittelin, että ne on varmaan ehkä siellä, niinku, tiedätkö, liiterissä, mikä siinä rivitalon pihalla oli. Ei todellakaan ollut. Ja myös Jaana Vileen on myös heittänyt meidän antanut tarhaan lahjaksi Jaguari, mikä oli Jaguari ja sitten Doom ja just mä viimeksi puhuttiin siitä. Eikö niin, lähetys muuten ei ollut vielä päällä silloin kun mun velipoika ja sitten hänen poikansa Alex oli käymässä siellä, kun ne heitti mut sinne. Ne pelaili siinä pelejä ja tykkäsi ihan sikana. Alex on sen vitun kova pelaaja. Ja Game Hullu, niin puhuttiin Jaguarista. Niin meillä oli Jaguari, minkä meidän äiti oli ostanut jollain tyyliin niin kuin 50 markalla kirppikset. Siinä oli Jaguar-pelikonsoli ja sitten toi Doom-peli, Syndicate. Olisiko siinä ollut se lentopeli? Mikä se oli? Mutta että niin kuin siis se oli paketissa kaikki, ohjaamat kaikki. Niin että nykyään Jaguari taitaa olla aika harvinainen pelikone kyllä. Mä en muista oliko peleissä laatikkoa, mutta sen mä muistan, että konsolilla laatikossa kyllä. Cybermorph oli se Where did you learn to fight? Ja sitten hei se vektoripeli, se Tempest 2000. Joo, Tempest 2000. Oliko Raymani kanssa? Rayman oli kanssa. Joo, mutta jos
Paco Alcatraz, ihan vitu hyvä elokuva. Mutta 4K kyllä pesee kaikkien VHS perseen röörit. Näin niinku, hei, Vestia, Venus ja Peto. On kyllä kasetti, mikä harvoin on myynnissä. Sirpa Laine, eli Sherpa Lane. Ja tämähän on se soft-versio, eli siitähän löytyy kuvan pornon versio, sitten löytyy esimerkiksi, oliko se Vinegar Syndrome, se X-rated series, niin, mutta siis Sirpa Lane ei ole, muistaakseni ei ole siinä kuvan pornon kohtauksessa, siinä on se, jotkut muut näyttelijät on siinä panemassa. Joo. Yksi sivu vielä VHS. Sitten mä pistän seuraavan viimeisen supersäkkiarvonnan. Ja sitten tulee vielä superjäsenarvonta. Ja kaikki mukaan. Kaikki on aina mukana, kyllä. Ai, vaikeasti tapettava kauppiaskasetti. Oliko se nyt niin, että tää ei ollut leikkaamaton? Mulla on mun mielestä tää sama. Se on yhtä leikattu kuin se. Mä tykkään. Mun mielestä Hard to Kill on hyvä toimintaelokuva kyllä, ja ei nyt välttämättä Seagalin parhaimpia, mutta oikein hyvä lajissaan kyllä. Presidentin kidnapper, en ole nähnyt Babysitter, Bloppi jo. Se oli muuten jännä juttu, toi Cinemadromissa näytettiin suomalainen 35mm Bloppi, niin se on ihan samalla lailla leikattu se teatteriprintti kuin tää VHS. Elikkä mä tiedän 2 tapausta tältä ajalta, eli Lethal Weapon 2 ja sitten Bloppi, mikä oli teattereissa leikattu, ja Suomessa VHS tuli sama versio. Ja ne oli leikattu, siis ne on molemmat olisi päässyt varmasti leikkaamatta K18 läpi sensuurista, mutta ikärajan takia haluttiin niinku leikata se K16. Hei, muuten jo Alien vastaan Predator oli meillä kanssa. Sen mä ihan varmasti muistan. Joo. Mä en tiedä, oliko Videodrome elokuvissa leikattu. Kyllä varmaan joo. Mutta se oli taas K18 elokuva. Tää on muuten semmonen elokuva. Mä haluaisin nähdä tämän leikkaamattomana. Tätä ei ole mun mielestä, ehkä joku käppäinen DVD on julkaistu, mutta niinku, tää on William Lustikin elokuva. Missä näyttelee toi Lance Henriksen ja sitten Jan Michael Vincent. Vai oliko toi, en mä tiedä oliko toi Lance Henriksen, mutta joo. Ja hei, Strawberries Need Rain. Löytyy hyllystä. Ja jälleen kerran huonokuntoinen. Painosanalla huonokuntoinen. Jep, Snake Plissken's Hitlistartis julkaisu. Joo. Katujen laki. Papi Lupo. Who killed Papi Lupo? I keep coming back until somebody remembers seeing Richie. You know Papi Lupo? I don't know. Why did Richie did Papi Lupo? Onko Papi Lupo paikalla? Ai. No niin, nyt on jollekin kova löytö. Jetti. Ai, tääkin on huonokuntainen. Ei kannata ostaa huonokuntasi. Mutta on kyllä kummallinen elokuva ja siis tosi paska King Kong klooni. Mutta hauska paska King Kong klooni.
Multa taitaa löytyä siis sama teknovideojulkaisu, mutta myös löytyy se mikäs joku harvinainen julkaisija julkaisi USAssa niiden Blu-ray löytyy kyllä kai. Ja tästä on myös julkaistu toi Saksa Blu-ray kyllä. Oi jumalauta. Joku koittaa oikeesti kolkuttaa onnea. 75 €. Yksin kaikkia vastaan. Kaspar Noe, Seoul Contre Tous. Mitä tässä lukee? XDVD. Tehty myös varmuuskopio DVD. Niin onko se kirjoittanut tussilla sitten tohon kanteen, että XDVD? Ei kai. No joo, Seoul Contre Tous. Hei. Ja taas huono kunto. Mutta siis tosi harvinainen NMP-kasetti kyllä. Mulla löytyy tää kyllä Hymyile sinä kuolet. Elikkä, mikäs tää oli tää alkuperäinen nimi toi? NMP, eli New Movie Production. Mikäs tää nyt oli? Mä en muista mikä tän nimi. No joku giallopaska. Mikä teini alkoi? Hei, Sarah T. teini alkoista. Siis Linda Blair ja Mark Hamill ja Larry J.R. Hagman näyttelee. Mulla löytyy tää hyllystä, mutta tää on joku teini, tai siis TV-elokuva. Mä en oo ikinä kattonut tätä. Elokuvan Tappava ase, Superman ja Arka jalat tekijän Richard Donnerin uusi elokuva. Ei mä usko, että tää on varmaan 75 vuodelta tai jotain semmoista. Hyvin kusetettu. Sitten on kova. Henki vaarassa. Elikkä toi Trick or Treat. Löytyy tääkin hyllystä kyllä. Ja on harvinainen kasetti kyllä. 70, osta heti hintaa. Tästähän tuli vähän aika sitten toi Synapsen se 4K-julkaisu. Ei nyt mikään erikoinen elokuva ihan oikeesti. Mikä se on takaa ajattu? Warner? Tää on joku tusina tuotonta. Onko Hitmani kauppias? Ei oo kauppiaskasetti. Tää on leikattu. Täytyy kyllä sanoa, että Hitman on varmaan kyllä ehkä Chuck Norrisin nihilistisin elokuva kyllä niin kuin siis roolisuorituksen pohjalta. Että Chuckihan yleensä esimerkiksi ei kiroile tai ole mitenkään semmoinen niin kuin tylyäijä, kuten esimerkiksi tai siis semmoinen niin kuin, muistaakseni tässä elokuvassa Hitmanissa on kohtaus, missä Chuck Norris kiduttaa sitä muslimiäijää sillä lailla, että se hieroo sianlihaa sen naamaa ja kiroilee, että fuck you, fucking rasistinen termi, you fucking fuck, ja sitten potkaisee naamaa. Mitenkä se meni? Jotenkin se kohtaus tällä lailla meni. Vielä tänäkin päivänä mulla on mysteeri, minkä takia Running Man Showtime VHS on leikkaamaton versio. Se on ihan yhtä väkivaltainen elokuva kuin aikaisemmat Schwarzeneggerit kyllä. Sikaa tungetaan suuhun, muslimi sanoo, että eikö olikin sika hyvä. Hei, ja tää pitäisi nähdä. Mä en oo ikinä nähnyt Fort Apache The Bronx. Tässä on Pam Grier ja sitten kuka toi äijä? Siis ei vittu, liekehtivätorni äijä. Ei se toinen, ei Steve McQueen, vaan se toinen. Paul
Paul fucking Newman. I was playing like a fucking Paul Newman. Joo, Paul fucking Newman. Play like a fucking Paul Newman. Ja Ken Vaalikin on siinä. En oo ikinä nähnyt. Mä haluaisin nähdä. Kyllä mulla on varmaan se sama VHS on hyllyssä, mutta ei se sätänä, ei sätänä. Kauppiaskasetti. Okei, en tiedä. Rookiahan on, oliko se, jos ulkomuistista heitä, niin Rooki oli 58 sekuntia leikattu se virallinen K16-versio. Sitten on tullut DVD-leikkaamaton ja Blu-ray-leikkaamaton. Täytyy kyllä sanoa, mun mielestä tää on hyvä elokuva, tää Rookie. Se on armoton toimintaelokuva. Clint Eastwood ja Jolie Sheeny ja Raul Julia myöskin ja Sofia Braga. Kuka tykkää, käsi ylös, jos tykkää Rookie-elokuvasta? Huvittavasti oli mainitsi, helpota yskääsi. Joo, mä haluaisin helpottaa yskääni kyllä. Miksei tää vodka auta? Joo, odotan innolla, kun tulee Rookiesta 4K-julkaisu. Noni, hei. Näyttää siltä, rakkaat ystävämme, että aikamme alkaa oleen käsitelty. Niin sanotusti. Otetaan vielä tähän loppuun lyhyt, pienen porukan toi Supersäkki 3, Superchatti 3 ja sitten Super säkkiarvonta. Eli 2 arvontaa vielä. Jos haluaa vielä Supersäkkiin osallistua, niin vielä kerkiä. Nyt on helppo. Nyt ei ole kuin 4 miestä kehissä. 4 miestä kehissä. Ei kun niin olisi enemmän. Hei, joo, sori. Mä unohdin, että mun järjestelmä räjähti, niin mä unohdin tämän jutun, että mun täytyy manuaalisesti kirjoittaa nää nyt. Vittu. Joo, sitten. Hei. Ja äänet meni taas. Ei kun mä luulin, että äänet meni. Ja sit mä aloin pelleilee. Noniin, mä pistän manuaalisesti nyt sitten se oli Jyri Kilpeläistä lähtien. Joo, kyllä. Eikö niin? Jyri Kilpeläistä. Joo, oli. Noni, ei mitään, kuulkaas. Hyi 4K elitismi, ei voi katsoa kuin Akvan paskanauha. Sitten hei, näihin lisäksi Jyri Kilpeläinen. Joo, okei. Okay. Sitten Freakazoid, Karvapiippu, Soisois. Otan tästä kuvakaappauksen. Mä en jaksa nyt vaihdan teekö vittuun tähän saatana. Voi vittu mitä paska. Oh, ei vittu. Okei, fine. Ei vittu mitä paska. No. Sitten itse asiassa näitä tulee 2. Sitten joo 2.
Sitten soy sauce. Sitten ei muuta. Noni, nyt sitten. Ootteko valmiita? Nyt otetaan ASMR-arvonta sitten. Mulla on ääni niin finito, että te voi kuvitellakaan kyllä. Ja sieltä se lähtee. Otetaan hitaan maailman arvonta. Ja sieltä viimeinen arvonta on vähän miehiä rivissä. Onko teillä hetki aikaa katsella maailman loppua ja kansanmurhaa? Täältä meinaa lähteä yksissä. Victor Simberg ja kaikki tipahti, voi. Sieltähän seuraava laukaus on tulossa siellä Mikko Heinö, Friikäsöt, ensimmäinen puhut, voi. Tämä on julmaa teurastusta ja tämä ei ole mikään pikkukakkonen. Ei, tämä on raatteen ja tämä on armotonta teurastusta, murhaa ja alusta loppuun 101 tappamista. Soy sauce tipahti, voi. Mutta onneksi siellä on vielä karvapiippu tipahti, voi. Ja nyt kestää sitten vähän aika, Mikko Heinonen tipahti. Mutta kuka on seuraava uhri? Kuka voi? Victor Simberg. Fuck. 10 miestä pelissä. Mikko Heinonen tipahtaa. Ai saatana. 9. Sitten heitä oli vielä 9. Superheavy Murso tipahti. Kuka voittaa? Tesampola. 8 äijää, ei kun 7 äijää. Joo, nyt on enää 6 äijää enää pelissä. Sieltä tipahti seuraava tyyppi, ja Victor Simberg, ei taas tipahti, voi suutana, Putinin paskapommi, saatana, tuli sieltä, kuka tipahtaa, Jannes, voi vittu, saatana, Putinin paskarunkku, vittu, persereikä, saatana, pommi, voi vittu, Tesampola. Nyt on enää 3 miestä kehissä, perkele, kuka lähtee? Mä veikkaan, että seuraavaksi lähtee. Ei, mä en tiennyt tätä Nyt on enää 2 viimeistä titaania ja katsokaa kuinka rauhallisesti he kävelevät. He ottavat oikein rennon askelin tämän viimeisen miinakentän, koska niin kuin tietysti ei kannata kauheasti hötkyillä, koska niin kuin se voi olla äkkivaarallista, kun astuu pommiin ja sitten pommi räjähtää. Mutta tämä on katalaa juonta. Jyri Kilpeläinen tulee tiukkaa taka, mutta näyttäisi, että Friikasoit on ylivoimainen johtaja, ellei Friikasoit aloittaa lepuu siinä välissä. Sitä minä en tiedä, saatana. Mulla on kyllä Friikasoit tulossa iso paketti tässä ja muutenkin, mutta kyllä tämä Jyri tulee, haluaa varmaan VHS-pakettia sieltä. En tiedä sitten, kuka tässä voittaa. Kyllä näyttää sitä, Jyri otti Friikasoit, mihin sinä jäit sitä näin? Jyri otti semmosen niinku, tiiäksä, over the top, kyynär, over the top, ranneväännös. Jyri Kilpeläinen, over the top. Se otti niinku näin. Harvoin näkee tommoista nousua. Mä kirjoitan nyt Jyri Kilpeläinen, 3. supersäkki. Over the top. Hei, numeroarvona saa rauhan miehen. Mä en pysty nyt huutaa, ihan oikeesti. Tää tulee siitä, että siis niinku tää rajoite tulee siitä, että mä en pysty huutaa. Mä en halua huutaa. Nyt sitten viimeinen arvonta ja illan viimeinen ohjelmanumero. Eli tämä arvonta on Supersäkkin jäsenille. Jos olet kanavan Supersäkkin jäsen, niin pistä numero 0-99. Ja minä pelaan numerolla, mitä mä nyt ikinä valittenkin, kaikkien puolesta sitten.
Niin jos oot siellä paikalla, oot kanavan Supersäkin jäsen, niin pistähän numeroon nyt sitten. Eli tässä tulee lista sitten. Ja kiitoksia, isot kiitokset Supersäkin jäsenille. Otan kunniamaljet tässä. Saisiko tämän vodkan juotua kokonaan? Te Sampola, soy sauce. Timo M, California Jani. Elkep, Markus Känsäkän, en mä pysty. Eppu Kupila. Eppu Kupila on tehnyt YouTube-kanavaa. Onko Eppu Kupila paikalla? Mä pistin tilaukseen sen kyllä. Marko Noma, se oli Mies Velaatasta oli se kanavan nimi. Marko Noma, Juhani Mäkiainen, Papi Lupau. Papi fucking Lupau. Who did fucking Richie? I don't know who the fuck did Richie. Papi Lupau. Niko Räsänen, Dream Evil, Someone. Mikko Heinonen, Marko 71, Koneero, Niko 75, yeah. Jakke Rautio, yeah. Savikko 24, Niko K, Juuso Paakko, Kaimaani, Kerran 2, Einari Keskiaho, Team Ketun leipä, Henkmeisters, lisää viinaa, Harri Jokinen, Ale, Antti Kökkä, Freakazoid 85, Dan Coe, Yläpelti, Nappiojala, Epis 313, Oisku. Saanko mä Nappiojala? No kissa pitää mainita ainakin kahdesta. Oisku, Kondis. Isot kiitokset, Supersäkki ja sen isot kiitokset. Tää oli Videospace tervehdys. Ja minä pelaan numerolla... Älä mieti. Ajattele Think Russian. Okei, 38. Eli tää mun numero on 38. Noniin. Ja sieltä se pyörähtää. Spin the fucking wheel, man. Come on, man. Let's spin the fucking wheel, man. Let it go. It's spinning around, motherfuckers. It's spinning around. Ja sieltä tulee Galileo, satana ei tiedä mitään vittu. Ja ensimmäinen numero, ai satana se on numero on 1 vittu. Satana vittu. Se on numero 1, satana. Mutta te tiedätte sen, että vittu, tää numero ei tarkoita hevon vittuakaan. Satana. Satana. Niin. Vasta seuraava numero tarkoittaa hevon vittu. Ja nyt se lähtee viimeinen pyöräytys, satana. Tarkoittaa ihan vitusti vittua. Ai satana vittu. Malauta. Mä painan sitä nappia, satana. Mä painan sitä, ei just malauta. Vittu, te tunne näkee, kun mä painan sitä vitun nappia. Se vittu se lähtee, se vittu lähtee, satana. Malauta. Sieltä lähtee. N-Y-T. Spin the fucking wheel. Sieltä lähtee, ai satana, sieltä lähtee. Jumalauta, se pyörii, satana. Galileo, vittu, paskapää, vittu. Ympäri pulupää, vittu. 71 numero. 70. Noniin. 70 fucking 1 fucking number. Niko on 75. JK 72. Gotta be mashing the fucking heavens. JK, voiko se taas? Voiko olla 2 kertaa? Voiko Salma iskeä kahdesti samaan paikkaan peräkkäin? Se on Supersäkki voittaja tuplasti peräkkäin. JK, tuplapalkkio saatana odottaa. Pari viikon päästä sinne Robinson jumalauta. Nauran vatsakippuras. JK, Diomies, älä naura. Tämä on vakavaa peliä. Malauta. Satana, pyörä pyörii, satana. Se pyörii sittenkin, vittu. Kaiken näin paskanaamat, se vittu.
85 vuoden live-lähetys. Vedetään kuiskaamalla vaan. Oi jumalauta, kommando. Ihan vitu hyvä. Ihan vitu hyvä. No niin. Joo. Eikä siinä mitään. JK on jälleen kerran tuplasti peräkkäin supersäkki voittaja. Ei ollut listalla, koska tää oli vanha lista, mutta mä tiedän, että JK on kyllä siellä. Kirjoitetaan JK ylös sitten ja hei, oliko hyvä lähetys täällä? Onko paha mieli vai hyvä mieli? Ensi viikolla sitten, siis lähes varmasti todennäköisesti on lauantaina. Vaikka on se päivällä se retrokoni on siinä, mä oon siellä paneelissa, nähdään Jyrin kanssa ainakin, jos tulee muitakin, tulkaa moikkaa. Huomenna Video Talk Live, mä yritän heittää vähällä äänellä, mä heittää ASMR-äänellä sitten uusia videojulkaisu-uutisia sitten. Ja kyllähän tässä tuli votua juotua aika hyvin, että ei se mitään. Ne. Vittu, mä mitään. En todellakaan leikkaa hiuksia. Letti pysyy saatana. Kiitoksia Kaikille katsojille. Oikeesti. Joskus voi väsyttää, mutta ei se mitään. Antaa aina voimia, kun se on niin paljon hyvää porukkaa siellä katsomossa. Ja niin. En mä tekisi näitä näin usein, jos ei siellä olisi niin paljon hyvää porukkaa aina katsomassa. Kiitoksia teille kaikille. Ja nyt hyvää yötä. En lähde pois. Musta tuntuu, että mä menen